Se on oikein hyvää alkuiltaa täältä Videospacein toimituksesta Tampereelta ja se on lauantai 25.7.2026 ja tänään sukellamme sitten 40 vuotta ajassa taaksepäin vuoteen 1986. Toista kertaa tänä vuonna sitten jo. Toivottavasti kuva näkyy ja ääni kuuluu ihan hyvin. Meinas alkaa pikkuhiljaa paniikki tulee, kun tuossa 5 minuuttia ennen löin striimit tulille ja sitten tää alkoi valittaa tää päivitetty OBS, että hei, sulla ei streaming kodekkia ollenkaan tässä. Eli Full HD-kuvalla pitäisi nyt tulla sieltä. Te voitte sanoa, että näkyykö tää hyvin ja kuuluuko se hyvin sitten ja ääni on synkässä. JNE, mä en kerennyt yhtään testaan tätä, mutta se on tämmöstä, voi saatana, se on tämmöstä, perkele, yeah. No niin, Joo, tänään siis tosiaan 86 vuoden leffoja ja mehän käytiin tossa, oliko se kesäkuun alussa, kun me viimeksi käytiin viimeksi näitä läpitte, ja silloin oli vähän niin kuin alkuvuoden, ja nyt käydään tässä kesältä, ja sitten vielä vähän, muutama alkuvuodeltakin on tossa, että kyllä tässä varmasti on hyvää matskua tulossa. 15 elokuvaa plus videocorner, ja sitten on, ai vitsi, perhana, mä unohdin Sex Corner-filmin tuossa, mulla ei ole sitä nyt tässä näin, voi vitsi. No joo, ei se on ihan hyvä. Katsotaan, jos mä käyn kusella ja löydän Sex Cornerin elokuvaa sitten. Ja Richard Papen siellä puhuu Predatorista noita quoteja, mutta me puhumme Aliensista tänään. Että chopper, no chopper, if it please, we cannot kill it. Joo, no niin. Ja Mikko Heinonen siellä oli 24 kuukautta Supersäkkin jäsenenä peliauki Aliensillä. Predatorista noita quoteja, mutta ootas nyt täällä tää pörrää, tää mulla on vähän muutoksia täällä streaming täällä platformissa. Tää oli top-lista oli viime kerralta sitten, oli Highlander, oli parhaimpaksi valittu katsojien toimesta. Sitten oli Platoon, Vaihdetaan vapaalle Ferris, sitten oli Wright 7. 6. Manhunter, Aliens oli siinä sitten 5. ja 4. on Kärpänen ja 3. Uuden muuttaa maalle ja 2. Blue Velvet ja sitten 2. myös Niko 75. Mitäs Niko 75 lähetti sieltä sitten? Oliko se superchattin viesti vai mikä se oli? Mitenkäs se toi Nikon viesti tuolla? Tulispa mun lasinalonen jo sanoa. Elisabeth Ronja 5 euroa sieltä, tää oli helppo valinta. Eli The Aliens sanoo Freakazoid. No Aliensi, ei ole, se on 5. tossa sitten joo. No en vieläkään tehnyt sitä. Noi varsinaisesti vaikuta tähän listalle sitten jäsenviestit. Mä lupasin sitä viimeksi. En mä muistanut tietenkään saatan. Mä en tiedä mitä toi Niko tossa listalla tekee, mutta ei. Niko ei ole 86 vuoden elokuva sitten. Mutta no niin, tämmösiä tänään sitten täällä. Onko Aliens ainoa Cameronin leffa, mitä on leikattu Suomessa? Ei ole kyllä. Terminator ensimmäistäkin leikattiin kyllä sitten videolla ja elokuvateatterissa. Let's party like it's 1986. Käsitelläänkö Uno muuttaa maalle tässä jaksossa? Vai oliko jo aiemmissa? Ei ole ollut aiemmissa. Onko Ville milloin katsonut 9,5 viikkoa elokuvaan? Aika rohkeasti tehty leffa. Joo, kyllä. Se on kuule tässä jaksossa sitten tulossa tämä 9.5 weeks, kyllä sitten. Sen pitäisi olla Clintin Heartbreak Ridge. Jaa. Mites saatana? No joo, okei. Heartbreak Ridge. No se on kyllä hyvä filmi. Eikä ole sekään kyllä tässä. Mun mielestä se oli loppuvuoden elokuvia toi Heartbreak Ridge sitten. Semmoinen muuten pitää mainita, että ostin tähän kameraan nyt semmoisen lisäakun sitten, että tämän tilalle, tää on tämmönen pidikenneen, katsotaan, pitäisikö, kyllä tämän tehoakun pitäisi sitten pidentää tätä lähetyksen aikaa sitten kyllä. Siis, että sehän oli siihen 3,5 tuntia pelkällä kameran akulla toimi sitten, niin katsotaan kuinka hyvin tämä toimi
Joo, en mä tän varmaan kauheasti kauempaa sitten ole kyllä, mutta näin niin kuin täytyy testata, että miten tää operoi sitten kyllä. Tämä uusi akku sitten. Mitäs? Otetaan sitten vähän juomia tosta. Ja sitten viskiä perkele. Vähän säikähdin tossa. Mä pelästyin, että viskit oli loppu, mutta eihän se ollutkaan kyllä. Olihan täällä vielä viskiä. Elikkä Elisabeth Ronia ja siellä Freakazoid. Niin, äänestikö Freakazoid Aliensia sitten? Menikö se tohon listalle? Ei se tainnut kuule Freakazoidin Aliens mennä sitten. Se oli vääränlaiset noin. Lisätään Aliensille toi 2. Kiitos Freakazoid. Lisätään Aliensille 2. Ja se menee sitten kiilaa heti tonne Wrightin perään sitten joo. Yes. Finland Guy liittyi tasolle tuki ja tervetuloa Finland Guy. Ja mene sinne Discordin serville, tuu sinne chattaamaan. Kaikki jäsenet pääsee sinne chattään kyllä jo. Joo, kiitos. We are the Dream Warriors. Chuck Russell, joo. Rauha Chuck Russellin sielulle. Chuck Russell ohjaaja, joka teki Nightmare on Elm Street 3 ja sitten ton Blobin ja Eraserin ja Maskin ainakin, niin poistui keskusta myöhään eilen illalla sitten jo. RIP Chuck Russell sitten ja jahas vähän kukkaa hasaa ja Video Space Live. Ja on Marceliuksella kunnon eväät siinä sitten. Joo, viskiä lisää, vaan kyllä Aliens on ehdottomasti paras jumalauta, Niko roiskasee Aliensi sinne heti kärkeen, ja tänään todellakin puhutaan Aliensista, se on ihan taattua vittu saatana, eikä mitään paskaa, joo. Sitä ei paskaa jauheta todellakaan sitten, ja uutisia jakso on siinä sitten myös kans jossain vaiheessa. Koitetaan muistaa, hei! Mä unohdin pistää mainoskatko. Tää niinku, tosiaan niinku, tää pudotti mut niinku, ihan kärryiltä. Mä unohdin alkuun pistää mainoskatkon tähän. Mulla on pari uutta mainoskatkoa, mutta pistetään mainoskatko vähän myöhemmin sitten tähän lähetykseen sitten joo. Kun tosiaan jouduin vähän säätää tossa, että tää aloitti edes aloitti striimauksen sitten joo. Oh, no drugs, only weed. Weed we need, joo. Jep, eli mainoksia tulossa, 86 vuoden uutisia ja sitten parhaat filmit tai mun lista ja sitten käydään teidän parhaita tässä niin kuin läpitte sitten, niin sinne voi äänestellä sit omaan tahteen. Ja sitten tietysti lopussa on erittäin kuuma 1980 vuoden visa. Yes. Tänään, että Jaltapla. Erittäin kuuma 86 vuoden visa. Joo, mainoskatko, se oli trailerina, mutta se oli vanha mainoskatko. Mulla oli jo uudekin mainoskatkot tässä kyllä. Muistan kyllä, että se oli pistä. Joo. Kauhia ryyppäämistä joka viikko. Kyllä sivistyneesti voi viskiä hienosti juoda. Kyllä ei kukaan ei varmaan siitä tuomiota anna vai mitä. Yes. Kesä 86 sanoo Hebbo. Mitä teille muuten kuuluu? Mulla on viikko lomaa ja sitten ensi viikko vielä töitä ja sitten on lomaa. Ja ensi viikolla sitten otetaan loman alkaes live-lähetys, sokka irti. Sitten mennään, eikä mennä niitä tyrät rytky, perkele. No. Tuomitsen 100%, sanoo Richard Papen. Höpö. Otetaan nyt lisää viskiä, kun Niko sitä tilasi. Niko tilasi viskiä. Odottaa. No niin. Onko Richard Papen käynyt Invaveeseessä? Hetki. Mulla on tässä nämä 86 vuoden elokuvat. Mulla on lista valmis. Mulla on topikit valmiina. Kaikki pitäisi olla valmiina, jumalauta. Jama. Jees.
pitäisikö meidän nyt aloittaa sitten, heittäkää sieltä vähän kommentteja, minä luen niitä koko ajan tässä ja kaikkea semmoista. Viskiä ja sitten lähdetään. Sika. Hei, ihan ensimmäisenä otetaan tää jo pois. Mun piti tää tehdä jo viime helvetin viikonloppuna, tai siis viime lähetyksessä. Niin mä oon aika helvetin kyllästynyt tähän elokuvaan. Joo, elikkä se on tässä tietysti. Niin joo, top-lista nyt. Mites tää menee? Ei kun. Noin, ei mitään. Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Pistetään toi top-lista vielä. Niin nyt se menee, joo, top-lista menee tähän päälle. Joo, mä sekoon näiden laitteiden kanssa, joo. Elikkä Critters, ja juman kautta mehän ollaan Apassinkin kanssa tehty 2 videoa tästä. Se oli silloin, kun oli Cinemadrome Speciaali oli silloin joskus melkein 2 vuotta sitten. Ja sitten kun vielä tehtiin tuossa, kun tuli se Arrovin paketti, niin puhuttiin kaikki Crittersit halki siitä. Minä en nyt tätä uudestaan katsonut 86 vuoden lähetykseen, koska mielestäni asia on loppuun käsitelty, mutta kyllähän se tuossa listallakin näkyy olevan kuitenkin, niin on se aiheellista tässäkin käsitellä. Eli Critters on 86 vuonna, tarkemmin ottaen 11. huhtikuuta 86 tullut elokuviin USAssa. Mä en ole ihan varma, saiko tämä Suomessa ensi-iltaansa elokuvateattereissa, mutta Stephen Hereki nimisen äijän ohjaama elokuva. Ja tämähän on tämmönen ihan seminaaliklassikko sitten tältä vuodelta, että sinähän kertoo siitä, kun on maaseutu tämmönen omenapiirakan tuoksuinen amerikaana kylä siinä sitten ja on tämmönen ydinperhe siellä ja sitten avaruusalus laskeutuu ja siellä sitten on tämmöisiä Crittersia, ne on tämmöisiä jyrsien näköisiä sällejä sitten, mikä on tässä kannessa kuvattu. Mä olettaisin, että kaikki on varmasti nähnyt ehkä Crittersin jossain vaiheessa elämäänsä. Ne Crittersit alkaa siellä sitten terrorisoimaan ennen kaikkea tätä perhettä sitten, mikä asuu siellä. D. Vallase oli se perheen äiti ja sitten toi M. Emmet Walston oli se Billy Greenbush oli perheen iskä siinä ja sitten ehkä päähenkilön tässä on tämä perheen poika sitten, joka nokkeluudellaan sitten pieksää Crittersistä niin sanotusti paskat pellolle. Mutta tässä on semmoinen twisti, että kyllähän sinne avaruuteen tai maan päälle saapuu sitten kyllä tämmöinen, joku palkkasoturi kaksikko sitten, sellaisia shapeshiftereitä ja toinen niistä ottaa tämmöinen rokkimiehen ulkomuodon ja sitten toinen, kun se näkee televisiosta se, ja sitten toinen vähän niin kuin muuttaa koko ajan muotoansa. Muun muassa Playboy Bunnyksi hän muuttaa yhdessä kohtaa, ja se kyllä harmittaa, kun se muuttuu niin kuin sen ulkonäkö sitten sen paikalliseksi nörtiksi sitten. Niin. Hei, sieltä äänestetään te Hitzeriä listalle ja vähän vitun nopeasti. No Hitzeri todellakin kuuluu listalle. The Wayne, perkele, miksei se tullut tänne perkele? Eikö niin mulla, kato kun perkele, mulla ei kun kyllä se pitäisi tulla, kyllä mä en tajua, miksei se näy tuolla, kyllä sen pitäisi tulla. Lisää viskiä, sanoi Elisabeth Ron perkele. Joo, mutta en ole nähnyt, sanoo SHJX, joo. Kyllä tämä on ihan toimiva kauhuelokuva, siis siinä mielessä, että niin tehosteet on ihan hyviä, ja tämä on ihan hyvin, siis ihan sinänsä niin kuin hyvin tehty niin kuin tunnelmaltaan kyllä, että ei siinä ole mitään valittamista sinänsä. Tämä on tullut monta kertaa kyllä katsottua ja ihan jees. Mutta tehtiin kyllä Apassin kanssa se video tuossa, että siitä voi sitten vähän lisääkin sitten saada tietoja tästä, mutta ajattelin nyt käsitellä tämän Crittersin sitten tästä alta. Ja siellä nyt joku ei ollut nähnyt tätä ollenkaan. Onko siellä montakin ihmistä, jotka ei ole nähnyt Crittersia ollenkaan? Mä heitän tälle Crittersille mä heitän sille jaha, ei vittu kun mä en.
Sori, mä sekoilen tämän laitteen kanssa. No niin, eli 4 tähteä. Onko mä niin paljon antanut? Joo. Mä olisin sanonut kyllä 3,5 tähteä, mutta joo. Vähän ne alkulämmittelyä tässä nyt harrastetaan sitten. Mutta lisää viskiä, kyllä se siitä lähtee. Elisabeth Ronell, kiitoksia. The Wayne. Nyt Hitserikin on siellä listalla, kun avaan tämän listan sieltä sitten. Aiheet lista sitten, joo, top-lista sieltä sitten tulee sinne näkyviin taas. En ole nähnyt Critters, Hobgoblinsin kylläkin, joo. Kyllä mä sanon, että Hobgoblins on vitusti huonompi kuin Critters, mutta sanotaan, että tämä on ei niin hyvä kuin Gremlins, mutta sanotaan, että kun näitähän tuli jonkun verran näitä Gremlins-klooneja siinä 86 vuonna, niin, tai 80-luvulla yleensäkin, niin kyllä tämä on sitä parempaa laatua kyllä tämä Critters, ihan taatusti kyllä. Tulee melkein ikävä kökkyjäkin pienoismallin räjäytyksen, kun katsoo näitä nykyisiä CGI-paskoja. Todellakin joo. Tässä on itse asiassa ihan hyvät räjäytyskohtaukset tässä Critterissä, kautta linjan kyllä. Ihan taatusti. Joo, 214 ihmistä tuli katsomaan 86 vuotta. Kiitos, että olitte siinä katsomossa. Minä painan teille tykkäystä kyllä sitten. Siellä on niinkin paljon ihmisiä kyllä. Big Trouble in Little China. Se ei ole vielä tässä jaksossa, mutta se tulee kyllä ihan taatusti tuossa vähän myöhemmin sitten. Joo. Hyvä. Mennään eteenpäin sitten tässä sitten mun listalla, top-listalla sitten on seuraavaksi aihelistalla sitten. Sitten päästään niin kuin itse asiaan. Lämmittelykierros on siinä sitten käyty. Sitten oli ensimmäistä kertaa tämmönen elokuva, mitä en ollut koskaan nähnyt sitten kylläkään tämmöistä filmiä. Täytyy säätää noita valittu elokuva ei jää ton listan taakse sitten. Sitä mä tässä vähän chiigailin siinä silmällä sitten. Mutta Tom Hanksin tähdittämä komedia nimeltä The Money Pit sitten. Rahareikä. Ei ole persreikä, vaan rahareikä sitten, joo. Tässä näyttelee myös Shelley Long, ja tää on tämmönen romanttinen komedia sitten tästä pariskunnasta sitten, jolla on taloudellisia vaikeuksia sitten, ja tää Tom Hanks on joku kikoloäijä, ja se saa perseen kuvan housuihinsa, kun se joku tämmönen Friends with Benefits avioliitto sitten päättyy siinä, ja muistaaks mä nyt ihan väärin? Jostain se joutui lähteä helvettiin siitä nopealla aikaa. Se oli sen eksän kämpässä asu, niin oli jo. Sitten se muuttaa sitten tämän Shelley Long, eli tyttöystävänsä kanssa, sitten ne saa unelmatarjoukseen semmoista hienosta vanhasta kartanosta sitten, joka ehkä pientä pintaremonttia kaipaa, mutta kyllähän sitten kun ne muuttaa sinne, se halvalla lähtee joku, mitähän se hinta oli, olisiko se ollut 100 tonnia tai jotain, siis semmoinen oikein kunnon kartano, niin kuin, siis juman kautta, että niin kuin 3 kerrosta ja isot maatilat ja kaikkea tämmöistä, ja saa siitä sitten kyllä ei juman kautta, Samantre heitti 10 € ja Crittersia listalla. Critters menee kakkosen, Critters. Ilta- ja yllätys, Puntala Rock jäi yksipäiväkseni osalta. Piti sataa tänään, niin en lähtenyt. No kotona vedän Puntalan viinit ja kaljat. Eilen osattu vinylit ja muut. Ja listalle Critters. No niin, ei mitään. Ei se tänään kyllä ainakaan täällä Tampereella ole satanut, mutta niin se on, että kyllä se Video Space-ohjelma on paljon viihdyttävämpi kuin Puntala Rock mielestäni. Ei vaan, en ole ikinä kyllä käynyt Puntala Rockissa. Mikä on sinun mielestäsi Samantre paras Puntala vuosi, missä sinä olet koskaan ollut sitten jo? Jep, mutta rahareikä tosiaan, niin ihan, joo, kyllä tämä nyt ihan katto. Tässä on ihan, oliko tämä Robert Zemeckiksen tuottama peräti? Tän on David Giler oli Britten, eli toi Aliensin yksi tuottajista ja käsikirjoittaja. Steven Spielberg ja David Giler on ollut tuottajina. Joo, ei ollut siis toi Zemeckis, vaan Steven Spielberg, joo. Tässä niinku 1,5 tunnin ajan tää talo lahoo siinä, ja siis Tom Hanks putoo niinku sateen lattian läpi siihen, ja se jää loukkuun se, mutta kun se tippuu maton alta lattia pettää, niin Tom Hanks tipahtaa sieltä, se on sellainen niin kuin pussissa sinne, ja se joutuu olemaan koko päivän siellä. Niin kuin.
Tämä on ehkä, niin kuin, voisi kuvitella, että semmoisille henkilöille, jotka tosiaan on muuttamassa johonkin asuntoon tai jotain, nuori pari muuttaa, niin semmoisille henkilöille tämä on varmaan tosi hauska filmi, mutta ei tämä kyllä mun mielestä kauhean hauska filmi ollut kyllä. Ihan semmoinen, tiedätkö sä, sateisen päivän niin kuin, ihan ok elokuva, että en mä kyllä kamalasti niin tätä voi kyllä suositella, että justiin, että mitähän mä nyt sanoisin tästä, että niin kuin, se tämän, mä oon antanut tälle mun mielestä 3 tähteä, kun mä annoin tälle. Joo. Taisi olla joo. Ei kun 2,5 on antanut. Se muuten täytyy mainita, että tässä näyttelee myös Alexander Godunov, eli Die Hardista. Niin se on tässä semmonen oikeastaan vähän erilainen roolisuoritus. Se on semmonen niin kuin hyvä jätkä. Tai no ei nyt hyvä jätkä, mutta siis se ei tapa ketään tässä. Se piti sanoa tästä kyllä sitten vielä. Ei todellakaan tarvitse tätä Richard Benjaminin ohjaamaa elokuvaa uudelleen katsoa. Onko joku siellä katsonut tätä Rahareijää ja onko tämä sun mielestä suosikkielokuva? Tästä taitaa olla suomalainen DVDkin ja en mä tiedä onko se harvinainen. En mä tiedä onko se haluttu, mutta en mä ainakaan ikinä sitä DVDtä näe. Tää on ollut varmaan, en mä tiedä, varmaan 20 vuotta hyllyssä. Enkä nyt sitten tuli onneksi tää 86 vuoden lähetykset 2, niin päätin, että sitten katselen tämän siinä sitten. Joo, pistetään se tänne sitten ja en mä tiedä, mä voisin vaikka palkintona lähettää jonkun ton, että siellä Evil Von Rete just sanoo, että 3 tähteä tuolla, joo. Se on niinku just semmonen, että joo, 3 tähteä. 2,5, 3 tähteä, joo. Minimivaatimus hyvälle jätkelle on, että ei tapa ketään kyllä. Kyllä mä kuulin Initiation, että WoW-HD:stä ei enää tuoda Suomeen filmejä, kyllä, joo. Amazonista varmaan on lähin paikka tai paras paikka, jos haluaa USAsta, vaikka kinolorbereita tästä eteenpäin. Että siis kyllä kuule tiukalle vedetään keräilijäukkelin elämää, että en mä tiedä. Mulla vähän alkaa ihan suoraan sattunut vähän maku meneen koko hommasta, niin kuin, tiedätkö? Ihan tosi niin kuin oikeasti. Niin kuin kaikki vittu maksaa aina, vittu vähän niin kuin, koko ajan niin kuin kaikki maksaa enemmän ja vittu, aina kaikki kiristyy niin kuin, tiedätkö? Ei tässä ei enää hauskaa, saatana. Niin kuin se vituttaa, saatana. Niin kuin, vitun paskaa tämmönen, saatana. Siellä lähetettiin Jaatesakari 12 kuukautta jäsenä Pekka Puupääpolis. Sakeli, mun täytyy muistaa tehdä toi, että toi niin kuin jäsenviestit sitten nostaa tätä top-listaa sitten. Että nyt tällä hetkellä se ei toimi niin. Sakeli, en ole muistanut tehdä sitä. Se olisi hyvä kyllä. Se olisi hyvä järjestelmä sinne. Joo. Otetaan toi pois Stagelta. Ja nyt sitten tosiaan meidän listalla on sitten Uno muuttaa maalle on se viimeisin, mutta hetki vain, pistetään tää scrollaamaan, niin sieltä tulee Blue Velvettiä ja Heartbreak Ridgeäkin sieltä sitten, että kyllä siellä on. Mä unohdin pistää äsken se scrollaamaan. Ai, karamba. Ei se mitään, tänään ei ole Rahulia ja Superchat, ei se mitään kuule. Hei, kyllä mielestäni siinä, kyllä sun ansaitsisit kyllä. Okei, mä heitän tästä Pekka Puupää poliisina, niin mä heitän siitä kuule. Pistetään se listalle. Pekka. Joo, pistetään sitä kuule 2 sitten. Ja sen 2. Supersäkki ja sen 5 sitten. Apteekki oli mun rahareikä. Voi saakeli, nekin saasta perseet pöllii. Kaikki rahat saatan. Ne kaikki kallistuu, kaikki vaan niin kuin menee huonommaksi ja huonommaksi sitten. Eikö Leonardo DiCaprio ole mukana Crittersissä, vai muistanko väärin? Ei ole, kun se on Critters 4. Joo. Eli viimeisessä näistä alkuperäisistä elokuvista sitten kyllä, joo. Rahareikä, eikös tästä tehty Suomen versiossa on Sami Hedberg ja Kit? Joo, itse asiassa joo. Mikä sen nimi on se, siinä on ihan samanlainen juoni kyllä se. Mikä sen nimi nyt oli?
No joku varmasti tietää sieltä chatista sanoa sen kyllä. Mikä se nimi? Nyt alkoi häiritsemään kyllä. Heittäkää nyt joku sinne. Olisiko tänään jäsenjatkot ja kunnon videospace-räntti? En mä tiedä. En oo miettinyt. Se mieletön remppa, joo, se oli se. Hei, nobody, pitäisikö... Joo. Mä oon taas unohtanut, laiminlyönyt tätä supersäkkijäsen tai jäsenten live-striimiä taas. Hyvä kun muistutit siinä sitten. Persereik. Suomen versio Persereik. Eikö niin joo, Leo oli Critters 3. Niin siis se mikä on siinä tapahtuu siellä jossain slummitalossa. Aivan, kyllä, joo. No, jos se on remake jostain tanskalaisesta remppa-elokuvasta, niin sitten se tanskalainen remppa-elokuva on varmasti tätä rahareikää sit. Koska tässä on niin nimenomaan se yksi juttu, että ne remppaa sitä taloa ja ne hommaa ne remppaäijää. Sitten kaikennäköistä hassua sattuu, että ne remppaajat syö siellä voileipiä tällä. Ja mitäs täällä tapahtuu ja tällä. Joo. En mä tajua, minkä takia Spielberg on vaivautunut tuottaa tätä. Niin, joo. Noniin, sitten mennään listalla eteenpäin. Ja seuraavana meillä on tässä tämmönen elokuva. Itse asiassa, nyt täytyy sanoa, että luulin, että olin nähnyt tämän kyseisen elokuvan. Luulin, mutta kun mä nyt katselin tän, niin mä kyllä veikkaan, että mä oon ensimmäistä kertaa elämässäni nähnyt tämän. Tiedättekö, mä saatan sekoittaa tän erääseen tapahtumaan, kun erään neidon kanssa katsottiin tätä ja se sit jäi vähän, tiedätkö, niinku, sillain niinku, se katsominen vähän, niin kuin sanotaan, niin kuin toisiarvoiseksi, kun siellä tehtiin jotain muuta. Eli ihan varmasti on ainakin alun nähnyt tästä. Mutta tämmönen elokuva kuin Labyrinth, sitä mulla ei ole ollenkaan tässä. Mä oon varmaan jossain videodietissä poistanut sen mun hyllystä. Koska mä oon ihan varma, että mulla joskus oli se VHS näin. Mutta tämä elokuva siis kertoo siitä, kun Jennifer Connellyn esittämä nuori nainen, sitten nuori tyttö on lapsenvahtina ja sitä vituttaa olla lapsenvahtina ja sitten se sanoo sillä lailla, että isä tänään vittu, mä haluan, että velho noita tulee hakemaan tämän vauvan pois minun vaivoistani ja sitten kun se sanoo sen oikealla tavalla sen sanat, niin se tulee vahingossa toistaneeksi salaisen loitsun sitten ja puff! Vauva lähtee saakeli ihmemaahan ja David Bowie esittää sitä. Mikä sen nimi oli? Se maagikko, joku tämmönen tämän taikamaailman joku tämmönen valtias siinä sitten. No, Jennifer Connelly sitten lähtee sieltä salaista käytävää pitkin tänne labyrintin suulle siinä sitten, ja hänen tarkoituksena on löytää sinne labyrintin keskipisteeseen, ja sieltä sitten sitä kautta löytää hänen pikkuveljensä, vaikka se velipuoli nyt sitten tämä sitten, joo, semmoinen pikkuvauva, näin. Joo, siellä ryypättiin ankara. Ei, siellä ryypätty ankarasti. Elokuva... elokuvaa, sitä ihan oman. Okei, täällä puhutaan politiikkaa, mutta joo, mä jatkan tosta nyt Labyrintistä. Sanotaan näin, että hyvät asiat ensin, hyvät uutiset ensin tästä elokuvasta. Ja hyvät uutiset on ilman muuta se, että mielestäni tämä elokuva on niin kuin todella hyvin tehty. Ja siis nämä Jim Hensonin nämä tämmöiset niin kuin,
miksi ne sanotaan, kaiken näköiset nuket ja tämmöiset niin kuin lavasteet ja onko tässä varmaan pienoismalliakin ja kaikkea semmoista, niin on todella hyvin tehty. Siis mä ihailen sitä mielikuvituksen rikkautta, mitä on käytetty, kun näitä kaiken näköisiä niin kuin näitä ukkoja ja näitä tämmöisiä eri esteitä, siinä on se eri esteitä on tehty siis, niin kuin, siinä on se, että mikä jäi mieleen, on erityisesti nämä tämmöiset kiviseinät, jotka puhuu, ja sitten se oli se ovikello, mikä puhuu, se semmoinen koputuslaite, mikä puhuu, ja sitten tietysti lopussa on se labyrintin, se on se, mä en muista mikä se on se tietty taiteilija, mikä on piirtänyt niitä labyrinttejä, missä ne kaikki portaat menee alaspäin, niin se on selvästi siitä ottanut inspiraationsa se, missä se etsii sitä vauvaa siellä ja David Bowie, ja sitten ei se tänään vittu, sä et saa mitään ja näin ne. Kaikki tää on niinku siis ihan fantastic kyllä, että niinku siitä ei pääse mihinkään. Ja David Bowie on ihan hauska, ja totta kai Jennifer Connelly on sikasöpö, joskin vähän ehkä nuori tässä. Kyllä mä tykkään enemmän sitten Top Gun Maverick Jenniferistä kuin tästä Killi Jenniferistä. Joku, joka muistaa, niin eikös tämä Fenomena ollut tehty samana vuonna? Eli siinähän toi Jennifer Connelly näyttelee kanssa, ja se on italialainen elokuva, niin tämä on ollut kova vuosi kyllä Jenniferille sitten. Tämä oli ihan kivat nämä musiikit. Oliko se Trevor Jones, joka on tehnyt nämä musiikit? Ja sitten myös tässä oli ihan hyviä biisejä, mitä David Bowie laulaa siinä sitten jo. Mutta tämä elokuva on aivan liian vitun lapsellinen meikäläiselle. Siis niin kuin mä ymmärrän, siis mä voin hyvin niin kuin uskoa sen, että jos on henkilöitä siellä katsomassa, jotka on nähnyt tämän lapsena, niin tämä on varmaan ollut ihan sikakova juttu. Niin kuin, mä voisin kuvitella, jos mä oon nähnyt tämän monta kertaa ihan killinä, niin siis tässä olisi varmasti tosi kovat nostalgiasävärit kyllä tulisi meikäläisen kivespussien pohjalle, mutta kun näin ei ole. Paitsi se yksi kerta sitten, mutta silloin mä en ole kyllä koko filmiä nähnyt varmaankaan. Niin, että mulla ei ole siis nostalgista sidettä, ja siis nämä kaikki vitu hahmot tässä, ne on niin kuin ihan vitu ärsyttäviä meluisia koheltajia tässä. Mulla niin kuin meni heti alussa meni vitusti hermo niin kuin tässä elokuvassa kyllä, että niin kuin kolin. Ihan joka vitu hahmo. Mitä sen Jenniferin kanssa tulee sitten se joku peikkoäijä, sen semmoinen pieni kääpiö ja sitten semmoinen iso karvanen joku semmoinen toi vähän niin kuin toi Chewbacca ja sitten oli se kettu, semmoinen ritarikettu, sekin höpöttää koko ajan saatanasti ja sitten ne menee semmoinen hajusuon läpi siinä ja sitten se labyrintin läpi ja tosiaan siellä sitten lopussa tulee tää suuri väliin, se taistelukohtaus, että kaikki kimittää ihan vitusti, joo. Tää olisi pitänyt varmaan nähdä silloin tosiaan, niin kuin, silloin tosi killinä kyllä joo, mutta en nyt nähnyt sitä sitten. Mä annan tän siis, annetaan tästä nyt näistä tehosteista ja hienosta graafisesta suunnittelusta. Tämä on tosi hyvän näköinen elokuva, mä tykkään siitä siis. Sanotaan vielä tää, että mä ensimmäistä kertaa elämässäni katoin Cineast-palvelusta elokuvaa ja se oli tämä. Eli niille, jotka ei tiedä mikä on Cineast, niin se on se ilmainen kirjaston palvelu, mistä voi striimata niitä. Niin sieltä saa kirjastokortilla niin 3 elokuvaa katsoa kuukaudessa. Tämä oli yksi niistä kyllä sitten, mutta ei kyllä, sen striimauksen kuvanlaatu ei kyllä ihan päätä huivannut, vaikka se oli niin kuin HD-kuva, mutta kyllä bitrate oli kyllä jossain ihan muualla kuin saakeli mun näytössä kyllä, että en mä tiedä, joo. Mutta semmonen filmi, mä annan 2 tähteä tälle. 2 tähteä tälle elokuvalle, että sori, mä en vaan pysty enempää antaa tälle, että oon tosi pahollani, että jos siellä on joku tosi Labyrinth-fani, niin 2 tähteä tulee. Ja sen ensiltä oli tosiaan 27. Kesäkuuta sitten 86 Jenkeissä ja Suomessa sitten vähän myöhemmin sitten kyllä jo.
Nobody äänesti 2 € raakakeikan listalle sitten. Joo, se ei ole tässä jaksossa, mutta tulee myöhemmin ihan taatusti kyllä sitten joo. Tuleeko Nobody-arvostelu vai joku? No siis on tullut Nobodysta jo. Molemmista Nobodyista on kyllä joo. En ainakaan mä törmännyt tuohon leffaan lapsena missään, en jäänyt sitten kokonaan. Ootko Niko nähnyt tämä? Siellä varmaan suurin osa ihmisistä varmaan joskus on nähnyt tämän elokuvan kyllä sitten. Joo. Ei ihmekään, että meni touhu kuumaksi, kun joutui Bowien pullotusta tuijotteleen. Luulisin, että joku kuvauspaikalla kommentoinut jotain. Joo, sillä on se, David Bowiella on tosi kireet semmoiset, miksi ne sanotaan, että en mä tiedä, ritarihousut, sotisopahousut, pitkät kalsarit ja siellä kikkeli pullottaa koko ajan kyllä. Joo. Mutta semmonen oli meikäläisen mielipide. Joo, ei tarvi kyllä enää koskaan katsoa, kyllä se on ihan taattu. Eiköhän tää yksi kerta riitä kyllä meitsipoitsille sitten tästä kyseisestä elokuvasta sitten. Ainakin näin luulisin sitten. Mutta voin tosiaan, niin kuin sanottu, niin voin tosiaan ymmärtää, jos siellä jollekin tämä on todella rakas tämä kyseinen elokuva sieltä. Nyt siellä on Raw Deal on sitten lisätty listalle. Ja Corday on ollut 8 kuukautta Supersäkkin jäsenenä, kyllä. Se on todella hyvä suoritus, kyllä. Jaa, Rikuli on nähnyt Labyrintin Niagarassa. Oliko se ollut joku semmoinen elokuva-arkiston näytös sitten jo? Onko Ville nähnyt leffan Dead Man's Letters? En ole nähnyt. Eikö se ole se ydinsodasta kertova elokuva? Sen haluaisin kyllä nähdä, joo. En valitettavasti, en ole nähnyt siellä. Sitten Corday tosiaan oli se 8 kuukautta jäsenenä ja sitten Supersäkki jäsenenä. Sitten Evil Morrete 74 kuukautta tukijäsen. Melkein alusta asti varmaankin sitten. Nyt sieltä on tullut sen verran viestiä, niin otetaan lisää viskiä ja mennään listalla eteenpäin. Ja pian päästään sitten mainoskatkolle, kusitauolle. Vai haluatte se kuulla kuset, ettekä nähdä mainokset ja kuulla kuset. Ja sitten kohta sitten uutisia ja sitäkään ikkunaa mulla tässä on auki. Voi vittu, kyllä aina. Mä täytyy sanoa, että nämä 86 vuoden lähetykset, mä tykkään kyllä historiasta ja näistä niin kuin mennään ajassa taaksepäin, mutta mä oon itse itselleni tehnyt liikaa näitä asioita tänne. Tämä on hirveä säätäminen aina näissä. Hei, tää ei ollut mitään niin kuin valitus tai mitään semmoista, niin mä vaan halusin, että te ymmärrätte tämän asian sitten, kyllä jo. Kai onnistuu molemmat. Ai mitä? Mitkä molemmat? Niin, mainostaja Kusta. Todellakin. Täällä ei kusessa säästellä eikä mainoksissa, kyllä, se on ihan taattu. Tää on semmonen ohjelma, kyllä. Jees. '86 tapahtui liian paljon kaikki. No siis joo, todellakin. Siis vittu mikä elokuvavuosi. Ja siis sen takia, että se käydään näitä läpi, kyllä. Sitten mennään seuraavaksi sitten aiheita selaamaan. Mua harmittaa, että tää Stakella on se on tuolla noin reunassa toi. Pitäisikö mun alkaa computer wizardiksi tässä ja siirtää toi topics tosta. Katsotaan kuinka ukon käy. Mä siirrän ihan online. Mä muokkaan tätä CSS tässä sillä lailla, että se siirtää ton topicin tohon keskelle ruutuun. Stake topic. Täällä on mulla CSS-luokka nimeltä Stake topic. Ja nyt mä pistän, se on position absolute, siellä koodaajat tietää tämän, niin sit mä pistän rigged, mä pistän 50% ja left
50%. Tämän pitäisi olla yhtä hyvä kuin Center. Joo. Nyt se pitäisi tapahtua, tai sitten tämä räjähtää koko järjestelmä. Koska se on hyvä olla siinä keskellä, koska... Naha, ei se näy. Nyt se hävisi koko... Ei kun ei. Hei. No, joo, hei. Mutta nyt sitten kun... No, joo. Leikkaus onnistui, mutta potilas kuoli. Vaihdetaan tosta. Otetaan tää left pois ja pistetään right. Pistetään 30% vaan. Niin sit sen ei pitää. No niin, nyt se näyttää ihan hyvältä. Jees. Eikö se ole aika pretty fucking sweet? Siellä ei kuule moni poika pystyisi näitä tekemään tällainen niin kuin kesken stream. Ei vaiska, ei toinen niin vaikeeta. Hei, se on Luumuartti. Hyvää iltaa. Kuinka moni katselee muistaa vuoden 86 henkilökohtaisesti? Mä muistan, että voitin koulussa leipien heittokilpailua. Se oli vuoden kohokohta. Joo, hei, morjes. Mä muistan parhaiten 86 vuodelta, siis Tšernobylin ydinvoimala onnettomuuden. Mä ihan oikeasti muistan tämän. Mä muistan uutisista, aikuiset oli tosi huolissaan tässä. Mutta miten niin? En mä niin näe mitään. Ja sitten tarhan pihassa väiteltiin, että onko se ydinvoimala vai ylinvoimala. Mun mielestä se oli ylinvoimala, koska ei pysty enää tekemään enempää energiaa, kun sen takia se nimi on ylinvoimala. Mä muistan tämän ihan oikeasti. Leipien heittokilpa. Siis varmaankin tässä heitetään niin kuin veden päällä kiviä sitten, se litteitä kiviä kyllä. Kunnon ATK-velho, joo. No niin, hei, sitten Crocodile Dundee seuraavaksi ja Juman kautta, koskahan viimeksi olisin katsellut Crocodile Dundee? Mihin helvettiin mä sen pistin? Mulla on tässä, mä katselin se oikein VHS-kasetilta. Mulla on tää alkuperäinen Showtimein CBS Fox sinikantinen kasetti. Joo, Paul Hogan näyttelee tässä miestä nimeltä Crocodile Dundee, joka asustelee siellä Australia jossain Outbackissa. Ja sitten tää muija, mikä on aika saakeli söpö, mä en muista mikä sen nimi nyt tän näyttelijän oli, on tosi pientä tekstiä tässä. Ei vittu, mä en saa tästä selvää mitään. No joo, tää muija sitten, niin kun, se on tämmönen lehtisnainen sitten, niin se pestataan sitten tekemään juttua Crocodile Dundeesta sitten, ja se lähtee sinne ei se lähde, oliko se muuten niin, että se nainen meni ensin sinne niin olikin, se nainen meni ensin sinne Australiaan tekemään sitä juttua, ja sitten ne päätti tehdä jatkojutun siitä, että ne kutsuu Crocodile Dundeen sitten New Yorkissa käymään, ja tää on vähän tämmönen, tiedätkö niin kuin, miksi se sanottaisi semmonen niin kuin, street smart, tai sanotaan outback smart mies, ja se sitten tulee tänne sieltä maaseudulta ihan helvetin keskeltä ei mitään, niin tulee sitten vähän heittää viisasteluja sinne sitten New Yorkiin, ja kohtaa kaikkia rosvoja siellä, ja kaiken näköisiä transvestiittejä sitten. Tässä VHS:ssä on kyseinen pahamainen kohtaus, missä transvestiittiä kopeloidaan jalkovälistä sitten, joka on leikattu siinä uudessa 4K-versiossa sitten. Ja ymmärtääkseni tämä tuli just telkkarista, niin siitäkin versiosta se on poistettu, että mitä vitun paskaa, saatana, fuck you, man, fuck you, siis fuck that shit. Joo. Tää on myös tämmönen ihan kiva filmi. Ihan ok elokuva. Tää ei ole ikinä ollut mikään mun suosikkielokuva. Ja siitä ehkä johtuen justi, en mä oo tätä nähnyt niin kuin sitten tosiaan. Silloin joskus telkkarista tää tuli ihan killinä sitten, kun kattelin. Ja tää VHS, mä en ole ikinä ennen kattonut tätä VHS, niin nyt katoin sitten jo. Mites mä annan arvosanaksi sitten tälle mä heitin 3 tähteä sitten tälle Crocodile Dundeelle kyllä. Ja tämähän on siinä mielessä kummallinen elokuva, että tämähän ei kesällä tullut. Tämä tuli joskus syksyllä sitten USAssa ensiltä, ja tämä oli mun mielestä niin kuin 86 vuoden, jos en nyt väärin muista, niin 3. katsellut elokuva sitten USAssa. Ja siihen johti juoneensa. Mä itse asiassa katsoin, vähän googlasin, että mistä se voi johtua, että nimenomaan tämä elokuva oli niin suosittu, kun ei tässä oikein ole mitään mun mielestä semmoista. Mutta ilmeisesti siihen aikaan, tämä tuli oikeaan aikaan ja
paikkaan tämä filmi. Nimittäin siihen aikaan oli tosi niin kuin kovassa huudossa niin kuin kaikki australialaiset, tämmöinen outback-homma tällainen. Tämä niin kuin iski siihen suoneen, että siis Australia kiinnosti niin kuin maailmalla niin kuin tosi paljon kaikkia, että näin mä tiesin. Tai luin, että siis tämmöinen on arveltu, että se oli, tämä tuli just oikeaan aikaan siihen sitten. Kyllä tämä on ihan ok, ihan fine, mutta niin kuin, en mä tiedä, niin kuin, totta kai tämä on niin kuin myös, Paul Hogan on tosi karismaattinen äijä tällä, mutta niin kuin, tämä sisältö kyllä on tässä niin kuin, mun mielestä mikään kauhean hyvä, tai semmoinen kauhean kiinnostava meikäläisen mielestä sitten kyllä, joo. Tämä oli paska silloin lapsena ja tykkäsin tosi paskoista leffoista kyllä. Toi oli semmoinen isien ja poikien yhteinen. No joo, sekin on ihan hyvä pointti kyllä, niin kun, että siis tämmöinen, tekö voi katsella koko perhe, niin kun, ei tässä ole mitään. Ja tavallaan niin kun, jos miettii niin kun 86 vuoden näitä suosituita filmejä, niin monet niistä oli aika väkivaltaisia. Jos haluaa katsoa vähän tällaista toimintaa sivuavaa elokuvaa, niin tämä ei ole todellakaan mikään väkivaltainen elokuva sitten. That's not a knife, this is a knife. Onkohan toi nyt sen ollut suurin Aussi-menestys Jenkeihin? On, siis ihan varmasti, ihan varmasti. Varmasti isompi kuin Mad Max 2, aivan taatusti kyllä. Joo. Dundee tulikin nähtyä oikein elokuvissa. Mä en kyllä nähnyt tätä elokuvista. Muistan, että se tuli, olisiko se ollut ensimmäinen televisioesitys sitten joskus 80... Ei varmaan, siis varmaan 90-luvun puolella sitten muistan, että tämä oli kovaa valuuttaa, silloin koulun pihalla puhuttiin tästä kyllä sitten. Mutsi kertoi, kun nukuttivat minua vaunuissa, kun Chernobyl räjähti. Synnyin vajaa 2 viikkoa ennen Big Accident. Hanskapaska on ollut. Onko se sattuma? I don't think so. Se hanskapaska on ollut siellä Chernobylin terroristi numero 1 kyllä. That's not a knife, this is a knife. Se on se, mistä tämä elokuva erityisesti muistetaan kyllä. Se on ihan hyvä kohtaus kyllä. 90 tuli telkkarissa. Joo, mä oon ihan varma, että silloin mä oon nähnyt se. Ja mä oon melkein varma, että nyt oli toinen kerta, kun elämässäni katsoin tämän elokuvan. Oliko se oli tässä myös se kohtaus, kun se ei vitsi, se taitaa olla siinä 2, kun se kävelee siellä. Se joku äijä meinaa hypätä sieltä talon katolta, niin sitten kävelee sinne sitä, vähän niin kuin tappava-aseessa. Oliko se tässä? Nyt menee sekaisin. Joo, en mä nyt sano, että ei se nyt välttämättä kyllä mikään. Paul Hogan Show oli hauska sarja, tuli joskus 70-luvulla. Silloin kaikki muukin oli hauskempaa kuin nykyään. Joo, en tiedä. Mikä susta on paskin elokuva ikinä? No siis en mä nyt puhu, se on vähän off topicki, että nyt puhutaan 86 vuoden elokuvista sitten, sori. Puhutaan joskus paskoista filmeistä. Ihan vitun tyhmää, kun leikataan kohtauksia pois uusissa julkaisuissa. Niin on, siis okei. Jos se on niin iso asia, niin minkä vitun takia ne vittupäät ei, miksi ne voi tehdä sitä sillä lailla, että niin kun, okei, me pistetään niin kun edes sillä, että se on katseltavissa, niin kun, että katselen niin kun, tiedätkö, semmoisena versiona, mikä soveltuu nykyaikaan, tai katso alkuperäinen versio. Niin kun, mä en voi sieltä, sit vittu en ikin. Ihan mikä tahansa elokuva tulee, vaikka Commando tulee ja sitten se, me poistettiin tää you fucking faggot lause siitä. Ei siinä kyllä niin sanota, mutta niin me poistettiin tää kirosana, koska se ei tiedätkö, sovi nykyaikaiseen normistoon, niin en vittu osta. Go fuck yourself. En todellakaan osta. Ootko nähnyt Neil Breenin? Kyllä olen nähnyt. Sittenhän tuli Crocodile Dundee 2. Onkohan mä näin? Eikö se ole siinä Los Angelesissa sitten? Ei, kun se oli siinä 3, kun se menee Hollywoodiin. Eikö niin?
Joo, mulla on selvästikin kyllä niin kuin Crocodile Dundeen mentävä perärööri aukko sitten kyllä. 268 ihmistä katselee. Olkaa tervehdittyjä kaikille. Hyvää alkuiltaa täältä Suomesta, Tampereelta sitten jo. Painakaa tykkää tällä lähetyksellä. Jos se on joku semmonen, joka ei vielä tilannut kanavaa, niin tilaa se kanava sitten, niin pääset chattaamaan tohon. Ja jos haluat äänestää superchatilla tonne top-listalle, niin omaa suosikkiasi, niin siitä vaan sitten joo. Sinne pääsee tosiaan superchatilla äänestämällä sitten jo. 86 top-lista sitten jo. Mikä on paskin 86-leffa vai saammeko sen tietää viimeisessä jaksossa? Samaan aikaan Videospace, samalla Videospace-kanavalla, Videospace-aika. Mikähän, siis hei, come on dudes, että niin kuin, en mä oon nähnyt kaikkia 86 vuoden elokuvia, eikä mulla nyt ole mitään sellaista niin kuin listaa kaikista, mitä mä oon nähnyt, että mä niistä voisin valikoida sen niin kuin tosi paskan elokuva. Mitähän mä nyt äänestäisin sitten? Mitäs tuolla lukee, mutta mitä pelejä pelattaisiin? Miksi se lukee tuolla listalla sitten? Onko tässä joku yllättäen mun järjestelmässä on joku bugi taas. Kyllä se Dundee on transulla tai ilman. No joo, ei se nyt itse elokuvan niinku, varmasti niinku juoneen vaikuta mitään, mutta se on, tämä mun mielestä periaatteet pitää, että niinku, missään olosuhteissa elokuvia ei voi leikata, tiedätkö? Niinku, ei kukaan. Okei, entäs jos mä menen tonne vaikka, sanotaan näin, että okei, hei, mä menen tonne tarkastamolle töihin tai jotain, niin mä en oikeastaan tykkää tämmöisestä LGBTQ-hommista, niin mä leikkaan nämä kaikki pois, koska tämä ei miellytä meikäläisen tämmöistä mieltymystä. Niin, että kuka silloin on oikeassa? Okei, mä lupaan sanoa sitten, että mikä on paskin näistä sitten. Mutta joo, ehkä me mennään tästä Crocodile Dundeesta sitten ehkä eteenpäin sitten seuraavaan elokuvaan sitten, joka on semmonen elokuva kuin... Mikäs mulla oli tässä seuraavaksi? Niin, kyllä. Itse asiassa hetkinen, okei. Tää piti kans aikaisemmin olla. Ottakaas vähän, mä haen sen tästä hyllystä, koska se ei meikäläisen hyllyssä nyt ollut, tai tuossa mun laatikossa ollut tohon, niin haetaan sen täältä sitten. Jees, sieltähän se löytyy. Kyllä, Vinegar Syndromen 4K Ultra... Ai, te ootte vielä mun mukana siellä. No niin, hei. Hyvä juttu. Moro vaan. Hyvä Margot. Margotti kyllä hoitaa kuvauksen kuin ammattilainen. Jo. Semmonen elokuva kuin Howling 2. Howling 2, kyllä. Elikkä Philippe Moran jatko-osa Joe Danten elokuvalle Howling, joka on siis jonkinlainen seminaalinen 80-luvun klassikko sitten sekin kyllä. 80, oliko se tasan 80 kyllä. Mutta tää on tosiaan 86 vuodelta, että 6 vuotta kesti, että ne hoksas tehdä jatko-osan, ja tosiaan Joe Dantella ei ole mitään tekemästä tämän elokuvan kanssa. Mutta tämä on niinku ihan vitun crazy elokuva siis. Reb Brown, kaikista maailman ihmistä, Reb Brown näyttelee tässä miestä, joka menee sitten tutkimaan, kun hänen siskonsa on sitten kadonnut johonkin. Oliko se siellä jossain Transilvaaniassa tai joku semmoinen Itä-Euroopan maa. Tähän itse asiassa oli oikeasti kuvattu siellä jossain Puolassa vai missä. Joku tämmöinen Bulgaria tai jotain sellainen, mikä oli siis rautaesiripun takana vielä siihen aikaan sitten jo. No sitten Christopher Lee, kyllä, itse Christopher Lee esittämän hahmo, siis tämmönen ihmissusien metsästäjä sitten lähtee heidän mukaansa sitten tämän Reb Brownin sitten sen naisystävä ja sitten tämä Christopher Lee niin lähtee sinne selvittämään tätä kyseistä mysteeriä siellä sitten. Tässä on punk-rockia ja tässä on gore-tehosteita, tässä on Sybil Dunning jumalauta, niin kuin siis parhaat lopputekstit ikinä, niin on tässä. Sybil Dunning näyttelee siis tätä ihmissusien, jotain niin kuin,
ihmissusien mestaria sitten, ja sillä on tämmöinen koko klaani ihmissusia siellä. Kyllähän siinä sitten lopussa mennään ammuskelemaan, ja Reb Browni pääsee ampumaan lonkalta sitten haulikolla ihmissusia paskaksi ja huutaan tietysti. Ai, tästä ei kyllä. Paljon viihde parane kyllä, niin kuin, ei sitten missään suhteessa kyllä. Joo, siis tää on siis sekopäinen elokuva ja mun täytyy sanoa, okei, nyt saatte tulla niinku ruudun läpi, jos osaatte, niin tulkaa sieltä, come on, ruudun läpi tänne vetää mua turpaan, mutta mun mielestä tää on parempi kuin alkuperäinen elokuva. Okei, se on hyvä filmi, mutta mielestäni ehkä inasen verran yliarvostettu elokuva. Tää on paljon hauskempi, paljon mielikuvituksetkaampi ja ehdottomasti niin kuin paljon balls to the walls crazyppi kyllä tämä. Ja Reb Brown, Christopher Lee, Sybil Dunning, jumalauta vetää tissit esiin 15 kertaa siinä lopputeksteissä saakeli. Ja ne ei ole mikään ihan mikä tahansa tissit, vaan ne on kunnon Sybil Dunningin kannut, saatana. Tää kannattaa kyllä ehdottomasti katsoa. Tätähän ei ikinä julkaistu Suomessa missään muodossa. Ei ole edes DVDtä kyllä. Että tässä on mulla tää Vinegar Syndromen 4K Ultra HD sitten löytyy siitä, mikä on varmasti paras versio, mitä tästä löytyy tällä hetkellä kyllä. Ihan sikahienot kansitaiteet kyllä ja myöskin niin kun, täällä on kaikkea, mitä booklettia ja kaikkea sisällä ja joo, että DVD, Blu-ray löytyy tässä kanssa. Suosittelen ihan ehdottomasti ja Meitsi-poitsi roiskasee tälle filmille kyllä täydet 4 tähteä, että ei tästä mihinkään pääse kyllä. Ja siis varsinkin tuleva, kun Halloween tulee tuossa sitten taas, niin tää on ehdottomasti se on semmoinen party film kyllä, niin kuin pistää pyöriin siihen, että siinä, jos siellä on niin kuin tämmöisiä Goryhound-henkisiä tyyppejä, niin aivan taatusti tästä on paljon iloa kyllä pitkäksi aikaa kaikille, eli Halloween kekkeri-miehille ja naisille sitten kyllä. Mitäs mun piti sanoa vielä tästä, niin toi. Niin, ei tästä pitänyt sanoa enää mitään, vaan siitä, että Halloweenin aikaan, niin mä luulen, mä teen vielä yhden 86 lähetyksen ennen sitä. Mulla menee aika paljon iso lista hyviä leffoja. Ja sitten Halloweenin aikaan tulee kauhuun keskittyvä lista sitten hyvistä leffoista kyllä joo. Joo, Pieran ehdottomasti kannattaa katsoa kyllä. Ja Stirba Werewolf Queen on kyllä joo. Ja tosiaan niin se taisi olla Tsekeissä, missä tämä on kuvattu. Tässä oli paljon hauskoja tarinoita extralla siitä, kun ne mei kuvaan sitä sinne Tsekkeihin. Ja oli sillä että siinä on tullut joku semmoinen, tiedätkö, tosi tiukanoloinen poliisi sinne, että mitä vittua täällä tapahtui, koska siellä oli kielletty oikeasti niin kuin nuorison kokoontuminen niin kuin tiettyyn kellonajan jälkeen. Niin kuin, ja ne kuvasi yöllä sitä niin kuin bilekohtausta. Niin, jaha, mitä täällä tapahtuu? Ja sitten se oli, joku tulkki oli selittänyt, että okei, nämä tyypit, ne on kato amerikkalaisia elokuvan tekijöitä. Jaha, mistä tämä elokuva kertoo? Ja sitten se oli selittänyt, että it's about werewolves. Ja sitten se tulkki oli tai muistuttanut tällä. Ja sitten se oli, ha? Ja sitten, ei, tää on typerintä, mitä mä ikinä kuullut. Okei, puolen tunnin päästä kaikki pois. Joo. Tää kannattaa katsoa kyllä. Tää on ehdottomasti hauska elokuva kyllä. Että niinku, suosittelen kyllä ihan ehdottomasti kaikille roska-elokuvien ystäville erityisesti. Joo. Yes. Stirba, The Werewolf Queen. Ja mä kyllä ihmettelen, minkä takia. Siis Howling 3 ja Howling 4 julkaistiin Suomessa. Minkä takia? Mihin jäi Howling 2? Vähän sama juttu kuin toisessa tässä lähetyksen toisessa elokuvassa, eli Crittersissäkin. Critters 1 julkaistiin Suomessa, Critters 2 ei julkaistu Suomessa, Critters 3 julkaistiin Suomessa ja 4 julkaistiin Suomessa, joten ei niinku, en tajua. Okei, tää on kyllä varmasti, tää Howling 2 on kyllä sen verran raaka elokuva, että sitä olisi varmaan jouduttu leikkaa sitten Suomessa, mutta kyllähän sitä todellakin Howling 1 ja todellakin 2 tai 3 ja 4 kyllä osattiin leikata, että ei sitäkään oikein voi pitää perusteena sille, että Howling ei Suomessa niin kuin saanut sitten minkäännäköistä elokuvateatteri- tai video ensi-iltaa sitten kyllä.
Paskahanskan mielestä se on parempi kuin Hovling 1. Joo, mä oon samaa mieltä. Siis en mä nyt yritä paskantaa Joe Danten tai Hovlingin päälle mitenkään, eikä se, Hovling on ihan hyvä elokuva. Mutta se on mun mielestä vähän yliarvostettu elokuva. Mitä? Että niin kun, oliko se Rick Bakerin efekti? Taisi olla, vai Rob Botinin efektit? Kai se oli Rick Bakerin efektit siinä sitten. Ei vitsi, nyt mä unon. Oliko se niitä Rick Bakerin piti mennä tekemään Hovling 1 ne efektit, mutta se sitten ei mennytkään, kun se oli sopinut John Landiksen kanssa, että hän tulee tekemään American Werewolfia. Ja sitten Robotin tuli tekemään niitä efektejä. No joo, kuitenkin siinä on hyvät efektit, mutta niinku, ehkä vähän sellainen hidassoutunen elokuva. Vähän totinen turvensoittaja sekin ehkä vähän kyllä. No niin, hyvä. Paskahanska on samaa mieltä, että eka Howling on nimenomaan yliarvostettu. Jää kyllä esim. American Werewolf 6-0 kyllä. Ei se huono. Mä en missään nimessä sano, että se olisi huono elokuva kyllä. En todellakaan. No way, man. Kasu pahoitti mielensä. Voi. No kaikki ei voi olla samaa mieltä kyllä leffoista sitten kyllä. Vai jos tähän viittasit, vai viittasitko tohon Crocodile Dundee juttuun sitten kyllä. Joo. Hei, nyt mä taidan mennä kuselle. 86 kuselle. Kuselle taas. Mä menen kusemaan. Uudestaan. Mä menen kusemaan. Kuuselle. En mene paskalle enkä Yrjölle. Vaan kuuselle. Eikö miten se meni? Kuuselle mä menen, en paskalle, en Yrjölle, enkä runkulle. Kuuselle mä menen, kuuselle mä menen, vain kuuselle. En paskanna enkä runkaile. Kuuselle mä menen, kuuselta mä tuun. Kohta menen taas kuselle ja sitten puhun lisää 86-filmeistä. Kuuselle. Hei Margot, täällä. Oi, Samperin Markot, perhana. Noniin. Kamera ei lähde. Valitettavasti tässä on jalkoja tässä mun kamerassa. Se voisi sitten kävellä pihalle. Voi vittu, nyt tipahti tuohon näppäimistöön. Voi vittu. Joo, Markot tuudittu aina kusilauluun kyllä. Otetaan lisää viskiä. No ei siellä kyllä, ei ole tullut superchattia, mutta ei se mitään, voin mä ilmankin ottaa. Nyt meidän on hyvää viskiä kyllä taas tän. No joo. Sitten katselin tämän nuorisoelokuvan ja tääkin taisi olla ihan ehkä ensimmäisiä kertoja tässä Eli John Hughesin elokuva vuodelta 1986 ja sai ensi-iltansa 4.7. heinäkuussa siis 86 sitten Amerikassa ja meillä sitten vähän alkusyksystä muistaakseni. Tässä elokuvassa sitten tämä Matthew Broderick näyttää tämmöistä sälliä nimeltä Ferris Bueller.
joka sitten haluaa lintsata koulusta sitten, ja sitten kun se lintsaa koulusta, niin sitten se houkuttelee myös muut kaverinsa sitten lintsaamaan, ja sitten hänen oikeastaan päämääränsä pitää vaan niin kuin todella hauska päivä kyllä. John Hughes teki ihan loistavan sen Breakfast Clubin edellisenä vuonna, ja tää on, ja myös toi Weird Science, joo. Mutta tää ei mun mielestä ole läheskään niin hyvä, että tää on jotenkin, mä en oikein tajua, että onko se nyt jotenkin vittuuntunut sitten ottaa John Hughes siitä, että se taas joutuu tekemään tämän tyylistä elokuvaa, ja sitten tehnyt tästä niinku todella ärsyttävää hahmoa, tää on ihan vittun kusipäätä. Mä oon tosiaan nimennyt tämän Videospace-arvostelun tuossa, että Kusipää Ferriksen vapaa päivä, kyllä, joo. Ja tämä elokuva vielä, mikä pahinta, tuntuu olevan ihan ilman mitään kritiikkiä tämän Ferris Buellerin puolelta. Se on niinku hyvä jätkä, ja se rehtori esimerkiksi, jota näyttelee toi Jeffrey Jones sitten, joka tulee toisessa filmissä sitten tässä tänä iltana vielä sitten puheenaiheeksi, niin se rehtori on niinku esitetty tosi kusipäänä, vaikka se vaan yrittää niinku saada niinku koulun toimiin kyllä joo, mutta tämä Ferris, tämä on niinku tämmöinen todella narsistinen ja tämmöinen todella itsekäs mulkku tämä Ferris Bueller. Sitä ei niinku kiinnosta mikään muu kuin oma hedonisminsa sitten tämä hienot autot ja sitten tämä, että se saa läkätä ja saa muutkin vielä niinku pulaan sitten sen takia, kun se on semmoinen släkkeri kyllä, joo. Todella epäpidettävä äijä, mutta mä veikkaan, että tämä saattaa olla John Hughes ihan tarkoituksenmukaista, että hän on halunnut vaan tehdä, että tehdään tämmöinen elokuva sitten tämmöisestä mulkusta sitten kyllä. Mä en ainakaan tykännyt tästä äijästä kyllä yhtään, eikä tää ollut mun mielestä läheskään niin hyvä kuin... Siis sinänsä tää on niinku ihan hyvää kasarimeininki tässä, mutta niinku tää ei läheskään niinku yllä niinku mitenkään edes sinne päin niinku sfääreihin, mitä toi Breakfast Club kyllä mun mielestä. Mutta musta tuntuu, että tää on niinku tahalteen tehty niinku, siis semmutteeksi, että niinku, haluttu niinku tehdäänpä se elokuva kusipäästä. Mä luulen näin. Mutta en voi tietää tätä. Mä annan tälle filmille kyllä niinku, 2 tähteä. Olikohan mä aikaisemmin edes nähnyt? Mä veikkaan, että mä en ole aikaisemmin nähnyt tätä. Tai siis voi olla, että mä en ole katsonut edes kokonaan tätä, kun mua on ruvennut ärsyttää sitten. Mutta nyt ei kyllä tule voittoa John Hughesille tällä kertaa kyllä tästä suorituksesta kyllä. Mä tiedän, että tämä on klassikkoelokuva. Monet varmaan tykkää tästä tosi paljon. Mutta tääkin on varmaan näitä osastoa labyrintti sitten, että varmaankin olisi ollut hyvä, jos tämän olisi nähnyt Killinen tosi monta kertaa ja ollut sitä, että jes, tää on kyllä kova jätkä tää Ferris. Että ei, kun olisiko ollut tommosia kavereita kyllä, että tää on niin sikakova tää Ferris sitten. Ei saatana, ei pysty, ei kykene. Kertokaa teidän mielipiteen, että onko tää teidän mielestä niinku klassikko, superhyvä leffa kyllä tää Ferris Bueller Day Off. Tässä ei ollut Molly Ringwald. Tässä näyttelee semmonen muija kuin Jennifer Grey ja sitten Mia Sara sitten. Nämä ei ole mitenkään tuttuja mulle kyllä nämä neidät sitten kyllä. Joo, siinä oli hyvä. Joo, hyvä. Hei, Robert A. Niro mainitsee tuon Yellown biisi. Se oli ihan hyvä biisi sen lopputekstissä kyllä. Harmi, että se ei soinut siinä elokuvan aikana muistaakseni. Joo, Vauhdilla Chicagoon on John Hughesin elokuva. Mielestäni se on hänen paras elokuvansa kyllä. Paskahanska sanota kans vähän sarjassamme yliarvostetut elokuvat. En digannut, joo. No siis todellakin taas paljon parempi elokuva, jos silloin olisin joskus kattonut tai olisin saanut samalla pillua, niin joo, ihan 5/5 filmi kyllä. Nee, mutta 2 tähteä tälle nyt saa riittää kyllä ihan taatusti. Joo, siis Archie Bunker, mä oon ihan samaa mieltä, että toi pitää nähdä 16-vuotiaana kasarilla. Joo, ei, siis mä ihan täysin ymmärrän tämän mielipiteen ja siis tämän argumentin kyllä. Niin sitä mä vähän niin kuin yritän tässä sanoa, että tämä ja Labyrintti on niitä, mikä olisi pitänyt nähdä silloin. Että tässä on varmaan munkin listalla monta semmoista leffaa,
mikä ei välttämättä ehkä olisi niin kuin sillain korkealla, mutta kun ne on ne killinä nähnyt, niin kuin ne on ihan niin kuin omaa luokkaansa sitten. Niin. Tämä on semmoinen sateisen sunnuntai-iltapäivän tuntunen leffa. Niin. Ferris puolesta on semmoinen hallusinaatioteoria. Ai mikä? Jaa, että se on niin kuin, meneekö se teoria niin, että se on niin kuin kuumehouretta vai? Ei. Well, I ain't buying that shit, man. Yksi klassikko kans, mikä ei avaudu mulle millään, on Disneyn Tron. Vittu se on tosi. No joo, ei siis. Sanotaan näin, että Tronissa ehkä niin kuin on parempaa niin kuin se, mitä se edustaa niin sanotusti niin kuin elokuvatekniikan saralla sitten. Ei varsinaisesti itse tarina, mutta se toteutus ja siis se, minkälaisia niin kuin, kuinka niin kuin visionäärinen se toteutus on siinä. Mitä ne on niin kuin miettinyt ja kuinka se toimii. Ne on kaikki joutunut keksiä niin kuin ihan tyhjästä ne kaikki ne jutut. Mutta joo, itse elokuva ja kummonen. Tron Legacy on mun mielestä huomattavasti parempi elokuva kyllä. Odotan innolla 87 vuoden leffalähetystä, silloin tuli paljon hyviä. Oi, kyllä. Teoria, että Ferris Bueller-leffan tapahtunut vain Cameronin James Cameronin päässä. Vai pitäisi siis sanoa George Cameronin päässä? Otetaan vähän. Jep. Mutta oliko se tuossa top-listalla toi? Joo, kyllä se on itse asiassa top-listalla. Onko se ne sitten 6. parhaimpana sitten on katsojat äänestäneet. Kyllä se on varmaan niin kuin, jokut siitä tykkää tosi paljon sitten. Tron oli varmaan hyvä, jos siihen aikana joku 10-vuotias tietokoneesta innostunut nörtti. Cameron on se masennuslääkkeitä nappaileva Ferrisen. Ahaa, joo. Okei, mä en muistanut tätä hahmon nimeä, mutta joo. Ei vitsi, no okei, nyt haetaan vähän kaukaa kyllä noita teorioita. Mä rupesin oikein miettimään, no joo, tavallaan tässä keksii tommosen kaveri, joka on tommonen siisti äijä, mikä pystyy tekemään, ja millä käy koko ajan helvetin hyvä säkä niin kuin näissä jutuissa, ja kaikki ne tyhmät suunnitelmat onnistuu. Niin, joo, mutta toisaalta taas niin täytyy ottaa huomioon, että tämä nyt ei varmaan ole niin kuin elokuva, joka kertoo realismista sitten, vai onko? Ehkä se on sitten niin kuin tämän niin kuin masennuslääkkeitä popsivan kaverin realismia se, että se koittaa jotain väriä keksiä omaan elämään. No, okay, joo. Täytyy ehkä katsoa, vaihdetaan vapaalle Ferris sitten tolla silmällä sitten. Joo, mielenkiintoinen. Luulen, että kun puhuttiin Cameron Diazista. Martti Ahtisaari hallusi noin Ferrisin seikkailuteoria. Joo, okei. Okay. Noniin, ei mitään, kuulkaas kundit ja gimmat. Mennään eteenpäin sitten Ferris Buellerin, Kusipää Ferriksen vapaapäivä. Joo, itse asiassa nyt rupesin miettimään kyllä koko tota juttua, että god damn, hot dang boy, voisiko se olla tosiaan näin sitten? Joo. Sitten seuraava elokuva on tämmönen kuin No Mercy. Tää oli ihan ensimmäinen kerta, kun katselin tämän kyseisen elokuvan sitten. On ollut pitkään kyllä tää Showtimein VHS-hyllyssä sitten ja Ei armoa nimellä julkaistiin suoraan video. En tiedä oliko tää elokuvissa Suomessa sitten, mutta tosiaan Jenkeissä se sai sitten ensi-iltansa 19. joulukuuta. Nyt mentiin vähän jo ajassa eteenpäin, mutta ei tää nyt niin nuukaa ole, että nyt satui vaan katsomaan tämän, koska tää on pitkään kyllä kiinnostanut meikäläistä kyllä tää filmi katsella. Ja ihan hyvä, että nyt katsoin. Tän on ohjaa semmonen joku Richard Pierce, ja tässä Richard Gere,
joka ei koskaan piereskele, niin näyttelee semmoista poliisia, jonka partneri sitten tapetaan ja sitten se lähtee tämän rikollisliigan perään sitten New Orleansiin siinä sitten ja tämä Kim Basingerin esittämä daami on sitten vähän niin kuin puoliksi väkipakolla sitten pestattu tänne rikollisliigaan sitten, niin. Sitten totta kai Richard Gere vähän niin kuin rakastuu sitten tähän kyseisen naiseen ja tämä nainenkin myös sitten vähän Richard Gereen, koska tämä mies ei koskaan piereskele, niin se on jo hyvä suhteen aloittamisperuste siinä sitten. Jero M. Grappe, jolla on aina Grappe, niin se näyttelee sitten tässä pahista, joka on tämmöisen tai niin kuin ranskalaistyylisen, niin kuin, koska se on New Orleans, niin se on paljon sitä ranskalaisväestöä, niin Jero M. Grappe on tämmöinen, olisiko se ranskalainen mafia, niin tämmöinen ihmiskauppaa harrastava mafia, niin sen johtaja siellä sitten, ja heillä on tämmöisiä tukikohtia täällä, tai tämmöisiä kaiken näköisiä piilopirttejä, varastoja sitten siellä rämeellä sitten. Jero M. Grappe on tämän tiimin tai jengin sitten johtaja, joka haluaa ehdottomasti sitten tämän naisen sitten takaisin itselleen sitten siinä. Alkaa takaa jo rämeiden halkia sitten semmoinen vähän niin kuin westernia muistuttava loppuvälien selvittely siellä jossain autiossa kadun pätkällä sitten siellä New Orleansissa. Mutta täytyy teille sanoa, että mä tykkään aina, kun filmi sijoittuu New Orleansiin. Ja mun mielestä tää oli aika hyvä filmi kyllä siihen nähden, että miksi mä oon ikinä nähnyt tätä aikaisemmin. Tää oli tyylikkäästi kuvattu elokuva, tyylikästä actionia kyllä, ja Richard Gere ei piereskellyt kertaakaan, niin Richard Gere oli niin kuin, todella kovaotteinen kyttä tässä, ja tosiaan oli hyvät ampumakohtaukset siinä, jo ihan väkivaltainenkin oli, ei tätä varmaan leikattu ollut kyllä mun mielestä kyllä. Mutta ei tänne mikään true romance sentään ollut. Niin. Ja Kim Basinger on aina niin kuin top notch kinkku kyllä, se ei siitä mihinkään päälle. Ja mun mielestä näillä Richard Gerellä ja Kim Basinger on tosi kivaa kemiaa tässä kyllä, että I like it very much, joo. Ja varmasti tykkäisin vielä enemmän, kyllä tää tykkäsin siinä enemmän vielä, jos tämän näkisin jostain Blu-raylta tai 4K:lta. Kyllä mä luulen, että mä kyllä varmaan hommaan sen sitten, jos tämmönen julkaisu tulee vastaan sitten. Varmasti tuun katsoa uudestaan. Niin. Mä annan tälle leffalle sitten kokonaista 3,5 tähteä sitten. Että varmasti tulisi siis 4 tähteäkin sitten, jos olisi paremmalla kuvanlaadulla sitten. Että tää VHS nyt on vähän, on siinä omaa ajanpatinaansa ja nostalgiaa, mutta ehkä tämmöisen elokuva kuitenkin tyylikkäästi visuaalinen elokuva ehkä ansaitsisi enemmänkin sitten näitä arvosanoja sieltä sitten. Jep! Ootteko te nähnyt No Mercyä? Mä voin suositella kyllä teille kaikille. Ja hei! J-Lavit Randomness heitti 2 € whisky in a jarro ja sitten Elisa Petroniakin sieltä sydäntä vaan, niin sieltä tulee takaisin sydäntä ja viskiä pistetään suoraan suusta sisään sitten jo. At Close Range äänestää Retribution sieltä. Oi jumalauta. At Close Range. Tiedättekö, mun piti tässä jaksossa käsitellä At Close Range, mutta arvakkaa mitä tapahtuu. Se 4K, minkä mä kattelin tuossa vuosi sitten, kun se tuli Vinekaadelta, mä en saa sitä toimiin tuolla mun soittimella. Ei, se ei enää suostu pelaan sieltä. Siis mä en tiedä, että levyssä ei mitään vika. Toi vitun soitin on niin paskaksi mennyt jo. Mutta don't worry guys, olen tilannut uuden, nyt ihan oikeasti sain tämän aikaiseksi, niin on viime viikolla tilannut jo uuden varaosan, siis uuden aseman siinä sitten, niin oletan, että tämä merkittävästi parantaa tätä tilannetta sitten kyllä ja pääsen katsomaan. Jos ei se paranna tilannetta, niin sitten on pakko ostaa uusi soitin saakka. J-Lavit Randomness Highlander. Who wants to live forever? Muista aina käyttää näitä heittomerkkejä siinä, niin se menee automaattisesti listalle. Mutta nyt mä pistän tämän 2 € siitä sitten manuaalisesti. Ja Highlander menee 2. siinä sitten Crittersin edelle. Aliens, Highlander ja Critters on se top 3 siitä sitten jo.
Joo, puhutaan sitten seuraavassa. Toivottavasti mä saan seuraavaan lähetykseen toi At Close Rangein sitten. Se on ihan sika hyvä kyllä, joo. Stand By Me, sitä mulla ei kans ole ollenkaan. Se täytyy kans ottaa varmaan seuraavaan Jere Kankkunen on Jero M. Krapp. Joo. Jere Kankkunen. Meen Ville kattoon Reginaan A Star is Born. A Porn Star. En ole muuten onko mä nähnyt A Star is Bornia? I don't know. Olihan sitä... Ai niin joo, muuten joo. Ferris Buellerissa oli Charlie Sheen on pienessä roolissa kyllä. Joo, se on se joku äijä siellä rehtorin kanslian edessä ja se alkoi iskeen sitä sen siskoa muistaakseni, joo. Joo, siellä Evil Voretekin oli ekaa kertaa kattonut sen. Joo, en mä siis väitä, että tämä mikään paras filmi ole, mutta siis joo, ihan hyvä action-filmi kyllä, joo. Vanska on selvinnyt flunssasta. Kyllä se kannattaa jos meinataan ei armoa, niin kyllä se mun mielestä kannattaa ihan hommata kyllä. Ei se mun mielestä huono ollenkaan. Sean Penny on paras, kyllä. Penny Esko. Nyt otetaan 3 huikkaa ainakin viskiä. No, otetaan. Oh. Siis toi soitin toimii, mutta joitain levyjä se ei enää toista ollenkaan. Esimerkiksi kun erästä toista huippuelokuvaa, semmoista elokuvaa, joka on muun muassa Raulin ja Japen suosikkielokuva, niin oli jo vähän hädissään, että eikö tämä nyt toimi. Mutta kyllä Howard the Duck sitten lähti pyöriin sitten 6. kerran jälkeen, kun se otti sisään ja ulos sieltä. Sitten se alkoi pyöriä ja mä olin sitä Mutta ainakin 20 kertaa on vetänyt At Close Rangea sisään ja ulos. In and out, mutta ei se ei kyllä herää enää se vidimi kyllä. Todellakin Howard the Duck puuttuu listalta, mutta ei puutu enää, koska Vänskä Ted Duck laittoi sille 5 € ja sitten se on listalla. Ja tulee kyllä käsittelyyn tässä jaksossa sitten Howard the Duck. Onko siellä erikseen Critters ja Critter? Oho, kato, se on Critters ja Critter. Katos joo, pistetään sitten Crittersille. Mä olettaisin, että sama, niin onkin jo. Eli Crittersi menee näin ollen sitten ihan huipulle, koska yhdisteltiin Critters ja The Critter, niin Critters on nyt 21, se on siellä ihan suverenisti johdolla kyllä. Ja sitten jos toi 100 tulee tuossa täyteen, niin otetaan sitten leffaralli sitten. Mutta muistakaa se, että lopussa on supervaikea kuviin perustuva 86 vuoden elokuva Tietovisa, joten sitä ei kannata missata sitten. Kyllä tämä on suora lähetys sieltä, Pekka Rintala kyselee sieltä sitten. Harvoin ne on nauhoituksia. Mistä tilasit Howard the Duck? Mun mielestä mä tilasin olisiko CD-onilta? Mun mielestä mulla on ihan skandi toi. Ei kun ei ollut, kun siinä ei suomenkielistä. Mistähän helvetistä mä tilasin Howard the Duckin? Olisiko se ollut WoW HD:ltä? No, kuitenkin. Kyllä Howard the Duck on 86. Et sä nyt voi mennä Richard Baben mitään Star is Bornia kattoon, kun sun täytyy katsella loppuhuipennus, missä keskustelemme Howard the Duck-elokuvasta.
Laserdiskillä mun mielestä on hyvin harvoin on extroja kyllä. Yes, Dodi, mennään eteenpäin sitten No Mercystä sitten seuraava elokuva, eli se on sitten semmonen toinen Kim Basinger elokuva kuin 9.5 Weeks. Tämmönen tosiaan otas nyt, toi Adriane Lynen ohjaama elokuva sitten. Tämä on varmaan brittiläinen elokuva alun perin, mutta Jenkeissä se sai sitten 19. päivä joulukuuta ensi iltaansa. Ja tämähän on niinku semmoinen, jälleen kerran tämmöinen seminaalinen klassikko, tämmöinen eroottinen elokuva, ehkä osittain jopa vähän tämmöinen SM-henkinen elokuva, siis tämmönen nainen, sinkkunainen, vetävä daami, Kim Basingeri sitten työskentelee, oliko se joku muotifirma ja tällä, ja sitten sinne saapuu tämmönen todella, tai siis jossain kirpputorilla sitten tulee vastaan tämä Mickey Rourke esittämä tämmönen hurjapää sälli sitten, joka hurmaa ihan täysin sitten tämän Kim Basingerin. Ja siitähän alkaa sitten tämä 9,5 viikkoa kestävä todella tulikuuma romanssi sitten, ja tässä elokuvassa on mun mielestä niin kuin parasta tämä ihan ehdottomasti Mickey Rourke kyllä, siis vaikka totta kai Kim Basingeri, heillä on jälleen kerran kemiaa keskenään tässä ja Kim Basinger on vittu kumma, mutta Mickey Rourke, siis Mickey Rourke mun mielestä parhaimmillaan, se on tosi tämmöinen enigmaattinen äijä, siis niin kuin ihan älyttömän karismaattinen, niin voisin kyllä helposti kuvitella Kim Basingerin tasoinen daami sitten niin kuin heti rakastuu kyllä tähän äijään. Mutta siis se on, niin kuin, se on äijä, millä on, niin kuin, tuntuu olevan tosi paljon ongelmia kyllä kanssa. Siis, niin kuin, että, ja siis sitä ei oikein ikinä avata, että niin kuin, onko se oikeasti vai onko se oikeasti päässä vika vai onko se oikeasti vähän tämmöinen vaan tosi eksentrinen mies siinä sitten. Sitä ei tämä elokuva ei selitä. Mutta ei se ole välttämättä edes niin kuin tämän tarkoituskaan kyllä mun mielestä. Ja tämä on tosi tyylikkäästi kuvattu elokuva. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen, tiedätte tätä aikaa, kun Musiik-TV on kohtalaisen uusi juttu vielä, niin tämä on vähän tämmöinen MTV-tyylitelty. En puhunut MTV2-kanavasta, vaan Suomesta, vaan Musiik-TV, siis tämä musiikkivideomaisia montaaseja on tässä kyllä jo. Joo, mutta ei tämä nyt välttämättä semmoinen elokuva ole ehkä, minkä mä nyt jaksaisin ehkä uudestaan enää katsella kyllä, että tää oli ihan kiva katsoa yhden kerran, mutta eiköhän tämä yksi kerta riitä tästä elokuvasta, että mä annan tälle 3 tähteä ja Howard the Duck 120 nyt sitten tiukkaa listan kärkeen. Howard the Duck menee kärkeen suvereenisti, koska Howard the Duck on the best duck in the fucking world, man! Yeah! Ui. Joo, tää oli siltä ajalta tosiaan. Mickey Rourke on kyllä kummallinen sälli, että tavallaan sillä on niin kuin koko niin kuin Hollywood ollut auki tähän aikaan, mutta siis omilla valinnoillaan ja typerillä jutuillaan, niin kuin, siis mä en tiedä, oliko se huumeäijä tai mikään se, mutta siis se on vaan niin kuin omalla niin kuin tämmöisen tiukkapäisyydellään pilannut niin kuin koko uransa saakeliin, että niin kuin, ja monta kertaa, että mä en niin kuin tajua, siis Wrestlerissä sillä oli mahdollisuus palata, mutta sitten se taas pilasi sen niin kuin tämmöisellä tyhmällä käytöksellä ja siis niin kuin uppiniskaisuudellaan ja näin. Mutta tää on kyllä, sitten tulee seuraavana vuonna, taisi tulla toi Angel Heart, vai, ei kyllä joo, siis olisi 87, niin tää on kyllä sitä aikaa, kun Mickey Rourke on ihan the best kyllä, niin kuin, maalauta, koko maailman edes. Mieti, jos Mickey Rourke olisi valittu James Bondiksi. Ei se kyllä siihen olisi ehkä sopinut, mutta niin, mikähän olisi ollut hyvä rooli Mickey Rourkelle, jos ei se olisi mokannut kaikkia mahdollisuuksia. Vaikkapa Speedissä, Keanu Reeves, Matrixissa. No okei, siis, ehkä se olisi ollut Matrixissa vähän jo vanha sitten, mutta joo. Mutta tosiaan Pasi Taurianen, Howard the Duck, me singahtaa nyt sitten top-listalle kärkeen. 25, Howard the Duck.
Get this planet on the phone. This is duck is not coming home. Join the human race. Howard the Duck. Jape ja Rauli lähetti 20 terkkuja. Jape ja Rauli tykkää siltä filmistä. Barfly, siis ihan mahtava 5/5 elokuva. Mickey Rourke parhaimmillaan. Jumalan kautta, kun päästään puhumaan Barflysta, baarikärpänen. Sitten kyllä otetaan punsit ja parit kyllä sitten, kun puhutaan Barflysta kyllä. Howard the Duck. Jos te ihmettelette, mitä mä laulan, niin se on se lopputekstibiisi. Get this planet on the phone. This duck is not coming home. Join the human race. Howard the Duck. Kyllä nyt otetaan lisää viski. lisää viski. 20 lisää viski. Hei, 7/4, niin sitten jos tulee satku, niin sitten otetaan leffaralli. Niin, katsotaan, kelle tulee vilmi. 260 ihmistä katselee, painakaa tykkää, tilatkaa kanavaa. Kiitos, mä painan teille tykkäystä, kyllä. Katsotaan, onko tullut tämän lähetyksen aikana hirveästi tilaajia. 4 tilaajaa, ainakin nyt on 4 enemmän. Se on mahtavaa. Niitä on jotenkin kummalliset ajat ollut tässä nyt, tämä kesä, että mä en tiedä, johtuuko se siitä, jos julkaisee enemmän videoita, niin se jotenkin kummallisesti niin kuin vähentää niin kuin katsojia ja sitten niin kuin tilaajia. Tai sitten, vai onko se yleensä vaan niin yhteensä kaikilla YouTube-suomalaisilla tai yleensä leffa-aiheesta. Mä en oikein osaa. Tuntuu, että jos tulee 2 tilaajaa ja sitten 1 lähtee. Sitten niin kuin 2 tilaajaa tulee lisää, se 1 lähtee taas. Niin kuin. No joo, mutta se on semmoista välillä. Muista ottaa vettä välillä. No waters. Ei vaan. Kyllä otetaan. On mulla tässä SodaStream. Hyvä vinkki. Howard the Duckin lopputeksti kun rullaa, niin ei voi muuta kuin tapata. Joo, ja siis se on ihan sika hyvä biisi. Thomas Dolby on säveltänyt. No okei. Ei nyt mennä vielä asioiden edelle niin. Howard the fuck. No niin. Seuraavaksi sitten aiheissa eteenpäin. Joo, sitten ihan loistava vilmi. Tämä on ehdottomasti suurin mahdollinen suositus kyllä, niin katsoin pitkästä aikaa. Tämä oli parempi, mitä mä muistelin. Eli tämmönen elokuva kuin Invaders of Mars. From Mars siis. Mulla on tässä tää DVD, jos ihmettelet, että miksi se on tällainen muovitaskussa, niin se on ollut tuolla kansioissa, missä mä säilyttelen elokuvia sitten. Mutta tää tuli joskus killinen vuokrattua vaaravieralta planeetalta ja voi pojat. Ai saakeli, tää oli pelottava kyllä. Tää on siis Tobe Hooperin ohjaama Canon tuotantoyhtiölle sitten tää remake 53 vuoden, jos en väärin muista, klassikosta, jolla on siis sama nimi. Ja tää on lähtökohdiltaan ihan samanlainen, että siis poika näkee yöllä painajaista, vai näkeekö? Se näkee, että UFO laskeutuu sinne heidän talonsa sinne kukkuloiden taakse. Ja sitten aamulla iskä lähtee kattoo, että no mä menen kattoo, että oliko siellä mitään. Ja sitten kun iskä palaa, niin jumalan kautta, se ei olekaan enää sama iskä, vaan sellainen body snatcher iskä. Ja jumalauta, sen jälkeen se houkuttelee, että no niin vittu, mennään äiti kanssa messiin, niin jumalauta mennään kattoon. Tai sitten äitikin menee sinne, jumalauta äitistäkin tulee marssilainen saakeli. Sitten itse toi Nurse Ratched näyttelee rehtorit, joka on myös body snatcheri siellä koulussa. Mutta sitten tämä Karen Blackin näyttelemä tämä terveydenhoitaja sitten lähtee tätä poikaa sitten auttaa, David-niminen poika, ne auttaa sitten, kun siellä tosiaan kukkulan takana on tämä avaruusalus, missä on sitten tämmöisiä marssilaisia, joka on Stan Winstonin suunnitelmassa, että satana isoja satanan pallin, kivesten näköisiä pallinaamoja, se semmoisia ihan sikasiistejä niin kuin, isoja kiveksiä, millä on suu.
järsivä suu siellä sitten kävelee, sitten aivomonsteria, niillä on semmoisia tunneleita siellä, ne on kaivannut niitä tällä. Tää on mun mielestä niin kuin yksi näistä tosi onnistuneista remakeista kyllä, mitä tehtiin 80-luvulla, 50-luvun science fiction elokuvista. Toisia voisi olla Bloppi tietysti, ja Kärpänen, ja tietysti John Carpenterin The Thing, kyllä. Tää menee mun mielestä ihan siihen samaan kaanoniin. Tässä on tosi siistit erikoistehosteet. Ja vaikka tämä on aika lailla samat lähtökohdat tässä kuin tuossa 50-luvun elokuvassa, niin silti tämä onnistuu kyllä mun mielestä niin kuin hyvin päivittää niin kuin 80-luvulla nämä kaikki, varsinkin erikoistehosteet ja sitten nämä tapahtumat, että tämä on mun mielestä ehkä, vaikka se 50-luvun versio on aika hyvä kyllä, se on aika jännittävä sekin kyllä, ja siis semmoinen tai ei klaustrofobinen, mutta siis semmoinen paranoiaa täynnä. Mutta tämä mun mielestä hyvin onnistuu niin kun, pitää sen saman hengen yllä, mutta niin kun, tuomaan sen 80-luvun ja tuo siihen vähän lisää. Siinä on semmoinen NASA-juttu, että niillä on semmoinen raketti, minkä ne on laukaisemassa Marsia. Marsilaiset haluaa estää sen ja ne räjäyttää sen siinä sitten. Ja itse asiassa James Karen näyttelee tässä tämmöistä sotilaskenraalia siinä sitten, joka lähtee marsilaisten tunneliin sitten rohkeasti sitten ammuskelemaan marsilaisia. Mä tykkään aina filmeissä, tiedätkö, niin kun, tämmöisiä ei nykyään enää tehdä, mutta 50-luvulla oli se teema, että tiedätkö, armeija tulee auttamaan. Että yleensä nykyään on aina, että armeija ne on pahiksia, tiedätkö, tai ne ei usko ja ne ei tee mitään, mutta tässä on armeija semmoinen niin viimeinen oljenkorsi sitten, ja sitten ne aseilla tulee, singolla ammutaan ja konepistoolilla ammutaan ja kaikkea siistiä kyllä, joo. Ihan sika hyvä. Kannattaa katsoa Stan Winstonin Monsterit kyllä tässä elokuvassa ja mielikuvituksellinen elokuva ja mun mielestä aika piinaava elokuva kyllä, niin mä helposti annan tälle filmille kyllä, niin kuin, kyllä mä annan 4 tähteä, helvetin nostalginen elokuva mulle, eli voisiko tässä olla sellainen efekti sitten käynyt, että kun tää on killinä nähnyt, niin sitten tää tuntuu tosi hyvältä sitten näin aikuisenakin sitten. Meni et tiedä, mutta ainakin mä tykkään tästä tosi paljon. Ja sitten ehdottomasti, mä en tiedä, että tässä on Blu-ray julkaistu, mutta mä en osta sitä, koska mä tiedän, että heti jos mä ostan sen, niin eiköhän sitten joku Toy Robot Video, se uusi labeli, niin julkaisi, että kyllä on tulossa Invaders from Mars 4K. Ja kun se päivä tulee, niin sen minä kyllä ihan taatusti päivitän sitten siihen. Tämä muuten sopisi hyvin tuonne Vinegar-syndromen tohon VSU-sarjaankin kyllä ihan kuin nyrkkipäähän kyllä. Joo. Oi, ihan sika hyvä. Ihan sika hyvä. Ja hei, mitäs siellä Janne S. sanoo siellä? Supersäkkiäisenä 62 kuukautta. Aliens katsottuna ala-aste ikäinen joskus 90-luvun alussa ne painaiset. Vitutti, kun veljen taivaskanan nauhoitus loppui siihen, kun pishoppi lävisetään. Piti about 10 vuotta odottaa näkee loppu. Aliens. Tulossa tänään, kun varmaan jokut varmaan tuosta kansikuvasta voisi päätellä kyllä sitten jo. Vuoden 86 kotimaisia alkoi Baby Love, Hirtettyjen ketsymässä Ursula, Valkoinen kääpiö, Kill City, VY vihdoinkin yhdessä. Okei, mä en oikeasti ikinä kuullutkaan noista elokuvista. Mutta sen minä olen kuullut, että Pekka ja Pätkä poliisina ja sitten Uuno muuttaa maalle on tehty. Ja niistä me voitaisiin varmaan seuraavassa lähetyksessä puhua sitten. Mä aina haluan, että siinä on Spede ja sitten toi Visa Mäkinen on vastakkain samassa. Katsotaan, kummalla on parempi filmi tällä kertaa. Mitäs viime vuonna oli Uuno armeijan leivissä ja sitten oli toi Pekka ja Pätkä tuplajätti. No, okei, tää valinta oli vähän niin kuin, tiedätkö, että okei, kumman syöt? Tässä on tätä ripulipaskaa ja sitten tässä on tätä kovaa paskaa, että kumpaa syöt? Niin, kai mä otan sitä kovaa paskaa, niin että se ei haise niin paskalta. Siis tarkoitan sanoa, että siis molemmat ihan vituhuoneen, mutta niin kuin, tiedätkö, toi Pekka Paskapää, niin tupla jättipotti, niin se on ihan vitun paska. Ihan vitun huono, niin kuin siis hyi vittu. Ei kun se oli Uuno Epsanen. No okei, Uuno Epsanen se oli ihan hyvä kyllä. No ei se hyvä ollut, mutta siis sanotaan, se oli siedettävä Uuno. Joo. Uuno Epsaniassa vastaan Pekka Puupää Paskapotti, niin
Joo, ei mitään kysettäkään, ei mitään kysettäkään. Siellä Jaatesakeri sanoi, että tämä kiinnostaa kovin. Tässä on hienot noin monsterit, sanoi Jannes. Kyllä, todellakin kyllä. Ja Evil Mon Rete on näkemättä. Ja sitten Eismeni sanoi, että kyllä avaruuden pirut pienestä mustavalkomatkatelkkarissa mökillä joskus Kasenalassa pelottiin vielä enemmän. No siis ihan varmaan jo. Mä en kyllä valitettavasti mä en nähnyt Invaders from Mars 50-luvun versio, kun vasta paljon myöhemmin, siis jo aikuisella iällä sitten, että jos, se on ollut kyllä kiva nähdä niin kuin silloin ihan killinen. Mutta siis mulle on, siis tää Invaders from Mars on mulle se versio, minkä mä nostalgisesti muistan kyllä sitten jo. Ja mun mielestä kaikki noi, siellä kun Tabukissa sanoo, niin mun mielestä kaikki noi Tobe Hooperin kannon tuotannot on tosi hyviä. Texas Chainsaw Massacre 2, mistä puhutaan vähän myöhemmin sitten 86 vuoden, sekin tuli 86. Life Force, mistä puhuttiin viime vuonna, niin hei, nämä kaikki 3 elokuvaa, tähän vielä Invaders from Mars, niin kaikki on mun mielestä tosi hyviä kyllä. Että mä en tiedä kyllä, olikohan toi varmaan Texas Chainsaw Massacre 2, taisi olla sitä ehkä eniten bisnestä tehnyt, ehkä, en ole varma, mutta niin ei niitä varmaan yleensä pidetä kauhean hittielokuvana mitään näistä sitten kyllä. Mistähän tuon pystyisi katsomaan? Katsotaan, onko mitään streaming optionsia tähän, koska Videospacesta nykyään näkee että jos se on striimattavissa. Nää siis tulee tuolta ton kautta otas nyt. Just Watch. Vai mikä se on se? Invaders from Mars. Onko sitä missään päin katsota? Mikä on Artflix? Näkyisi olevan Suomeen saatavilla jostain Artflixistä. Voisi siis katsoa noin. En tiedä, joskus saattaa myös löytyä niin kuin YouTubesta ihan siis laittomina striimeinä tai laittomina latauksina. Joskus saattaa löytyä sitten. Ei tuossa ainakaan ei ainakaan lukenut tuossa tällä hetkellä Prime-videossa kyllä. Veli-Pekka Rautiainen laitetaan katselulistalle. Joo, kannattaa kyllä. Ja hei muuten Veli-Pekka Rautiainen ja Niko sieltä, niin en lähettänyt vielä arpajaispalkintoja, mutta ei ole unohtanut mistään pistää kyllä. Ravhead Rex löydetty Blu-rayna Arrovilta, Kirpparilta 5 €. Joo, ei paha, kyllä. Muuten Ravhead Rexikin on 86 vuoden elokuva. Siitä puhutaan sitten siinä vaikka Halloweenin aikaan siinä sitten. Ai, kyllä hyviä filmejä tulossa kyllä. Joo, viskiä. All right. Se vielä piti muuten sanoa tuosta Invaders from Mars, että se on PG-elokuva. Se ei ole niin kuin edes PG-13, vaan PG. Siis mun mielestä niin kuin todella ahdistava elokuva semmoiseksi. Niin kuin jopa mäkin tällainen isona poikana. Mun mielestä okei, tää on aika niin kuin, semmoinen tiukka tunnelmainen elokuva. Ja varsinkin kun se on lapsi pääosassa. Niin se tekee mun mielestä ehkä asteen vielä niin kuin ahdistavamman siitä. Ja siis semmoinen, että sulla ei ole mitään apua tulossa aikuisilta. Paitsi, itse asiassa mä rupesin miettimään, kun mä katoin mä en nyt katsonut uudestaan sitä, mutta mietin, että onko se siinä 50-luvun versiossa, onko sillä mitään aikuista sen niin kuin tukena siinä sen lapsella? Mun mielestä ei. Mutta tässä oli tää Karen Blackin esittämä muija, joka muuten näytteli edellisen vuoden tuossa Cut and Run, painajainen huumeleirissä sitten, niin se on siinä se, niin kun, se terkka, joka auttaa sitä sitten, mutta mä en jaksa muistaa, että olisi ollut, ollut siinä vanhassa versiossa ketään aikuista sieltä sitten. Onko muuten totta, että Texas Chainsaw Massacre New Generations mukaan leikattu 10 minuuttia? Ei ole, ei.
Tämä perustuu siihen, tämä harhaluulo siitä, koska siis siitä on se pidempi versio. Mutta siis siinä ei se ole mitään gore eikä mitään. Siinä on enemmän puhekohtauksia siitä. Se on muutenkin tosi paljon studion muuttelema versio. Että se, mikä on Suomessa siitä on leikattu, niin oliko se joku ehkä minuutti tai jotain semmoista. Mä voin katsoa sen, paljonko oli toi. Kyllä tämäkin tieto löytyy täältä Videospacesta ja muuten hei, kun otetaan sokka irti niin ensi viikolla tuossa Lomelle Lompsis lähetyksessä, niin mä näytän teille uuden siistin toiminnon, mitä mä oon tässä rakentanut sitten Videospaceen. Mutta siinä on semmoinen pieni caveat, että mä en tiedä voiko mä julkaista sitä ikinä. Mutta mä kerron siitä sitten lisää. Texas Chainsaw, minuuttia 16 sekuntia. Tuolla lukee Videospacessa, siellä lukee yksityiskohdat, että mitä siitä puuttuu sitten. Sieltä löytyy tieto sitten. Jees. Okidoki, mennäänkö eteenpäin Invaders from Marsista sitten jo? For all kinds of things, sanoo listaa, eikö se kaikkein paras ole. Mutta siis tämä on katsojien tekemä lista tuolla, että katsojien top-lista, että siihen voi itse vaikuttaa lähettämällä superchattia siitä sitten. Vilho on perustanut oman suoratoispa. Joo, se on se mun uusi toiminto siellä. Mä oon ripannut kaikki mun leffat ja se pistän sen sinne, että lataa tästä oma katselukopio sitten. Jostain syystä mä en voi julkaista tätä. En mä oikein tajua, että minkä takia. Mä en oikein tiedä. Mitä vika, kellä mukaan olisi jotain valitettavaa tästä toiminnasta? Ai jumalauta, John äänestää Pikkupojat ja hei, se muuten on Pikkupojat on muuten, se oli joulukuussa, niin sekin on se yksi kotimainen elokuva siinä sitten. Mä pistän sen tähän listalle nyt, käytä heittomerkkiä kun äänestän, mutta nyt mä pistän listalle Pikkupojat, niin 2 menee tonne perälle sitten. Tämä on todellakin riistokapitalistinen rahan valtaan perustuva lista. Joo, tässä ei todellakaan, tässä ei demokratian kanssa mitään tekemistä, vaan tämä perustuu siihen, että kuka äänestää rahalla eniten. Raha ratkaisee. Kaikki varmaan Videospace-kanavan katsojat tietää tämän. Täällä ratkaisee raha, eikä mikään demokraattinen äänestys, eikä mikään tämmöinen kommunistiset ideologiat, vaan raaka, kylmä, kapitalistinen raha. Ja viina. Kiitos, John. No niin. Lötköjen yökin on muuten semmoinen, mikä tulee kauhujaksossa. Joo, siis 4 kinds of things, niin saa laittaa, siis tää on katsojien tekemä lista tämä noilla superchatilla, mikä just äsken näit tuossa, Pikkupojat pistettiin tonne. Mä en muista, mä olisin ikinä nähnyt Pikkupojat elokuvaa kokonaan kyllä, valitettavasti. Hei, sit mennään eteenpäin sitten. Okei. Meillä oli siis Invaders from Mars viimeksi siinä sitten ja okei. 10. meikäläisen listalla on sitten tossa semmonen elokuva, joka oli upea elokuva katsoa uudestaan. Ja katsottiin sen nyt sitten, katsoin sen. Ja minä puhun nyt Michael Mann elokuvasta Manhunter, elikkä ei vitsi. Alun perin elokuvan nimen piti olla Red Dragon, mutta tiesittekö sitä, että tuotantoyhtiö ei suostunut siihen, koska he pelkäsivät, että tämä oikeastaan uutta laatua sinänsä tämmöinen sarjamurhaaja-trilleri, joka perustuu siihen kirjaan, niin he pelkäsivät, että tämä saatettaisiin sekoittaa karate-elokuvaan sitten, joten nimeksi tuli Manhunter, joka mun mielestä on paljon parempi nimi kuin toi Red Dragon. Ihan oikeasti. Mä tykkään paljon enemmän Manhunter. Se on enemmän Michael Mann-tyylinen nimi.
Ja suomeksi tämä sai sitten nimen Psykopaatin jäljillä. Ja oi etsä, katsotaan tästä. Okei, kertokaa sinne nopea huutogalluppi. Kumpi näistä kansista on teidän mielestä parempi, koska niin kun, siis mä en tajua, mitä vittua taas on mennyt DVD-kannen tekijän päässä, niin kun, mitä vittua siinä on oikein liikkuu. Tää on ihan sikasiisti tää VHS. Mä tykkään tästä. Tää on ihan sikasiisti. Psykopaatin jäljillä kyllä. Mutta tää on niinku ryssitty ihan täysin tää DVD kanssa. Mutta tässä näyttelee sitten viime vuoden hitti-elokuvasta To Live and Die in LA tuttu William H. Petersen näyttelee tätä miestä Will Grahamia, joka on FBI:n tämmönen eläköitynyt tämmönen serial killer profiler asiantuntija sitten. Ja sitten sen kaveri sitten, jota näyttelee toi Dennis Franz sitten niin tulee sanoa sille, että ai satanan kusipää. No ei se noin sanonut, mutta niin kuin, että ai satana, että se on uusi tappaja, kato liikenteellä. Ja me tarvittaisiin sun apua tähän. Ja sitten Will Graham sitten suostuu, että okei, voi vittu, mä menen tappaan sen runkkarin saatana. Niin sitten se menee tutkimaan sitä murhapaikkoja ja tällä ja sitten myös niin kuin tiedustelemaan tietoja sitten hänen pidettämältään henkilöltä Hannibal Lecterilta sitten, joka on mielisairaalassa, niin tiedustelee vähän tietoja sieltä sitten ja sitten siitä seuraa todella jännittävä ja hyvin rakennettu sarjamurhaaja elokuva kyllä. Ja mikä tässä on mun mielestä kaikkein parasta on ehdottomasti siis tämmönen Michael Mannin tämmönen todella pidanttinen ja siis tämmönen todella yksityiskohtiin uppoutuva tää tarinankerronta ja tämmönen kaikki nämä niinku se on hyvä esimerkki se, missä se saa, tämä Will Graham saa aseen, niin se niin esittelee se äijä, joka antaa se, että joo, kato, tässä on tämmöinen, niin kuin, tosi tarkkaan niin kertoo, että minkälainen ase siinä, ja sitten nämä luodit, niin kuin, nämä on tämmöisiä räjähtäviä luoteita, että kun sä ammut, niin tämä on tämmöinen dum-dum, niin ihan taatusti se sun, johon sä osut, niin varmasti kuolee kyllä, niin kuin, se on ihan taattoja. Ja sitten kaikki nämä, niin kun se menee rikospaikalle, se tutkii sieltä, niin kuin verijälkiä ja sitten se alkaa miettiä, joo vittu, se äijä niin kun se oli seiso tossa ja niin, oi juman kautta, mihin se on sen jälkeen mennyt ja se on varmaan purrut tässä ja näin. Sitten oliko se sen tappajan nimi, oliko se joku Sandman vai mikä se oli sitten, mutta sitä esittelee se äijä, mikä näytteli Robocop 2, eli toi Tom Noonan. Niin näyttelee sitä tappajaa. Se onkin aika psykoäijä. Ja sittenhän se pieni sidequesti on tässä, kun se vikittelee sitä muijaa, semmoinen sokea muija, mitä esittää se sama muija tosta Face Offista toi, mikä sen nimi nyt on toi? Joan Alle näyttelee sitä, niin se vikittelee sitä ja vituiksahan se menee sitten. Ja lopussa sitten ammuskellaan ja vähän ehkä tyhmiä ne semmoitteet Michael Mann ja kummalliset hidastukset, mikä siinä oli, niin vähän ehkä tyhmiä. Niin. Mutta joo, kaiken kaikkiaan oikein hyvä elokuva kyllä tässä, todella tyylikäs elokuva kyllä ja musiikit vielä täytyy sanoa, vaikka ei ollut Tangerinen Dreamin musiikit, niin tosi samankuulosta musiikkia oli tässä leffassa kyllä. Se oli semmoinen kuin Michael Rubini ja The Reds on tehnyt musiikit sitten tossa. Tämä elokuva. Niin ja Brian Cox, brittiläinen näyttelijä, mikä näyttelee tässä Hannibal Lecteria, niin no kyllähän se kaikki tietää sitten, että pari vuotta myöhemmin sitten niin eräs herra Sir Anthony Hopkins veti kyllä niin kuin pisteet kotiin tästä roolista, mutta ei todellakaan tämä Brian Coxin näyttelemä Hannibal Lecter, niin ei todellakaan mikään huono veto kyllä, niin kuin, ihan top notchiakin kyllä. Ai. En mä kyllä voi enempää kyllä niin kuin tätä enää mainostaa. Kyllä mä annan täydet 4 tähteä. Nythän on tulossa se 4K Ultra HD sitten tuolta Studio Canonilta, niin ihan taatusti meitsipoitsi varmaan kyllä menee ostamaan sen sitten heti kun se tulee. Niin kyllä tää on sen verran hyvä filmi ja kestää katselu, että niin kuin en voi muuta kuin suositella sitten kyllä Spykopaatin jäljillä. Nyt mä annan teille estradin sitten, että mitäs te ootte mieltä Spykopaatin jäljestä? Ja Janne S. heitti siellä viitosota, joo, pikkupojat, koska mun äiti ei käskenyt leikkimään sun kanssa. No niin, tulikohan sinne listalle ihan ok, pikkupojat. Kyllä 7 € on pikkupojalle nyt annettu. Ai, pääsen myöhemmin katselemaan vähän pikkupoikia, ai, karambaa. En mä oon nähnyt pikkupoikia mun mielestä koskaan, ikinä.
mä oon ihan, kyllä mä oon nähnyt siis, don't get me wrong, mä tykkäsin tosi paljon niistä Spede Shown sketseistä, mikä oli pikkupojista kyllä, niin tykkäsin niistä tosi paljon. Manhunter on todella hieno elokuva, sanoo Korode. Evil Vorete 4,5 tähteä. Todella tyylikäs filmi. VHS on kauni. VHS ihan jäätävä. Joo, siis voi vitsin saakeli. Nyt viskit kaatu. Voi jumalauta. Miksei nyt ikinä voi olla mikään kaatumatta? No, minkä takia kaikkien pitää aina kaatua? Saatana. Koko lasi nyt meni hukkaan. Voi vittu. Nyt on pakko ottaa lisää. Otetaan Janne S lisää. Satana. Voi vittu. Joo, siis VHS-kansi on niinku, tää on niinku niin, tää on niin no-braineri kuin vaan olla ja voi niinku. Eiköhän tää nyt oo style. En oo itse asiassa muista kauheasti nähneeni tätä myynnissä, tätä Transworldin Spykopaatin jäljellä. Joo, se on ihan sika hyvä siinä, kun se soi se siisti se se biisi ja sitten se Will Graham hidastettuna hyppää ikkunasta sisään. Se oli hyvä kohtaus kyllä. No joo. Ja tässä Sakari on sitä mieltä, että omalla tavallaan kova. Niin no sure, why not? Elokuvan ekspertit, Michael Mann. Joo, siis ollaan monta kertaa Jeren kanssa pohdittu, että varmaan Michael Mann pitäisi ottaa käsittelyyn, koska Michael Mannillähän loppujen lopuksi ei ole kauhean montaa elokuvaa kyllä. No joo, ei nyt aletaan lasketa. Renskan jäätävä polte tuli 86. Siitä puhuttiin tuossa, jäätävästä poltteesta puhuttiin viime jaksossa sitten, että Mr. Kekkonen, niin tsekkaa toi mun edellinen jakso siitä, että 86 vuoden elokuvat osa 1, niin sieltä pitäisi löytyä kyllä se. Odotan mielenkiintoista uutta Final Cut. Ai meinaako ne leikata sitä Manhunterista jotenkin leikkausta siinä sitten vaan? Godfrey Home koko tuotanto elokuva-eksperttien käsitte. Ai. Pitäneen katsella toi uudestaan, kun tulee 4K. Ei iskenyt silloin. Jaa, en mä tiedä, kyllä mä oon ainakin Aceman, niin mä oon ainakin aina tykännyt tosi paljon tästä filmistä kyllä. Mutta ei kaikki voi. Ei kaikki voi sitä tietää. Spoilaako loppuratkaisu? Ei spoila. Ei loppuratkaisu ei ole tämän näköinen, mitä tässä on. Ei todellakaan ole. Että don't worry. Sulle pitäisi ostaa semmoinen lasten kaatumaton muki niille viinoille. No mutta kun, hei, viskimuki pitää, saisiko se joku semmoinen pinnasänky tälle viskimukille, että se ei kaadu sitten? En ole nähnyt tätäkään, enkä myöskään ole nähnyt sitä Invaders from Mars. Ai, kyllä nyt alkaa hyviä filmiä tulee, että siis ehdottomasti näistä elokuvista, mitä mä oon tähän mennessä käsitellyt, niin ehdottomasti suosittelen kyllä, voin suositella kyllä Crittersia, no joo. Sitten suosittelen kyllä Howlin 2, ja sitten suosittelen No Mercyä, ja sitten suosittelen Invaders from Marsia, ja nyt tätä Manhunteria ihan most def suosittelen kyllä. Yes. Hei, nyt meillä on enää 5 elokuvaa jäljellä, joten nyt mä ajattelin, että nyt voitaisiin sitten ottaa mainoskatko, sitten kusitauko ja sitten puhutaan vähän 86 vuoden uutisia ja sitten käydään videokornerissa ja sitten mä koitan etsiä tuosta mainoskatkolla Sex Corner-elokuvaa sitten jo. Noniin. Eli nyt sitten mainoskatko pyörimään täältä sitten, pullan tuoksuinen mainoskatko sitten. Sori, mun piti pistää nämä valmiiksi tohon, mutta kun saatana, kun meni vituiksi toi aloitus tuossa vai? Ei, tää on väärä. Tääkin on väärä. Eikö mä muka pistänyt niitä tänne? Mun mielestä mä pistin ne tänne.
Okei, fine. Otetaan ne suoraan tuolta kansiosta sitten. Tosta. Otetaan toi vaikka. No niin. Tää on semmonen, mitä te ette ole varmaan nähnyt. No niin. Miehen mittainen KOF 1. Hei äiti, mitä sä oikein teet? Mä purkitan teekauppaa talven varalle. Miksi? No nyt on teekaupassa kesän herkut parhaimmillaan. Säilytään kesäkellari. Ei mennä kellariin. Miksei? Siellä on mörköjä. Höpsistä ei siellä mitään mörköjä ole. Totahan tämä, niin mennään katsomaan. Ahaa, vai tämmönen mörkö täältä löytyykin. Herkkuhamsteri Hillon kimpussa. No, lähdetään teekauppaan täydentämään varastoja. Saat hyvän mielen kesäsi. Hei! Helsinki-Turkutien varressa on Lahnajärven upea vesi. Koko perheen riemukas matkakohde. Lahnajärven iloinen vesipuisto. Siellä tavaraa. Tule! Tänä iltana jatkamme lähetystämme kello 22 täällä kakkosverkossa, jolloin saamme kuulla ja nähdä päivän tärkeimmät ja uusimmat ajankohtaisuudet 10 uutisissa. Ai satana. Se vittu satana. Pyöriikö ne mainokset vielä? Ei pyöri mainokset. Oi vitsi. Noniin. Voiki. Joo, Mä en löydä Sex Corner. Oliko hyviä mainoksia? Hautaustoimisto hädässä. Niin, mikä on hautaustoimisto hädässä? Mä en tiedä. Autenttinen tunnelma, kun mainosten ääni on kovempi kuin muun lähetyksen. Mikä on teekauppa? Mä en millään muista teekauppaa. Mikä on teekauppa? No kuule Meikkis, just puhuttiin Manhunterista. I'm very sorry. Just puhuttiin, Meikkis. Just puhuttiin. Mutta nyt Kuselle sitten ja uutisia sitten. Mä en nyt valitettavasti löydä mihinkään on hukkunut sitten toi vuoden 86 Sex Corner 2. Kuselle meen. En mene paskalle, enkä Yrjölle. Kuuselle meen. En mene paskalle, enkä mene runkolle, enkä Yrjölle. Rauli Jape tykkää, Howard the Duckista tykkää. Vitusta tykkää, Rauli ja Rapia Howard the Duckista. Se oli siis Howard the Duck tunnusbiisi. Kuselle taas. Moni ei varmaan tunne biisi. Mä otan seuraavassa lähetyksessä se Sex Cornerin sit. Sori, mä kokonaan unohdin tämän asian. Niin. Mä haluan puhua teille elokuvasta Rambo. Ja mun on pakko näyttää sitä teille sitten. Hei, Big Trouble in Little China äänestää Hyp 001 siis, joo. Yes, se on siinä. Se muuten ei tainnut edes olla listalla vielä, mutta nyt on sitten Big Trouble in Little China. Joo.
81. Sitten on giveaway. Joo, oliko se nyt niin, että nyt saa mainostaa viinojakin sitten mediassa? Mä muistaakseni näin, oliko se siis ihan kovia viinoja, siis mitä tää on tää minttuviina mainoksen näin jossain. Oli T-kauppa ja E-kauppa. Hautaustoimista heräsi Comedy of Terrors. T-kaupan historia löytyy hakemalla. Yllätyin, en muista juuri tuommoista minäkään. Joo. Hei, sitten mitä kaikki ovat odottaneet, niin kuin innolla sitten. Uutisia, maailmalta uutisia vuodelta 1986. Touko, kesä ja heinäkuulta sitten puhutaan sitten uutisista, koska uutiset ovat tärkeitä, koska meikäläistä ainakin kiinnostaa kaiken maailman historiikki sitten jo. 86, otetaan tästä 86, jaa ei se olekaan tossa, niin okei, 8. Joo, tästä tuolta sitten, mä meinaan katoin ne tonne jo. Jees, 86 uutisia. No niin. 3. toukokuuta 1986 Kröhem. Euroviisut järjestettiin Bergenissä Norjassa. Kilpailun voitti Belgia edustajanaan Sandra Kim kappaleella Je le vis. En mä muista, mä olisin ikinä kuullutkaan tuommoista biisiä kyllä. Muistaako kukaan Je la vis? J'aime la vie biisiä. Belgiasta. 8. toukokuuta maailman eniten myyty virvoitusjuoma Coca-Cola täytti 100 vuotta. Suomessa Coca-Cola oli tullut myyntiin vuonna, tietääkö kukaan tätä, koska tuli? Koska tuli Coca-Cola myyntiin Suomessa? No, sieltä varmaan joku sen vastaa. 1952. Sitten 16. toukokuuta kansainvälisen poliisin Interpolin päämaja Pariisissa vaurioitui pahoin pommin räjäytyksessä. Äärivasemmistolainen Action Direct, suoraa toimintaa. Ryhmä ilmoittautui iskun tekijäksi. Mä haluaisin ajatella, että suoraa toimintaa terroristiryhmä on ottanut nimensä tästä Chuck Norris-elokuvasta, mutta mä vähän pahoin pelkään, että ei välttämättä ole. Superpeten pelit äänestää Aliensia. Hei, muuten oon kattellut Superpeten pelit kanavaa kyllä. Hyviä pelijuttuja on siellä. Mutta Aliens, hei Superpeten pelit, sä tiedät peleistä paljon, niin ootko pelannut ikinä Aliens peliautomaattia? Se oli mun suosikki peliautomaattipeli kyllä aikanaan. Saatana, se oli hyvä kyllä. Otetaan Aliensille ja Aliens peliautomaatille kyllä Tuliko Maidenin Somewhere in Time 86? Okei, kyllä mä uskon. Se varmaan, joo. Sitten seuraavaksi uutisia. 20. toukokuuta
Kato, tästä on tehty jo elokuvakin tästä tapahtumasta. 20. toukokuuta vuonna 1986 tapahtui sillä lailla, että voi vittu. Näitä. Nyt, mihin mä kadotin nyt sen ikkunan tästä, helvetti. Siis, olinko mä sen nyt? Tossa se on, joo. 80. Nyt meni vähän sekaisin toi. Noin, täällä, joo, sori. Mä sekoilen täällä. Ei oo mitään ennenkuulumatonta varmastikaan. Niin. Mihin vittuun ne nyt meni? Oi herra jumala. Näitä vitu ikkunoita, saatana. Vitun perkele. Saatana, no niin, siinä. No niin, jatketaan. Niin, tästä on tehty elokuva 20. toukokuuta. Tapahtui Suomessa ensimmäinen varmaankin kaappaus. Joku tästä ehkä voi jo tietää tästä, että mitä on luvassa tässä, mutta Markus Selin tuotti tästä elokuvaa, eli Kaappari, 20. toukokuuta Oulun lentokonekaappausyritys 86. Nuori mies kaappasi Helsingin lähdössä olevan Finnairin matkustajakoneen Oulun lentoasemalla. Poliisi pidätti kaappaajan koneeseen tekemällä rynnäköllä. Kaappaaja ilmoitti tekonsa olleen vastalause ihmisten sulkemiselle laitoksiin. Superpete ei ole pelannut Aliensia. Mutta tiesitkö ollenkaan? Luulisi Arpinaavan olevan lista. No ei kyllä luulisi, koska niin kuin Arpinaava Scarface on 83 vuoden elokuva. Kyllä sä voit sen äänestää tuohon listalle. Kukaan ei. Täällä kato, raha ratkaisee kyllä. Sitten 26. toukokuuta Euroopan yhteisöt ottivat käyttöön Euroopan lipun. Siinä oli toukokuun uutisia, maailman uutisia, ja sitten siirrytään kesäkuuhun. Tämä oli ihan vitun tylsä uutisjakso kyllä tämä koko 3 kuukautta tässä, mutta mä poimin tästä nyt nämä tylsimmät. Keskustapuolue valitsi puoluekokouksessaan Lappeenrannasta puheenjohtajansa ulkoministeri Paavo Väyrysen presidenttiehdokkaakseen vuoden 1988 vaaleihin. Väyrynen ilmoitti kuitenkin aloittavansa kampanjansa vasta syksyllä 1987. Voi Väyrynen perkele, 40 vuotta se on jo yrittänyt tätä juttua, mutta voisiko seuraavissa vaalissa vihdoinkin Paavo Väyrynen päästä sitten taas vähän äänestyksille sitten jo. Se ei ollut mikään Delta Force, se kaapparileffa. Mä en ole vielä nähnyt sitä, mutta mä aistin, että tämä on aika paskasaavi matskua kyllä. Tsernobylihän räjähti huhtikuussa, 26. huhtikuuta, että mähän aloitin nyt toukokuussa, koska viime jaksossa puhuimme tuosta Tchernobylistä sitten jo. Yleisradio 18. kesäkuuta Yleisradion pääjohtajalle Sakari Kiurulle osoitettu kirjepommi räjähti yhtiön toimitalossa Kesäkadulla Helsingissä. Postia avannut sihteeri loukkaantui lievästi. Pommin lähettäjä ei koskaan saatu selville. Okei, kuka tunnustaa, kuka lähetti se? Ketä siellä vanhoja partoja on siellä, siellä varmasti niinku joku teistä on ollut se, joka lähetti Yleisradiolle kirjepommin, koska ei näytetty jäätävää poltetta leikkaamattomaa televisiosta. Joku varmasti teistä, se on ihan taattu. En tiedä. Sitten siirrytään heinäkuuhun. Uutisia. 4. heinäkuuta Yhdysvaltain symbolina pidetty New Yorkin sataman suulla oleva Vapauden patsas täytti 100 vuotta. Ja tästä itse asiassa puuttuu se, mutta siis se oli remontissa varmaan 5 vuotta. Jos olette nähnyt esimerkiksi James Glickenhausin elokuvan The Protector, ja sitten Remo Williams, niin siinähän toi Vapauden patsas on sillain paketissa siinä, että
että niin, se on ollut huollossa silloin. Hypno! Paavo Väyrynen äänestettiin listalle. Tuliko Paavo Väyrynen? Kyllä, se on ehdottomasti. Paavo Väyrynen kuuluu listalle, tälle 86 vuoden listalle kyllä. Mutta joo, siis se oli pitkään huollossa se Vapauden patsas sitten, mutta katsotaan sitten vuonna 2086, niin se on sitten, se täyttää silloin 200 vuotta sitten se Vapauden patsas. Kai ne silloinkin se remontoi vielä sitten. Toivottavasti olemme vielä elossa ja pidetään silloin striimiä taas. Sitten 12. heinäkuuta siljalainen matkustaja-alus Vellamo ajoi Karille Maarianhaminan edustajalla. Turusta Tukholmaan matkalla ollut alus saatiin irrotetuksi Karilta seuraavana päivänä Ruotsista hälytetyn voimakkaan jäänmurtajan avulla. Henkilövahinkoja ei sattunut. Kuka muistaa tämän tapauksen? Mulla ei ole kyllä muistikuvaa tämmöistä. Eikä itse asiassa kyllä Siljalain Vellamostakaan, että olisiko se vaihtanut nimeensä sitten tämä laiva sitten jossain vaiheessa. Mä en jaksa muistaa tämmöistä laivaa nimeltä Vellamo kyllä. Niin kuin mä sanoin tuossa lähetyksen alussa, niin mä oon siis hommannut tähän uuteen kameraan tämmöisen akkupidikkeen, tai tää lisäakun. Niin nythän on lähetys kestänyt jo vähän kohta 2,5 tuntia, niin kyllä se näyttää toimivan. Meidän nyt on 49% vielä akkua jäljellä tuossa, että niin kuin tämä helposti menisi. Se olisi varmaan niin kuin just jotain 19% enää siinä vaiheessa. Ja mä luulen, että se nyt se alkaa niin kuin imeä virtaa tuosta, tiedätkö, siitä jalusta akusta, niin se ei varmaan kauhean nopeasti ainakaan putoa tuossa, että kyllä tässä mehua riittää nyt sitten. Kekkonen kuoli heti 4 kuukautta Tsernobylin jälkeen. Sattumaako? Aliens Arcade-peli oli mulle kieltämättä uutta tietoa ja kiinnostaa nyt kovasti, koska se on Konamin peli. Hei, katoppa Superpeti. Siitä on varmasti playthrough YouTubessa, niin katoppa se, koska se on ihan sikahyvä peli. Konamin Arcade-peli kyllä, vuodelta 90 kyllä, ihan sikahyvä. Ihan sikahyvä. Joo, Protectorissa oli remontti meneillään Vapauden patsaassa sitten kyllä. Raija Pelli saisi jonkun pommin pihalle. Ja en ole koskaan nukkunut niin hyvin kuin katsoin Disclosure Date. Casey Ryback pelasti lentokonekaappauksen kyllä. Joo. Vellamo oli sen jälkeen Silja Carnival ja sisaralus oli Svea oli Festival. Okei. En ole perehtynyt Siljalain risteilyalusten nimeä, enkä kyllä sen puoleen kyllä Viikinlainenkaan. Mikkelin panttivankkidraama oli elokuussa. Aha, no sitten me päästään varmaan elokuussa puhun siitä sitten. Mä en tiedä kyllä 86. Mä en osaa sanoa, mikä oli paras heavy-levy. Rommi toimii. Dirty Bad. Herran Jumala, 3 pulloa Captain Morgania. Siis tänään päivällä vai? Et oo tosissaan. Onko ne semmosia isoja pulloja? Eikä kukaan voi juoda niin paljon. Ja pysyä vielä niin kuin kirjoituskunnossa. Casey Ryback, eli Casey Rippivino. Yeah. Sitten tuli isoja uutisia, jumalauta. Sieltä tuli isoja uutisia, nimittäin 23. heinäkuuta Yorkin herttua prinssi Andrew meni naimisiin Sarah Fergusonin kanssa Lontoossa. Miksi mä oon tän uutisen jättänyt? Varmaan just sen takia, kun vittu kun ei kiinnosta, hyvin vittuakaan. Just, ja vittu joku tämä vitun kuninkaalliset. Onneksi vittu Suomessa ei ole kuninkaallisia. Vittu mä ampuisin heti saatana päät tohjoksi niitä saatanan paskot. Fuck those motherfuckers.
Sitten 28. heinäkuuta viimeinen uutinen. Uutisia jaksossa. Voimakas autopommi surmasi 30 ihmistä ja haavoittui yli 100 Libanonin pääkaupungissa Beirutissa. Samanlainen räjähdys surmasi seuraavana päivänä 24 ihmistä. Eli aika paljon tapettiin terroristi-iskuissa sitten, että kyllä se on. Kyllä siellä on kuule, Lähi-idässä on aina rähisty ihan vitusti. Ja aina tullaan varmaan rähiseen sitten, että näin se vaan kuulkaa, maailma menee, että suotta sitä syyttää, niin kuin, että taas joku uusi ilmiö, ei todellakaan vaan. Se on ollut siellä kuule sisään rakennettuna siihen, kun siellä kaiken maailman rauhanmiehiä liikkuu kyllä. Rauhanmiehiä liikkeellä kyllä, joo. 5 € Aliens, Kifi, kauhun, ehdoton uranuurta ja dystopia genre ei olisi tätä sama ilman tätä. Okei, nyt se meni tohon, Aliens meni. Tuliko se, lisääntyykö toi Aliensin lukumäärä tohon? No ihan varma toimiks toi. Aliens Skifi. Sanokaa, tuliko toi listalle toi Aliens? Tai nousiko se Aliensin numero tossa? Mutta kiitos Nope Enterprise. Kiitos todella paljon kyllä. Nyt otetaan viskiä sitten. Nope Enterprise. Nolla 7 pullo. Ei saata, ei. Taidat vähän, Captain Morgan, taidat vähän juksata Dirtin päästäs. Ja 307 pulloa päivässä. Okei, ei noussut Aliens. Sinne tuli kauhun, okei, joo. Aivan, joo. Okei, lisätään 5 € Aliensille. Jes, hyvä kun te huomasitte. Automatiikka toimii hyvin silloin kun se toimii. Mutta CB Fin 599, Poliisiopisto 3, tänään 40 vuotta Suomen ensi-illasta. Okei, hei, kiitos tosta tiedosta CB Fin. Ja mehän puhuttiin Poliisiopisto 3 sitten edellisessä 86 vuoden elokuvat lähetyksessä. Kyllä kaikki muistaa tämän. Mun mielestä se on paras poliisiopisto kyllä ehkä. Parasta siinä on toi punkkariäijä, toi Bobcat Goldthwaiten esittämä toi Jed, ja sitten se nörttisen, se huonekaveri, ja myöskin sitten se lopun se vesiskootteri ajaa takaa-ajelu siellä, missä on ihan sikahyvä musiikki. Oi. Ja siis se on varmaan poliisiopistofilmi, minkä mä killinä näin kaikista eniten. Ja tietysti Kallahanin mehukkaat ryntäät, niin joo. Beirut oli muinoin suosittu lomakohde eurooppalaisille, kunnes homma perkilöityi. Lähi-idän Nitsa se kutsuttiin. Niin. Please tell Tero my boyfriend to sleep already. Tero. Don't go to sleep now, Tero. Come on, what's the matter with you? Now we drink some ramen. Jamman. Noniin. Nyt on suoritettu uutisia ja sitten mainoskatko. Niin nyt voidaan mennä siihen videokorneriin. Nyt ei ole pornokorneria, koska materiaali hukkui matkalla, mutta puhutaan ensi jaksossa sitten Rambo-elokuvasta. Mulla on se tuolla jossain, mutta miten mä en mukaan näe sitä nyt tossa? Mutta ehkä mun täytyy se paremmalla ajalla sitten selvitä. Se saattaa myös olla kellarissa kyllä. En mä nyt lähde hakemaan kellarista mitään. Tämmönen elokuva kuin Vamp. Nyt tuli ensimmäistä kertaa elämässäni katseltu tämä kyseinen filmi sitten, kun se on ollut VHS:llä vaikka kuinka kauan sitten. Itse asiassa tää ei ole kyllä videokorneria, mutta no joo, kai tää on varmaan suoraan videolle tehtiin kyllä ainakin Suomessa sitten suoraan aikanaan sitten. Mä kattelin sen nyt tästä
Arrow-videon tästä Blu-raylta sitten tämän, koska tuli tää alennuksessa tilattu. Olisiko täällä ollut joku 7 puntaa tai jotain, joten ei ollut paha hinta sitten. Mutta tässähän on heti kannessa Grace Jones, mutta täytyy kyllä sanoa, että ei tässä kyllä Grace Jones kyllä kamalasti ole, että en mä välttämättä mikään suurin Grace Jones-fani ole, mutta tiettyä semmoista kummallisuutta se varmasti elokuvaan lisää aina kyllä. Tämä on siis hyvin yksinkertainen elokuva 2 sällistä sitten, joka päättää lähteä vähän illanviettoon ja sitten ne eksyy sitten sen baariin, jota sitten itse asiassa pitää niin kuin joukko vampyyreitä sitten, joo. Tämä on ihan suoraan niin kuin varmaan luulisi, että Quentin Tarantino, kun se on kynäillyt sen elokuvan From Dusk Till Dawn, niin on varmaan nähnyt Vampin. Tässä on perusidea tosi samanlainen kyllä. 2 jätkää menee tosiaan baariin. Sitten siellä alkaa tapahtua, ne vampyyrit alkaa imee verta ja toinen niistä sitten jää vampyyreiden kitaan ja tämä toinen sitten pakenee ja sitten se tapaa sen tarjoilijan, joka on itse asiassa ihminen sitten ja tämä tarjoilija hurmaava daami. Itse asiassa Didi Pfeiffer, nimestä voi päätellä, niin se on kyllä Michelle Pfeifferin pikkusisko ja sehän on näytellyt monessa hyvässä filmissä, kuten esimerkiksi toi Brothers in Arms. Niin on kyllä ollut, mutta ei siitä kyllä ikinä valitettavasti tästä Didistä tullut niin suurta vilmitähteä kuin hänen tietysti huumaavasta isosiskostaan sitten kyllä, niin kuin huumaava kauniista isosiskostaan kyllä. Mutta kyllä se Didikin on aika samperi hyvän näköinen muija kyllä. Tässä se on tosiaan tarjoilijatar, joka auttaa meidän sankaria. Grace Jones oli sitten tämä päävampyyri siinä ja no, on se kyllä sekopään tuntoinen muija kyllä. Että just tämmönen ihme tämmöisiä jotain kaikkea pukuja ja tällä ja on kummallinen, mutta joo, mutta en mä tiedä. Ei tää oikein, siis niinku, joo mä tajuan, että tää on niinku kulttielokuva tällainen, mutta ei tää nyt kauhean niinku, tiedätkö, ihan mitenkään älyttömän mieleenpainuva elokuva kyllä millään tasolla kyllä valitettavasti ole kyllä. Että mä annan Vampille, niin kyllä mä annan sen justiin sen, mitä Hädin tuskein 3 tähteä vai mitä mä annoin tällä sitten, joo, 2,5 tähteä jo. Joo, 2,5 tähteä Vampille sitten. En mä tiedä, ootte sä nähnyt tätä Vampia. Että niinku, tavallaan se idea on siellä, mutta se ei niinku mene ihan sinne niinku, tiedätkö, ihan tonne päätyyn asti. Löytyy kans toi Vamppi Arrow videoboxina. Ei hassu. Niin siis ei hassu. Joo, ihan jees. Ihan jees. Ghost Doggy heittää 099 ja Ghost Doggy heittää 099. 2 kertaa 099 sieltä. Hyvä Ghost Doggy perkele ja Foxy Ladyä 4 äänestää Archie Bunker. Tuliko Foxy Lady 4 sinne 69 hinta? Kyllä Foxy Lady tuli sinne. Kiitos Archie Bunker maan kautta. Foxy Lady. Teresa Orlovski, eiks niin? Tero ei nuku, vaan katsoo Videospace. Se on totta. Hei, kiitoksia Superchatista kyllä. Kyllä taas havaitsen oman tietämättömyyden. En ole kuullutkaan Vamp-elokuvasta, enkä Michellen pikkusisko. Joo, Didi Pfeiffer, niin kannattaa tsekata. Se on hyvän näköinen kyllä, joo. Ja se on semmoinen söpöhassuttelija tässä elokuvassa kyllä. Mutta elokuva itsessään vähän, no joo, jees, ihan jees. Hei, näinkö oikein, siellä on 107 €, joten otetaan sitten Vilmiralli, Raatteen tie, 86 vuoden Raatteen tie, sinne sitten pistetään on screen, elikkä aloitetaan peli, ja peliin voit osallistua kirjoittamalla mitä tahansa nyt ruutuun sinne sitten Oho, painoinko väärää nappia? Anteeksi, nyt aloitetaan erä. 86 vuoden Raatteen tie, eli filmiralli menossa, eli jos haluat osallistua, niin kirjoita siihen chattiin jotain, niin sitten arvotaan niistä kirjoittajista sitten, kuka on voittaja. Tai siis kuka saa filmipaketti. Aina kun tulee satku täyteen, niin aina otetaan leffaralli. Ja sitten tietysti on
86 vuoden tietovisa loppuun sitten, että niin. Kyllä täällä jaetaan näitä. Onpas kaunis neito hän, Didi. Joo, kyllä, Didi on ihan... Hei, muuten huomasitteko, siellä näkyy Aliens ja Howard the Duck laserdiskit. Mä vähän vaihdoin hyllyjen etäisyyttä, niin nyt pitäisi näkyä paremmin noin laserdiskit. Se on Highlanderi on kanssa tuolla. Mä oon nyt tässä vähän edessä tyhmästi, mutta... Onko nyt Kotkan meripäivät meneillään? Siellä on Laser Dicks. Debbie Callahan. 41 vastausta on mukana pelissä. Didi Pfeiffer näytteli myös nuorisoelokuvassa The All Nighter Susan Hoffsin Bangles rinnalla. Jaa. Itse asiassa muuten Didi Pfeifferista kun puhutaan, niin tiesittekö sitä, että Didi Pfeiffer näyttelee myös Michael Douglasin kanssa Rankka päivä-elokuvassa. Se on se burgermestan se söpötarjoilija siinä, kun Michael Douglas tulee valittaa sinne, että se tänä vittu. Että mikä vittu, kun mä haluan hampurilaisia kyllä. Niin, siellä on Ahtisaarikin on kyllä. Todellakin. Joo. Noniin. 42. Noniin. Alkaakohan siellä kohta oleen kaikilta halukkailta sitten leffaralliin oma vastaus siellä sitten. 10 sekuntia aikaa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Niin, Dide oli autokoulun apuluokka. Ai niin joo muuten. Ai niin joo. 3, 2, 1. Ja siellä on 44 ihmistä. Tuleeko vielä 45 siihen? Odotetaan vielä 45 siihen. Niin varmaan sieltä kaikki pääsee. Siellä John vielä heitti sieltä 67, niin pääseekö sillä vielä siihen listaan? Johnilla taitaa olla siellä nimi jo. Siellä, 44 on vielä. No niin, ei mitään. 45 tuli sieltä sitten Berlioz oli Umberto Lenzi yli käynpensä. No niin, eiköhän tässä ole tarpeeksi pelaajia sitten, kyllä. Ei muuta kuin Raatteen tielle koko voi vitsi siellä P. Viinikanoja, no. P. Viinikan oja olisi vielä osasta, mutta joo, me mennään näillä nyt sitten 86 Raatteen tie, niin joo. Yes. Ja sitten lähtee. Ja sieltä se lähtee. Äijä tipahtaa niin vitus. Äijä tipahtaa. Saman kaatu. Atte P66. Super Pete-peli kaatuu. Kevlar suojasta. Robert De Niro kaatuu. Satan Elisabeth Ronja kaatuu. Jumalata. Berlius kaatuu. Jukka P kaatuu. Excalibur Kevlar suoja. Saatan. Villuar Rete kaatuu. Saatan Jyri Kilpeläinen Kevlar suoja. Jumalauta. Freakasodia suojas Kevlar. Tämä on satana Terminaattori. Super sata. Tämä on satana pahempi kuin Highlander. Highlander, there can be only one, satana, siitä ei kukaan voi selvitä yhtään mistään Highlanderin pelillä. Highlanderin satana, Putinin paskapeli, satana, Raattentia paskapeli, satana, ei vittu, Niko kaatuu, ei satana, veini, suojus Kevlari, voi perkele. Tähän satana, kuka tästä selviää, satana, en minä tiedä miten, mutta kohta se saadaan selviä, todellakin kohta se saadaan selviä, kuka tässä selviää. Tähän satana, Highlanderin Terminator, superkaappauspeli, satana, super Raattentia, vitu Terminatori, kun ei voi heittää mitään muuta kuin pelkkää paskaa, niin silloin Putini sanoo, että voi satana, mitä paskaa, satana, ei,
Satana siellä Volvo Tommi ja Kevlar suorisi, Savikko suorisi, satana Snake Plissken kaatui, Nolte kaatui, Tone Kolkkille kaatui, Kevlari suoja, Frikasöni kaatuu, voi jumalauta, Elisabeth Ronja kaatuu, perkele, eli Pierain kaatuu, siellä, tää on satana, nyt on raatteen tiellä pistetty ruumiita, satana riviin ja päitä pistetty vaan niinku tikun nokkaan, satana, mutta ei se mitään, kyllä Suomi-poika sieltä se nousee konepistolin kanssa, konepistoli laulaa ja sieltä se olisi kuin sankari, satana ampuskeleita, Saavikko kaatuu, ai, Volvo Tommi kaatuu, voi perhana, joo, John kaatui, mutta siellä on 3 enää vielä, sitten 3 miestä, Stone Coldkille kaatui ja 2 viimeistä viheltää, Lily voitti. Ja Lilyn kommentti, ja oli myös autokoulun apuluokkaleffassa Didi. Se oli kommentti, jolla tämä matsi voitettiin sitten. Onneksi olkoon Lily sitten, ja kyllä mulla varmaan sun yhteystiedot on, mutta pistä sinne nimeä tuohon videospace.fi kautta osallistun, niin tallenna sinne sun käyttäjätunnus ja sähköposti, niin otan yhteyttä siihen sitten. Tai suoraan sähköpostille, mutta mielestäni olen kyllä joskus Lilylle lähettänyt palkintoa sitten kyllä. Se oli raaempaa kuin atomisota kyllä. Mä kirjoitan ylös tähän, että Lily. No niin, onneksi olkoon. Mennään otetaan pistetään toi peli pois sieltä listolta sitten näkyvistä. Toi peli, sitten aiheisiin palataan taas. Nyt sitten otetaan, tässä on hyvä sauma nyt ottaa sitten videokorneria, eli 3 elokuvaa, kuten pornokornerissa, mutta nyt puhutaan videokornerista, ja nämä on sellaisia elokuvia, mikä tuli ainakin Suomessa suoraan videolle sitten. Ja ensimmäisenä meikäläisillä on tässä tämmönen elokuva kuin Hostake Dallas, ja se löytyy Transworld Entertainmentin VHS:llä, ja tää on semmonen leffa, mikä mulla on ihan sikakauan ollut hyllyssä, että ei sentään ole enää vanhoja elokuva-aitan noita hintalappuja tässä tallessa, mutta tää on ollut vaikka kuinka kova. Ja muistaakseni mä oon kattonut tämän 1 kerran ennen tätä, ja tykkäsin ihan hyvin, mutta nyt katsoin sen uudestaan sitten tämän Hostake Dallas, eli tänään on ohjannut semmoinen äijä kuin Dwight H. Little, joka varmaankin kaikki muistavat sitten paremminkin tuosta Rapid Fire-elokuvan ja Steven Seagalin Market for Death-elokuvan ohjaajana. Ja myös hän on tehnyt Halloween, oliko se 5 vai 4? Ei, kyllä se oli varmaan Halloween 4 oli kyllä. Dwight H. Little. Tässä elokuvassa tämä Edward Albert, jonka varmaankin kaikki muistavat Galaxy of Terror-elokuvasta, niin näyttelee semmoista miljardööriä nimeltä Jack Taggart, joka se on tämmöinen suuri joku tämmöinen ihme suuri firma sitten, ja se alkaa siitä, että se on Afganistanissa ammuskelemassa ryssiä sieltä. Sitten ne pöllii, tämä miljonääri pöllii sitten neukuilta tämmöisen uuden myrkkykaasun sitten, joka on voittamaton ase ilmeisesti. Ja sitten tuo sen Amerikkaan ja päättää sitten kehittää Yhdysvaltain hallituksen puoltamana sitten tämmöisen vastalääkkeen siitä. Ja sitten tämmöinen CIA-daami, hänen ex-rakkaansa sitten, kuinka ollakaan, niin tulee sitten tutkimaan, että missäs vitussa tämä viipyy, tämä vastalääke, että sun piti tää keksiä. Mutta sitten Kusimuna nimeltä Kusimuna nimeltä King, jota näyttelee Joe Don Baker, niin se pöllii sitten tämän myrkyn sitten ja tämän vastalääkkeen ja sitten pitää Dallasia niin sanotusti hostagenaan. Tämä on semmoinen myrkky, mikä sulattaa ihmistä. Tässä on yksi hieno gore-kohtaus, missä ihminen sulaa sitten. Tämä on itse asiassa yllättävää, että tämä on leikkaamaton. Tämä on K-18 ikärajalla kyllä. Siinä on aika goreisesti se yksi äijä sulaa siinä. Ei kun nainen sulaa siinä sitten ja siellä laboratoriossa sitten. Ja on tässä ihan hauskaa perusammuskelua ja tällä ihan ok toiminta. Ja varsinkin toi
Lopussa sitten tämä helikopteri taka-ajo sitten oli jopa ihan varsin näyttävä kyllä kohtaus. Kyllä. Ihan viihdyttävä elokuva. Vanhan hyvän ajan toimintaa kyllä. Ja tää luulisi kyllä, vaikka Jyrikin sieltä löytää sitten Hostage Dallas, niin varmaan helposti löytyy huutonetistä sitten. Että, ja onhan tässä kyllä ihan niin kuin ykkösluokan tämmönen suoraan videolle kansi sitten on tässä kyllä. Eiks niin? Mä tykkään tästä kyllä, että panoksena oli kaikki tai ei mikään kyllä. Joo. Mä annan tälle, kyllä tää oli ihan tämmönen, no ihan ok 3 tähteä, että ei tää nyt mikään klassikko, mutta se muuten vähän kummallista, että tästä ei taida olla edes DVDtä, että tää on tämmönen, mikä on jämähtänyt vaan VHS:llä, että mun mielestä ainoastaan bootleginä on saatavilla sitten jotain DVDtä. Ei taida olla mitään. Mutta kertokaa toki, jos joku tietää, että Hostage Dallas on julkaistu DVDnä tai Blu-rayna, niin kyllä tämä varmaan joskus tulee katsottua uudestaan sitten tämä Hostage Dallas. Hostage Dallasta etsin DVD, mutta ei ole mun tietääkseni, ei ole. Että no just näitä, tiedätkö, niin kuin Retro Vault tai joku semmoinen. Sieltä saattaa löytää joku bootlegi, mutta en mä oikein usko, että niin kuin... Tää olisi just semmoinen niin kuin leffa, että mikä on joku VSA, Vinegar Syndrome Archive, niin tää on mun mielestä ihan omiaan niiden sarjaan kyllä. Ja sit vielä Edward Albertin haastatteluja. Sitten kun, mikäs tää Söpöliini oli tässä, mikä näytteli tätä CIA-muijaa, mikä on siis tässä kannessakin. Niin sen haastatteluja. No, Joe Don Bakerilta ei varmaan kauheasti enää haastatteluja saa, mutta joo. Olen mä paskempiakin nähnyt kyllä. Raasel Spiritwood sanonta, sulamiskohtaus Labrassa oli vähän turhan kovaa kamaa penskana. Joo, se on yllättävän raaka ja semmoinen viskeraali kohtaus kyllä. Se muijan pää alkaa sulaa ja verta alkaa pulppua siinä. Ja se kamera todellakin pysyy pitkään tässä kohtauksessa. Hollannissa on näköjään julkaistu DVD, mutta mä epäilen, että varmaan saattaa joku UK-DVDkin olla, mutta mä vähän luulen, että Hollanti tai UK, siis ne on näistä samoista videomastereista. Ja yleensä kun mä sanon, että ei ole julkaistu DVDnä, niin mä tarkoitan sitä, että ei ole semmoista niinku masteroitua. Että ne on sitten saatettu kaivaa joku videomasteri ja siitä sitten tehty semmoinen halpis DVD sitten. Että mun mielestä se ei ole ihan sama asia kyllä sitten, mutta se on vaan meikäläisen mielipide siitä sitten. Joo. Yes. Sitten seuraava, sitten pitääkin mennä kuselle sitten taas. Niin otetaan tää mulla on 3 videovalintaa tässä. Olisiko se hyvä, jos pelkästään 86 vuoden Video Corner-juttuja olisi? Varmaan olisi. Mutta hei, tämmönen Full Moon Entertainment-tuotanto kuin Eliminators. Tää multa löytyykin kyllä Blu-rayna sitten, että tää on tää Scream Factorin double feature, ja tämähän kyllä taitaa olla 88 Filmsiltäkin julkaistu tää Eliminators sitten. Mutta me puhumme nyt tänään tästä Eliminatorsista, ja tässähän on ihan sikahyvä takakansi. Vuoden 1986 Ninja-filmi. Mukana myös Mandroidi Crossbox 3 pistettä. Palkkasoturi Ninja tiedennäinen Mandaroidi. Etsii kidnappattua. Heidän tehtävänä on vapautus ja kosto. Diana Carson etsii kidnappattua lastaan. Ninja Kuji, kadonnutta veljeään. Mandaroidu Crossbow etsii kostoa. Ainoastaan kostoa. Kostoa Abbot Reevisille ja hänen salaiselle ryhmälleen. The Legions of Worship. Abbot Reeves teki kokeita crossbowilla. Mandaroidilla. Tämä on niin ihan täynnä kirjoitusvirheet. Eikö se on Mandroidilla.
joka on puoliksi metallia, joka pystyy muuttamaan muotoaan ja tekemään itsestään kauhistuttavan voimakkaan aseen. Kun Abbott Reeves kyllästyi tekemään kokeitaan, heitti hän crossbowin kaatopaikalle. Palkkasoturi, ninja, tiedennaihen, mandaroidi. Ai nyt se on mandroidi. Okei, se nyt oli tässä myöhemmin tässä luki oikein. He hyökkäävät yhdessä Reevesin saarelle. He ovat The Eliminators. Okei, siis ensinnäkin tämä on täynnä kirjoitusvirheitä, mutta niin kuin myös toiseksi, tämä on ihan tämä on ihan päin vittua tämä teksti, koska Diana Carson ei etsi lastaan. Se lähti auttamaan mandaroidia, koska se tuli pyytämään apua, koska hänen kehittelemiään palasiaan oli käytetty rakentamaan tämä mandaroidi, tämä mies, joka on haavoittunut lentokoneonnettomuudessa sitten, joka tämä Abbott Reeves on sitten ominut itselleen ja teki hänestä mandroidin sitten. Crossbox. Miksi tämä sanoo välillä androidi, mandaroidi ja crossbox? Missään kohtaa tässä elokuvassa tätä ei sanota crossboxiksi. Mikä on crossbox? Crossbox. Ninja, kyllä tässä ninja oli. Se oli toi Ninja in the Dragon's Den äijä, toi Conan Lee näyttelee tässä. Ja palkkasotori oli Edward Prime vai mikä David Prime näytteli sitä. Ja sitten oli semmoinen lentävä robotti. Siis tässäkin sanotaan mandaroidi muuttuu aseeksi, mutta se oli se lentävä robotti, mikä tässä pystyy muuttamaan muotoonsa. Että tämä selvästi on ollut juovuksissa tai ei todellakaan ollut katsonut tätä elokuvaa, tätä Eliminators. Mutta any case, okei. Tämä on ihan hauska niin kuin premisseiltä, siis tiedemies tekee viidakossa kokeita aikamatkustuksella. Se tarvinnut tätä mandaroidia siihen, että se testaa sitä. Ja sitten se meinaa tappaa sen mandaroidin ja mandaroidi pakenee sieltä ja sitten se pyytää tämän tiedennaisen apua, että meidän pitää mennä takaisin viidakkoon ja mun pitää löytää se base. Hän haluaa kostaa tälle Abbott-miehelle. Sitten ninja löytyy sieltä matkan varrelta ja sitten tämä palkkasoturi ja näin. Mutta tämä on vähän ehkä harmillisesti vähän niin kuin lässähtää sillä lailla, että se on vähän tämmöinen perusviidakkoseikkailu sitten, että siellä on mitään näitä apina-ihmisiä ja sitten näitä kilpailevia palkkasotureita siellä. Siihen käytetään tosi paljon aikaa. Mutta se on ihan hyvä se loppukäy ja mä tykkään tosi paljon tästä mandaroidin, varsinkin kun se on kiinnitetty siihen semmoisen niin kuin panssarivaunuun, semmoiseen renkailla kulkevaan panssariajoneuvoon, niin se on oikeasti ihan hyvin tehty kyllä jo. Ihan hauska elokuva, mutta en mä nyt tässä mitään Oscar-palkintoja jaa kyllä tällä, että meikäläinen on tää siis välttävä 3 tähteä tälle, mutta tää on niinku, oikeastaan niinku ideana paljon siistimpi kuin mitä se oikeastaan on elokuvana kyllä jo. Ja siis on tosi harvinainen tää VHS kyllä, että harvoin tätä kyllä myy. Onkohan videopörssilläkään kauhean montaa merkintää? Katsotaan videopörssistä Eliminators. No joo, videopörssissä on 2 merkintää. Itse asiassa kolmas on 15 €, se on tosi vanha. Mutta nämä uudemmat on 50 ja 59 € on sitten. Että kyllä Eliminators voidaan sanoa, että ihan arvokasetti on. Ja tästä löytyy kyllä Blu-rayta ihan hyvin, että kyllä tästä on Eliminator. No mä en tiedä, onko Eliminatorista DVDtä, mutta Blu-ray löytyy kyllä helposti kyllä. Joo, Eliminators. Kyllä löytyy. Ja Dungeon Master on samalla levyllä sitten. Siitäkin voisi puhua sitten tuolla videon nurkkauksessa sitten joku päivä. Dungeon Master ja sitten, no miksei tästä Eliminatorsista kanssa. Damn, ensin ihmemies ja sitten Sex Corner peruttu. Joo, kato, kun mä en löytänyt, mun piti puhua Rambosta, mutta kun mä en löydä sitä nyt tähän, Rambo. Mihin vittu mä oon varmasti pistänyt johonkin semmoiseen paikkaan, että okei, mä puhun näistä, mutta nyt ne on niin hyvässä paikassa, mä en löydä niitä. Mä etin tuolta mun sohvan alta niitä, tai siis mun sohvan sisällä on filmejä tietysti myös sielläkin, niin
Mä olin ihan varma, että se on siellä, mutta en mä näe sitä nyt. Ramp-ohsta. Mitäs tää Margot on unessa nyt? Hei. Noniin. En mä löydä täältä Ramboota täältä. No. Puhutaan siitä sittemmin. Hei, taas tää jäi haaveilee johonkin, tiedätkö toi. Hei. Etten olisi lainannut Aatolle, voi hyvin olla. Turengin tuholainen, Aliens paras elokuva, terveisiä Turengista. Onko siellä Turengista, onko siellä Crapmakers äijä? Kunnon elokuvia, mitä ei ole vielä mainittu. Name of the Rose, River's Edge ja Henry. Hei, Name of the Roseista puhutaan ihan taatusti varmaan ensi kerralla jo sitten. Name of the Rose on sika hyvä kyllä. Hei, muuten River's Edge mulla ei ole listalla, mutta täytyy se kyllä lisätä, koska sekin on aika sika hyvä kyllä. Niin ja Henry on tosiaan, se on 86 vuoden elokuva, voi vitsi. Hei, sitten vielä viimeinen videoelokuva tässä ja mennään siihen sitten. Viimeinen videoelokuva. Yes. Ai, ui. Fulci. Ui. Mä kattelin Lucio Fulci elokuvan taas jälleen kerran. Ai juman kautta. The Devil's Honey. Kyllä. Polttava himo Suomessa. Ja tämähän on siinä mielessä hauskaa, että siis tää on nuorten polttava himo lukee siinä alkuteksteistä. Mutta en ole mikään eilisen teeren poika, joten on tilannut myös Severinolta sitten 4K Ultra HD:n tästäkin typerästä läjästä paskaa sitten kyllä. Devil's Honey. Tosiaan Lucio Fulci ohjasi tämän elokuvan ja tää on eroottinen thrilleri. Niin ne ainakin väittää. Ja mun täytyy sanoa, että silloin oli just päässyt vähän Fulcin makuun ja olin vielä ihan pieni killi. Olin varmaan 15-16 ja asuin vielä porukoilla. Ja sitten aina kun säästin rahaa, että satana mä tilaan vähän Fulcia sitten taas. Ja oltiin just katsottu Beyond ja New York Ripperia, lautako hyvää filmiä ja tällä. Ja sitten mä ajattelin, että ei saakeli, tällä siellä oululaisella laseragentilla löytyy Devil's Honey. Ja se on leikkaamaton versio. Mä tilaan. Ja se kansi oli just tän näköinen. Mä otan, siis tää on joku varmaan sikakova. Ja sitten filmi alkaa. Wait a second. Se on tämmönen saksofonisti nimeltä Johnny. Sitten hieroo tyttöystävänsä, pimperoo sitten saksofonilla vetää saksofonilla sointuja ja sitten tällaista. Mä olin, että toivottavasti Jaana Villen ei tule ovesta sisään ja toivottavasti ei kysy, että voidaanko katsoa vaikka tää Devil's Honey, niin toivottavasti ei. Mutta siis tää elokuva kertoo siitä, että tää on nuori paro, tää Johnny ja sitten se Cecilia, niin ne on tosi rakastuneita ja tällä Johnny on ihan vitu sekopää ja sitten ne ajaa, siis ne ajaa oikeastaan kolaria. Sen jälkeen kun Johnny on vetänyt perseeseen tätä Ceciliaa portaissa, niin sitten Johnny prätkällä ajaa ympyrää ja sitten kaatuu sillä, että sen pää osuu kiveen. Ja samaan aikaan sitten tämä Dr. Simpson, niin se on aivokidurgi ja sitten se on saanut just Corinne Cleryltä sitten kenkää hänen vaimoltaan, että mä jätän sut. Ja se on tosi hermostunut siinä leikkauksessa ja sitten se tekee virheen ja Johnny kuolee. Ja Cecilia ei ole kyllä hirveästi unohda tätä ikinä, vaan se sitten kidnappaa Dr. Simpsonin haltuunsa ja alkaa sitten alistamaan ja pitää häntä kuin koirana sitten. Siinä oikeastaan tämä elokuva onkin sitten kyllä. Ai, siis tää on niin, siis okei,
Tää on niin härski elokuva, ettei mitään rajaa. Niin kun, ei tää nyt ole suoraan sitten pornoelokuva, mutta niin kun, siis tää on todella härski elokuva. Ja siis semmonen niin kun, tosi erittäin sleazy elokuva. Tässä lukee, että a sleazy masterpiece. Ja niin se on. Tää on tosi hauskaa elokuva. Tässä saa nauraa kyllä. Ja siis se on sellainen vähän, että ei tää kyllä varmaan ihan joka pojalle kyllä ole, eikä joka daamille kyllä ole. Ihan taatusti kyllä. Joo. Tää oli leikattu siis, joo, sieltä joku kysyikin, että tää VHS on leikattu, Perspano on leikattu kokonaan. Se on varmaan joku 4 minuuttia, mitä tästä on poistettu. Sitten se kohtaus, missä Dr. Simpson tuheroo sen yhden prostituutin, hieroo sitä huulipunaa sinne tuheroon, niin se on leikattu tästä suomalaisesta kasetista kokonaan pois. Mä kirjoitin tonne Videospaceen nämä ylös, nämä mun observations kyllä. Mutta joo, tässä on hyvät musiikit, tää on hienosti tehty elokuva kuitenkin, mutta siis tää on niin jotenkin todella tunkkainen elokuva kyllä. Niin, enkä edes muistanut mainita siinä, se on se Johnny, kun näytetään takaamissa, kuinka ihania niiden muistot on, niin se yhdessä kohtauksessa Johnny ja siis Cecilia menee elokuviin, niin Johnin paras kaveri lähtee mukaan ja se paras kaveri alkaa imeen Johnin munaa siellä elokuvateatterissa. Ja sitten tää on niinku hauska, siis tää jotenkin Lucio Fulcin maailmankuva on sieltä ihan vitun kyyninen, siis kaikki nämä miehet on ihan vitumoisia sikoja, siis ihan vitumoisia sikoja. Ja sitten kaikki naiset on vitu avuttomia typeryksiä. Ne ei voi mitään muuta kuin olla näiden vitumoisten sikojen kanssa. Ne vaihtoehtona ei ole lähteä esimerkiksi suhteesta pois. Tää Johnny on ihan vitun mulkku. Tää Dr. Simpson on ihan vitumoinen persereikä. Mutta jotenkin se niin kuin myös Fulcin ihmiskuva on sellainen, että naiset, kun ne vaan saa tilaisuuden, niin ne on ihan yhtä mulkkuja ja ihan yhtä häikäilemättömiä kuin miehetkin. Mutta se on niin kuin Fulcin maailmankuva ja onko tämä, mä en kyllä voisi kauheasti niin kuin sanoa, että onko tämä kauhean eroottinen elokuva. Niin kuin, ei kyllä mun mielestä. Tämä on vaan niin kuin epämiellyttävä. Sleazy ja epämiellyttävä elokuva kyllä, niin kuin, kautta linja kyllä. Kattelin just, että olit peukuttanut mun arvostelua tuosta Videospacesta, paskahasta kyllä. Piti itsekin katsoa muistin viritykset, että ai saatana hyvät. Joo, ja siis hei, te voitte kuvitella, että mä niinku haukun tätä elokuvaa. En todellakaan, siis tää on ihan loistava elokuva. Siis tää on, en mä nyt 4 tähteä, mutta 3,5 tähteä. Siis tää on jotenkin semmonen tää elokuva, mikä saa haukkomaan henkeä kyllä, että niinku, oh man. Ja siis niinku, en voisi kuvitellakaan, että tämmönen elokuva tehtäisiin herran vuonna 2026. Ei mitenkään. Mä en voi kuvitellakaan, että ja itse asiassa mua harmittaa, mun piti katsoa uudestaan noi haastattelut. Korjatkaa, ne joilla on tää Severinin levy, niin korjatkaa onko vaan väärässä, mutta mun mielestä siinä oli se haastattelu, tämän naisnäyttelijän haastattelu ja sitten oli se tuottajahaastattelu. Ja se sanoi, että se naisnäyttelijä ei puhu sitä mitään, mutta ne kaikki sanoi, että vittu se oli kusipää se naisnäyttelijä. Ja sitten oli sillä, että se oli lähtenyt lentokentälle se, että okei, nyt tää oli That's a Wrap, ja nyt mä menen lentokentälle tälle. Ja tuottaja sanoi, että hei, ei mitään, mä heitän sut. Sitten se oli heittänyt sen lentokentälle ja sitten, hei, kiitos kun kävit. Lyönyt suoraan nokkaan. Siis mun mielestä se oli tässä elokuvassa se haastattelu. Se oli lyönyt sitä naisnäyttelijää se tuottaja. Niin kuin. No okei, tää nyt vaan tätä hauskaa juttua, mutta se oli niin kuin, hauskasti kerrottu siinä tällä näin, mutta niin kuin. Voi olla, että se oli, että mä muistan jotenkin väärin, mutta jotenkin näin se meni se juttu kyllä. Mä en muistanut katsoa sitä, mun piti katsoa kyllä uudestaan, mutta mä en vaan muistanut sitä. Fulci itse on sukurutsaus sen aikaansaannos, kertoo siinä Fulci Talks -haastattelussa. Ai joo, en tiedä kyllä tota. Joo, siis tää on todellakin, tämä elokuva Devil's Honey
ei todellakaan selviäisi nykyisen Me Too tai minkään Voke-tarkastuksen siivilän läpi. Ei todellakaan. Ei todellakaan. Hei, vieläkin on 49% akkua jäljellä. Se on nyt selvästi siirtynyt varavirtaa käyttämään. Eli mä puhun nyt siitä, että kuinka kauan tämä uusi tehoakku kestää, koska nyt ainakin olisi ollut just sillä, että okei, meillä on enää joku 20 minuuttia tässä aikaa. Että se, muuten, siis mun kamerasta loppuu akku ja sit mä joudun vaihtamaan kameraa. Joo, suosittelen Devil's Honey. Niin jos haluatte nähdä kummallista seksielokuvaa, niin siinä se on se yksi kohtaus, mitä Johnny haluaa, että joo, mä haluan, että sä runkkaat mua samalla, kun mä ajan moottoripyörää. En mä halua. Se on hyvä. Kaikki se tuntuu tää nainen rakastavan tosi paljon tätä Johnya, mutta niin, siis kaikki ne sen muistot liittyy siihen, että se on ihan vitun karmea äijä ja se on aina niin kuin kiljuu, niin kuin, tiedätkö, se nainen. Niin kuin, mä en tiedä, onko se tahalteen tehty vai onko se vaan niin kuin sillain niin kuin vahingossa syntynyt tähän tää niin kuin pieni niin kuin tää sivujuoni tähän kyllä. Se on muuten hauska. Fulsi kanseloi tässä saman tien, sanoo Paskahanska. Se on muuten hauska, mitä mä oon monesta eri lähteestä katsonut erilaisia Fulsiin liittyviä haastatteluja. Fulsihan ei itse asiassa, siitä ei ole kauhean montaa videolla kuvattua haastattelua kyllä. Että se kuoli justiin, mitä se kuoli 96, niin ei silloin oikein ollut tapana niin kuin varsinkaan tällainen alakulttuurielokuvista tehdä mitään haastatteluja tai mitään semmoista, niin mutta ne tyypit, mitkä on joskus työskennellyt Fulsin kanssa, niin kaikki tuntuu sanomaan, että se vitu epäsiistiä äijä, tiedätkö, että yksi sanoi silloin, että Fulsi oli käynyt kusella ja sitten se tulee vessasta, niin se on housun niin kuin etumus, ihan vaaleat housut, ihan täynnä kusta. Ja sitten toinen, että joo, mä tapasin Fulsi, että oltiin kuvattu elokuva, mä tapasin Fulsi, niin se oli jossain jäätelöllä, tiedätkö, jäätelöbaarissa syömässä jäätelöä. Ja sitten, morjes, mitä Fulsi, niin koko ajan ne oli jutellut siinä, Fulsilla oli parta ihan jäätelössä. Onkohan mä kattonut Arrow's Demons Limited Editionissa on Fulsi Talks? Kyllä mä yleensä katon kaikki ekstra, mutta olisiko se niin, että se on niin pitkä haastattelu, että mä en ole vaan kattonut, mutta siis se taitaa olla pisimpiä Fulsista ikinä tehty haastatteluja, joo. Joo, ja hei, Paskahanska, se on hyvä pointti. Niin kun, siis verrattuna Dario Argentoon, mikä on varmasti tunnetumpi italialainen elokuvaohjaaja ja kauhuelokuvaohjaaja, niin siinä missä Argento teki aina gialloja, niin Fulci sentään teki ihan joka genreä kyllä. Ja siis mun mielestä siis Fulci on huomattavasti kiinnostavampi elokuvaohjaaja kuin Dario Argento on ikinä ollut. Ja voitte tulla, come on, tulkaa ruudun läpi, tulkaa tänne vaan. Mä puolustan tätä mielipidettäni hautaan asti kyllä. Kuulemma Keurpe P. Kosmatos oli saastani, että pesiköhän Fulci-kädet? Ei taatusti. Okei. Voi olla, että mä en ole katsonut sitä haastattelua, jos on noin pitkä, koska joskus on pitkät niin, ja varsinkin jos ne on italiaksi, niin ei vittu, kun ei ole aikaa kaikkea, saatana, ei vaan ole. Mutta se oli Video Corner, kiitoksia katselusta kyllä, ja nyt meillä on enää sitten 4 elokuvaa, ja sitten otetaan 86 vuoden elokuvat visat. Ja nyt sitten seuraavaksi semmonen elokuva, mitä en ollut aikaisemmin nähnyt, katselin tämän YouTube-rentalista. Ja tämähän on siis Brian De Palman elokuva, ja tämä tuli jotenkin vähän yllätyksenä, niin kuin, tiedätkö, mun mielestä mä olin nähnyt kaikki De Palman elokuva, mutta sitten mä huomasin, että 86 vuodelta on De Palman elokuva, jossa on siis Danny DeVito ja Joe Piscopo, ja tää on mafia-elokuva, ja tää on komedia-elokuva. Ja mähän aloitin sitten katsoa ihan mielenkiinnosta tätä, ja oli sillä vähän, että mä en oikein tiedä mitä odottaa.
Niin tässä Danny DeVito ja Joe Piscopo näyttelee tämmöisiä mafian pikkunilkkejä, jotka siis on isot suunnitelmat, ne haluaa, että okei, perustetaan italialais-juutalainen ravintola sit, kun päästään niinku big scoring kiinni. Ja siis toinen siis on, DeVito on italialainen, sitten Joe Piscopo näyttelee juutalaista. Harvinainen kaksikko siinä sitten. Ja sitten ne tekee kaikkea tämmöisiä hanttihommia. Esimerkiksi joutuu käynnistämään autoa toi DeVito, että kun mafiapomo pelkää, että siellä on pommi, niin DeVito käy käynnistämässä sen auton ja kyllä siellä on pommi. Itse asiassa mafiapomo näyttelee itse toi Dan Hedaya siinä sitten. No sitten ne saa tehtäväksi, että nyt pitää lyödä vetoa erään hevosen puolesta sitten horse racingissa, mutta DeVito sitten päättää sitten tehdä niin, että se lyökin vetoa niillä rahoilla sitten toisen hevosen puolesta, koska ne haluaa rahaa ja ne vetää välistä siitä sitten, mutta se onkin niin, että se DeViton suosikkihevonen häviää ja nythän ne sitten yhtäkkiä onkin ihan vitusti velkaa mafialle rahaa siinä sitten ja niitä aletaan jahtamaan sitten. No, sitten lähtee Atlantic Cityyn pakoon tätä mafiaa ja sitten ne menee sitten hotelliin. Harvey Keitel näyttelee hotellin tätä johtajaa ja tällä ja yrittää saada sen DeViton sedältä rahaa, mutta ei olekaan asiat niin kuin ne näyttää. Joo. Ei tää kauhean hyvä filmi ollut kyllä, että tää on ihan syystäkin aika unohdettu DeVito-elokuva ja sitten myös Joe Piscopo-elokuva. Kaikkihan tuntee Joe Piscopon tosi hyvin. Ja tietysti niin kuin Brian De Palma-elokuva, että ei tässä kyllä mun mielestä edes ollut kamalasti mitään De Palma-maisia otteita. Yleensä De Palma on tunnettu siitä, että kamera liikkuu pitkiä otoksia ja sitten on point of view tällä. Ehkä tässä on muutama vähän yritys, mutta vähän tuntuu siltä, että De Palma on halunnut koittaa jotain toisenlaista genreä, että hän ei ole halunnut niin kuin lukittua tämmöiseen jännäri slasher-hommaan tai tämmöiseen mysteerielokuvaan. Kokeillaan vähän toisenlaista sitten, mutta ei tää nyt kyllä oikein kiinnosta. Ja, joo, mä tykkään Danny DeVitosta, ja niillä on mun mielestä ihan hyvää kemiaa tuo Joe Piscopon kanssa. Jos mietitään, kuka on Joe Piscopo, niin se sitten on tuossa Dead Heatissä sitten, mikä tuli sitten, tuliko se 87 Dead Heat? Se on ihan loistava film. Siitä puhutaan ensi vuonna. Jos oli vai tätä se olla 88 vuoden elokuva. Oi vittu, Dead Heat on kyllä niin vitu hyvä. Mutta ei tää kyllä ole kauhean hyvä. Että tää on semmonen heko elokuva, tiedätkö, että vähän tämmönen. Mä en niinku tajua, että miten vitussa, siis mä en ymmärrä sitä, että mitä vittua, minkä takia kun De Palma niinku about varmaan ohjaaja, mikä varmaan voi tehdä about mitä tahansa. Siis se on tehnyt Scarfacein, Body Doublein tätä ennen, niin miten se niinku valitsee kaikissa näissä filmeissä just tämän filmin, että en mä tajua. Ja DeVito, no okei, DeVito ei vielä ollut niinku kauhean ehkä tunnettu tähän mennessä, niin sen mä ymmärrän, mutta niinku De Palma, niin en vittu tajua, en tosiaan tajua. Joo, 2,5 tähteä tälle kyllä filmille, ja mä luulisin, sanokaa sieltä, pistää siihen chatti, jos olet tän nähnyt, ja sano sinne, jos edes oot kuullut tästä, koska tää on mennyt ihan täysin jotenkin mun radarin alle kyllä tää filmi. Eikä tää kauhean tunnettu elokuva, ja mä veikkaisin, että siis, niin siihen on tosiaan syy kyllä, että tää ei ole kauhean tunnettu elokuva kyllä. Unohdettu Joe Piscopo-elokuva. Vittu, mikä muistaako kuka on Joe Piscopo? Niin just. Minä muistan Joe Piscopo, Dead Heat, kyllä. No nyt tuu ruudun läpi. Väitän, että Paskimakki Argentoille elokuva kohtuu viihdyttävä. 3, 2, 1, 5. Kyllä Paskimakkin Argento-elokuvat voi olla viihdyttäviä, mutta mä väitän, että Fulci on parempi. Se oli se mun väittämä, että okei, come on. Mä väitän, että Fulci on parempi ohjaaja kuin Dario Argento. No niin, come, täältä tulee. No niin, come on. Joo, ei. Ja siis, niin kuin sanottu, ei mulla ole tätä missään versiossa, eikä tää kyllä ole sen arvoinen kyllä. Aika tylsä.
tylsä ja huono elokuva kyllä. Sitten. Tästä meidän pitää puhua. Me tehtiin jo Apassin kanssa tästä arvostelu, mutta puhutaan tästä nyt lisää sitten. Karate Kid, eli Karate Kid 2. Mä toivon, että mun ei tarvitse ikinä elämässäni katsoa tätä enää uudestaan. Daniel-san ja sitten Mr. Miyagi lähtee sitten Mr. Miyagin sen isän kuolemaa sitten valvomaan sinne sitten Japanin maalle sitten, ja se kysyy sitten Daniel LaRusson messiinsä siitä sitten, ja tämähän jatkaa suoraan Karate Kid 1 menestyksen jäljissä, ja vähän niin kuin tekee saman jutun, mutta niin kuin vaihdetaan maisemaa, ja tuo tämmöisen vähän niin kuin kala kuivalla maalla aspekti. Eli tämähän elokuva sitten niin kuin sijoittuu Okinavalle, vaikka tämä oli oikeasti kuvattu Havaijilla. Me tehtiin Apassin kanssa tästä videoa tällä. Mutta niinku, siis mun mielestä tämä niinku, tää on tosi paska filmi. Mä en tykkää tästä yhtään, ja aina vituttaa tää elokuva ihan vitusti. Kai se mun on pakko puhua tästä niinku, nyt tässä 86 vuoden elokuvien yhteydessä, koska siinä missä niinku Karate Kid onnistuu, niinku se on niinku, yksilön voitto niinku tämmöistä niinku väkivaltaista jengiä vastaan. Niinku, mun mielestä tämä Karate Kid 2 ei oikein kerro mistä, että se vähän niinku rönsyilee sinne sun tänne, niinku, mennään Okinavaan, ihastellaan niinku japanilaista tai havaijalaista kulttuuria ja tutustutaan ihan diibadaapa hahmoihin tällä ja taas esitellään kaikkia kulttuureja. Sitten Daniel LaRusso löytää sen niinku japanilaisen daamin ja sitten on totta kai se vitu jengi, se paskahousu, se Jakutsa äijä jengi, oliko se Jakutsa, mutta niinku, se jengi on siinä, mikä alkaa ahdistelemaan siellä sitten tätä, ja lopussa sitten on karate-turnaus ja vähän treeniä siihen tällä, ja mun mielestä tää on ihan vitun löysä veto. Tiedätkö, niinku, I'm very sorry. Niinku, mun mielestä tämän elokuvan ei pitäisi olla olemassa. Niinku, tää on niinku Mr. Miyagi ja Daniel-san go to Japan. Tää on niinku spin-offi. Mä tiedän, siellä on varmasti saattaa olla paljon tämän elokuvan faneja, mutta minä en ole yksi niistä, en todellakaan kyllä. Enkä todellakaan nyt katsonut tätä uudestaan kyllä. Meidän Apassi ja mun mielipiteet kyllä löytyy sitä videosta sitten kyllä joo. Tää niin kuin on enemmänkin tämmönen Okinavan tai Havaijin matkailuvideo sitten kyllä. Ja sitten se mikä rumpulyönti. Siellä missä ykkösessä on kurkipotku, niin tässä meillä on rumpulyönti. Niin kuin. No tää nyt ei välttämättä jäänyt populaarikulttuuriin ihan samalla tasolla kuin kurkipotku kyllä. Niin kuin en ole ikinä tykännyt tästä elokuvasta. Mä vituttaa tää elokuva saat. Excalibur heittää 2 € ääniä Aliensille. No niin, tuliko sinne Aliensille ääniä? Sitten mun täytyy varmistaa. Kyllä, Aliens on suvereeni johtaja, Howard the Duck heti perässä siellä. Ui, äänestäkää lisää ja otetaan sitten leffaralli, jos tulee 200. Mutta joo, mitä te olette mieltä Karate Kidistä? Paskahanska sanoo, että Karate Kidistä eka on ainoa kattomisen arvoinen. 3. on kyllä kalkkuna-arvoja, mutta toisaalta karvakulli äijä 3. haluaa koko ajan vaan vetää sitä Skidia-levyä. Joo, siis sano, kuka se näyttelijä on toi odota nyt. Sehän on kova äijä toi. Nyt mä unohdan. No se varmaan löytyy kyllä tästä mun listasta kyllä. Itse asiassa mulla puuttuu tästä muuten Karate Kid Part 2 teksti tosta, että oho. Niin, siis toi Martin Kove. Mä annan Karate Kid, niin mä annan tälle 1,5 tähteä kyllä. Joo, siinä oli rumpulyönti. Kurkipotku ja rumpulyönti.
Siis vittu se uusi Karate Kid, vittu se oli paska, se oli niin vittu se on varmaan yksi paskimmista elokuvista, mitä mä oon tällä vuosikymmenellä nähnyt. Ei välttämättä vuosituhannella, mutta vuosikymmenellä. Vittu se oli paska. Mä oon nähnyt kaikennäköistä paskaa Cinemaromassa ympäri ämpäri, mutta niinku vittu se oli paska. Herra Jumala. Siis mä oon nähnyt kaikki Karate Kidin. Mä oon nähnyt sen 4, missä on toi Hilary Swank. Mutta hei, mun oli pakko nyt jutella tästä nyt tässä teidän kanssanne vielä Karate Kidistä. Nyt saa sanoa vielä Karate Kid mielipiteitään kyllä. Kappas vaan, iltaa pete. Superpeten pelit. Joo. Meillä on pelituuppareitakin täällä. No varmaan Superpeten pelit aikaisemminkin ollut kyllä jo. Ehkä mä oon jälkeenpäin vasta huomannut nämä videot siellä. Vittu se oli paska se Karatekin. Vittu se oli paska. Nyt mä otan kyllä viskiä, koska Excalibur heitti ääntä Aliensille kyllä. Karate Kid Legends, ihan vitun paska. Leffamaailma kino, jos sinä katsot sen, niin tulet pökertymään, kuinka paska se on, saatana. Ei vittu. Kyllä, Superpeten pelit, menkääs ottaan kanava haltuun, se on hyvää pelijuttua kyllä. Mä tykkäsin kanssa. Yeah. Amerikan Ninja oli kans. Oliko se 86 vuonna? Ei kun Amerikan Ninja tuli 85. Pieräin sanoi, että en ole ihan varma, onko tarina tosi, että yksi kaveri olisi runkannut teininne katsoessaan Karate Kid. Hei, Elisabeth Sue, niin eiköhän sitä vetäsis kyllä. Miksei? Se on varmaan oudommillekin asioille runkattu kyllä. Silloin tällöin täällä pitää käydä pizza piipahtamassa. Nämä vuosimuistelut on ihan paras. No hei, nostalgia vetää ihmisiä. Nytkin on vielä 257 katsoja. Siis hei, kello on kohta 10:30 lauantailta. Koko ajan on tasaisesti näitä katsojia. Joten nyt painakaa tykkäätte näistä vuosi-ilmoituksista, ja tilakkaa kanava ja käske tyttöystävän vielä tilaamaan kanava, saatana. Tämä on viimeinen varoitus sieltä sitten. Niin sen jälkeen ei enää voi tykätä. 6 tilaajaa tullut tämän lähetyksen aikana. Hei, Korodei heittää Death! What do you all know about Death? Platoon! Yes! Platoon menee listalla ylöspäin ja kyllä se on ansaittu. Mulla ei valitettavasti Platoon ole tänään käsittelyssä. Platoonihan tuli vasta joulukuussa sitten. Näin niin kuin joulun aikaan. Se on jouluisa elokuva sitten. Mutta Korodei, kiitos joka tapauksessa. Platoon on ehdottomasti listakamaa. Ja puhutaan siitä sitten tässä myöhemmin vuonna sitten. Avenging Force, Vanska heittää parempi kuin Invasion USA. Hei! Mä oon melkein jopa samaa mieltä siis niin kuin. Ja tiesitkö muuten Vanska siitä, että Avenging Force, niin okei, puhutaan seuraavassa jaksossa siitä, niin Avenging Force, sehän piti olla Invasion USA:n jatko-osa. Sehän on sama hahmo, eli Matt Hunter on siinä mutta siis tietysti Dudikoff näyttelee Matt Hunteria ja toi Chuck Norris kieltäytyi siitä elokuvasta, mutta tiedä se. Avenging Force, niin on listalla nyt siellä sitten, siellä ja Platoon on 4. ja sitten Aliens sanoo Tanechu, eli Aliensille 2,5
muistakaa käyttää niitä heittomerkkejä siinä. Niin mutta mä pistän Aliensille 2,5 lisää, eli Aliens nyt 28, niin sitten, eli suvereeni ykkönen kyllä. Noniin. Joo. Itse asiassa mulla oli mielestä, mä otan Avenging Force jo tähän jaksoon, mutta sitten, no joo, mä katsoin, kyllä mä kerkeen tän tekee. Mä ajattelin vaikka lomalla, mulla alkaa muuten kesäloma viikon päästä sitten, niin otetaan sitten sokka irti lomalle lompsis lähetyksessä, niin sit lomalla varmaan ajattelin, kyllä silloin ihan taatusti tuun katsoa Avenging Force. Löytyy kyllä Blu-ray ja löytyy superharvinainen suomalainen VHS siitä sitten, että ihan vitusti leikattu kyllä. Aliens! They mostly come out of net. Mostly. Tai mun piti sanoa, they mostly come out of net. Mostly. Se on hyvä se. On se South Parkin se Cartmani. They mostly come out of net. Mostly. Se imitaatio. Mutta hei, Janneas, Aliens menee 33. Suvereeni johtaja, Aliens, jei! Hei, mitä vittua, eikö se lista ei näy? Mitä vittua täällä tapahtuu? Miksi ei listan? Ei kun joo, nyt mä jotenkin oon klikannut sen listan pois Miten vittu mä oon mukaan klikannut sen listan pois näkyvistä? No okei, vittu. Okei, sorry. I'm very sorry about it. Mutta hei, hyvä kun sanoit. Sitten vielä 2 elokuvaa ja sitten arvonta. Mutta ennen arvontaa Kuselle taas. Mitä veikkaat, mitkä nämä viimeiset 2 elokuvaa? Kuuselle menen vaan, en paskantamaan. Aina vaan uudestaan kusemaan. Kuselle taas. Mä menen Kuselle vaan. Moniko teistä pistää äänet pois, kun mä menen Kuselle? Varmasti joku aina. Kuusi kyrpää. Se on mies, joka on Kusella vain. Ei paskalain. Eikä yrjölläin. Eikä kusemas. Ei kun runkullakaan. Goosey finger. Di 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 di. Hyvä Markot. Ei liity vuoteen 86, mutta oletko nähnyt Clansmanin? Olen nähnyt jo. Ei kun siis sä puhut vanhasta elokuvaa. Sitä mä en ole ikinä nähnyt kyllä. Sä tarkoitit sitä Spikelee-elokuvaa, mutta en ole nähnyt sitä. Se kyllä mulla on hyllyssä, mutta pitää se joskus kyllä katsoa kyllä. Sitten seuraava elokuva. Get this planet on the phone. This duck is not coming home. Howard the Duck. Siellä on muuten Laserdisc takana. Mutta katselin sen Ultra HD:llä. Mulla oli vaikeuksia käynnistää tuolla mun paskalla soittimella, mutta sen mä katselin. Mutta kyllähän tästä löytyy, totta kai. Löytyy myös video VHS sitten ja ai. Georgia Lucasin kuuluisa floppi-elokuva, joka sattuu olemaan tiettyjen YouTuberitten suosikkielokuva sitten. Se on pakko mainita nyt tässä yhteydessä, joo. Mutta joo, Howard the Duck, niin okei. Tän on ohjaan semmonen äijä kuin Willard Hugh, ja
sai ensi-iltansa sitten 1. elokuuta 86, eli melkein tasan 40 vuotta sitten jo. Suomessa tuli sitten vähän myöhemmin sitten, ja tiedättekö, mulla on semmoinen tarina tästä, että mä olin nähnyt tämän joskus ihan killinä, tiedätkö, tää on näitä elokuvia, mä luulin, että mä oon kuvitellut tämmöisen elokuvan. Tiedättekö, kun mä menin elokuvaa itse, mä muistan, oli semmoinen elokuva, missä oli semmoinen joku hahmo, vähän niin kuin Akuankka, ja sitten oli semmoinen iso monsteri, semmoinen lonkeromonsteri oli siinä, mikä ampuu salamaa ja kaikkea niin kuin tällaista, ja se oli hirveä taistelu. Mä ajattelin, vittu, onks mä niin kuin kuvitellut tämmöisen elokuvan? Sitten joskus, ei juman kato, Howard the Duck. Siis onks tää se elokuva? Onks tämmönen olemassa? Ja mä löysin sitä, jes, nyt mä katoin sen, jumalauta, tää oli hyvä. Elikkä tässä Howard the Duck perustuu sarjakuvaan ja George Lucasin intohimo-projekti tuottajana ominaisuudessa, niin teki tämmöisen elokuvan. Ja Howard-niminen ankka siirtyy sitten erään sattuman kautta sitten säteen mukana toiselta planeetalta maapallolle sitten, ja siellä sitten ystävystyy tämmöisen Beverly-nimisen daamin kanssa siellä sitten, ja jota esittää sitten itse asiassa toi sama muija kuin toi Lea Thompson, joka oli Back to the Futureissa sitten edellisenä vuonna sitten. Ystävystyy tämän punk rock tytön kanssa siinä sitten, ja sitten Howard yrittää käydä töissä ja tällainen, mutta sitten käy ilmi, että on joukko tiedemiehiä, jotka ajattelevat, että pystyvät sitten siirtämään Howard the Duckin takaisin kotimaailmaansa, mutta se on joku tämmöinen teleskooppi sitten, joku semmoinen laserteleskooppi, ja siinä onkin käy semmoinen ilmi, että ai saatana, se onkin teleskooppi jotenkin sellainen, että Otherworld Demons pystyy ohjaamaan, ja ne demonit on tulossa tänne maapallolle, ja sitten yksi niistä demonista siirtyy tämän tiedemiehen Jennings-nimisen äijän sisään, ja sitten se alkaa pikkuhiljaa muuttuun tähän Otherworld Demonsiksi sitten kyllä, joita ai, kun on hyvää vilmi, on niin vitu hyvää vilmi kyllä. Joo, elikkä kaikki varmaan nyt tietää, että Howard the Duck on yksi isoimmista flopeista varmaan 86 vuonna. Ja tiesittekö sitä, että tämä on toiseksi kallein elokuva vuonna 1986? Tähän tuotantokustannuksen ylittyy niin kuin moninkertaisesti, koska ne ei saanut toimia sitä ankkapukua. Niin kuin niillä meni varmasti kymmeniä kuvauspäiviä hukkaan siihen, että tämä puku ei vaan toimi, saakeli. Joo. Tämä on ihan sikahyvä. Mä oon aina tykännyt tässä niin kuin, monestakin asiasta. Ensinnäkin tämä ankka-rakkauskohtaus. Lea Thompson, tässä oli haastatteluna tässä Extroilla on se Lea Thompsonin haastattelu, ja mun mielestä on ihan se osoittaa mun mielestä jotenkin hirveätä niin kuin itse-ironian tajua ja huumorin tajua, että se Lea Thompson sanoi, että tämä oli muista hauska idea, että niin kuin, tiedätkö, tyttö ja ankka rakastuu, että niin kuin, tämä oli hauska näytellä tällä. Että siis ne vähän niin kuin alkaa pussailemaan sitä sen ankan kanssa ja se on menossa niin kuin, tiedätkö, kohti niin kuin panemista sitten ennen kuin Jennings ja porukat tulee huoneeseen. Siis se on niin kuin semmoinen, että miksi ne on edes tehnyt tämmöisen kohtauksen? Miksi? Ei niin kuin miettinyt tämmöistä. Mutta niin kuin 80-luvulla vielä pystyi tekemään studiokoneistossakin tommosia juttuja. Nykyään ei todellakaan tehtäisi enää tämmöistä. Turha kuvitellakaan sitä. Sitten se, mistä mä oon kanssa aina tykännyt tässä on tosi paljon, on tää Jeffrey Jonesin esittämä tää Walter Jennings, joka muuttuu täksi toisen maailman demoniksi sitten. Ja siis se on aika uhkaava kuitenkin. Puhuu tällä ja sitten se alkaa muuttua pikkuhiljaa, sen naama muuttuu. Se, ehkä hienoimmat nämä tämmöiset 80-luvun säde-efektit, mitä tulee sen käsistä tällä. Ja sitten lopussa, jumalauta, Phil Tippetin stop motion efektit siinä niin kuin ihan parhaimpia. Kyllä väittäisin kyllä se, kun se demoni näkyy sellaisena skorpionin muotoisena stop motion muotoista, niin ihan vitu hyvä tehoste kyllä. Ja joo, joku voi sanoa, että joo, okei, aika vanhan näköisiä efektejä tällä, mutta ei siihen aikaan ollut CG:tä, ei pystynyt tekemään tuommoista. Mutta siihen aikaan tehdyksi efektit, siis todella hyvän näköinen efekti kyllä, joo.
Ja sitten tässä on hurttia huumoria, härskiä huumoria, se on se kummallista huumoria. Ja mun mielestä Howard the Duck on sympaattinen hahmo. En mä sitä pääse mihinkään, että hei, että jos joku sanoo, että ei ole, niin selvä, ei sitten sun mielestä ole, mutta kyllä se mun mielestä on kyllä. Tim Robinson tässä ja se näyttelee typerästi. Vähän niin kuin typerän balls to the walls äijää tässä. Mä sanon mun mielestä yksi ainoa vika, mikä Howard the Duckissa on, niin se on se, että mun mielestä tämä elokuva pitäisi olla sillä, että tässä ei olisi muita over the top hahmoja kuin sitten toi Howard the Duck ja sitten toi Jennings. Ne, jotka tulee toisesta maailmasta. Mutta kun tämä elokuva on kansotettu semmoisilla hahmoilla, mikä on niinku kaikki niinku tuntuu kilpailevan siitä, että kuka on eniten niinku over the top äijä. Eli siis niinku se työkkäri muija ja sitten Tim Robinsin esittämä se äijä ja sitten jopa se tarjoilija siellä ravintolassa, minkä se Jennings räjäyttää näillä säteillä, niin sekin niinku alkaa niinku ja se miksi ne kaikki vitu ihmiset yrittää tappaa Howard the Duckin niinku, tiedätkö, lihakirveillä niinku. Ne niinku meinaa lynkata sen. Tai eikö se niinku ihmettä, että miten vittu se, niinku minkä takia kukaan ihminen ei reagoi Howard the Duck, että hei mitä vittu, se on niinku kävelevä ankka niinku, tiedätkö, että niinku joku tuntuu, että okei, sillä on varmaan puku päällä, mutta useimmat ihmiset varmaan hyväksyy sen, että no on noita ankkoja, ne kävelee kyllä. Niin, että se on niinku ainoa mun mielestä niinku miinuspuoli. Muuten ihan loistavassa elokuvassa kyllä. Ja hei, John Barryn musiikit, ihan mahtava. Tulee aina James Bond mieleen, kun se... Mä en osaa nyt hyräillä sitä, mutta siis tässä on monta tosi Bond-maista musiikkikuea tässä. Ja loppubiisi, mikä on Thomas Dolbyn säveltämä, se Howard the Duck-biisi. Ihan vittu hyvä. Kyllä! Howard the Duck on ihan todellakin erittäin vahva 4 tähteä. Erittäin vahva. Ja jos joku sanoo jotain muuta, niin go fuck your mama. Meinaan tästä arvosanasta ei todellakaan tingitä. Perkele, nyt otetaan viskiä. Se on ihan taattua. Perkele. Alkaako mulla viskipullo loppuun? Saatana. Howard the Duck. Se pahis on liiankin ärsyttävä. Niin eikä, siis Jennings on ihan vitu hyvä. Joskin täytyy kyllä mainita tämä Jeffrey Jonesin vähän ikävä urakehitys sitten, että oliko se joku 10 vuotta sitten vai 15 vuotta sitten. Sehän sai tuomio jostain, se oli kuvannut jotain pikkulapsia. Niin sai tuomion siitä. En mä tiedä, ei se mitään ole tehnyt, mutta niin kuin, miten mä nyt sanoisin tässä striimissä sillain niin kuin YouTube-ystävällistä, lapsi P:stä niin kuin sai tuomion sitten, mutta joo, että siinä mielessä en kyllä anna pisteitä kyllä tästä. Rauli antaa 5 tähteä, Jape ihan suvereenisti varmaan 6 tähteä kyllä. Ikävä urakehitys. Joo, mä veikkaan, että Jeffrey Jonesia ei tulla näkemään elokuvissa kyllä enää as in ever. Ja siis niin kuin mun mielestä... Ja mä en niinku vittu ihan oikeasti, jos puhutaan ihan tosissaan, niinku, no Rauli ja Jape vihaa tätä yli kaikki. Mä en voi oikein ymmärtää sitä, että niinku, minkä takia sitten niinku hehkuttaa just jotain Karate Kidia tai jotain tämmöisiä peruskasari-elokuvia. Ei tää nyt mun mielestä niin huono, ei mitenkään tää ei ole niin huono. Tää on tosi niinku kummallinen ja siis tämmönen zany-elokuva kyllä. Ja siis semmonen niinku... Mun mielestä osoittaa tosiaan isoa asennetta niin kuin filmistudiolta ja filmin tekijöiltä. Ne lähtee niin kuin omille urilleen tekemään tämmöistä elokuvaa. Ei tämä mun mielestä maailman paras elokuva, mutta niin kuin, tässä on yritetty ja on niin kuin, siis tiedätkö, mahtavasti epäonnistuttu. Ja sitä on ihan vitusti kiinnostavampi kuin, sanotaan vaikka Goonies-elokuva. Ihan vitusti parempi, vitusti kiinnostavampi elokuva kyllä mun mielestä. Ja aivan taatusti pesee kaiken vitun maailman Marvel-paskat kyllä niin kuin nykyaikana. Ne vittu lyö laudalta niin kuin heittämällä. Fuck those motherfuckers niin kuin oikeesti. Saatanaa mä sanon, että perkeedä. Ja jos joku on eri mieltä, niin okei, it's fine. Joo, ja siis tää on niinku Freakazoid sanoi, niin feel good movie.
tässä tulee hyvä. Kun mä katsoin sen uudestaan, niin mulla ei tullut mitään tunnetta, niin kuin, että okei, mun täytyy vaikka selata puhelinta välillä. Ei todellakaan. Siis tää jaksaa viihdyttää aina ja tässä tulee hyvälle mielelle. Tiedätkö? Tää on niin tiedätkö, kursailematon elokuva. Tiedätkö? Se ei häpeä itteensä ollenkaan. Mutta joo, kato, me tehdään tämmöistä vitun crazyä. Niin kuin, ne antaa mennä vaan. Joo, mä tiedän, että Howard the Duck on Marvel-elokuva, mutta okei, anteeksi, mä viittaan MCU-elokuviin. Sitä se ei ole, kyllä. Howard the Duck on parempi kuin Goonis. Helposti. Parempi kuin Alkajärvi. Onko Superpeten pelit nähnyt tätä? Nyt on niin kovaa hypeä, että odotukset lensi juuri katosta läpi. Merinakin on paikalla. Hei, morjes. Onko Merina nähnyt Howard the Duck? Hei, kato, nyt mun toi akkupatteri alkoi välkkyyn, koska nyt se alkaa antaa virtaa tonne, ilmeisesti tähän pääunittiin. 49% vielä akkua. Tää varmaan riittäisi helposti johonkin 3 asti yöllä varmaan. Hei, Elisabeth Ronja 2 €. Oi juman kautta nyt viskiä, loput viskit saakeli suoraan suusta sisään saakeli, ellei ne kaadu näppäimistölle. Kattokaa, se on siinä. Kultaharkku on jälleen kerran selätetty. Voi. Merina ei ole nähnyt Howard the Duckia. Kyllä kannattaa katsoa se. Kyllä. Laita Raulille viesti, jos Rauli voisi näyttää sen sulle. No, siis heittämällä Howard the Duck. Okei, mä sanon, hei, kettis. Mä väitän, että Howard the Duck on parasta, mitä George Lucas on tuottanut Indiana Jonesien jälkeen. 3 ensimmäisen Indiana Jonesin jälkeen. Kyllä tää on parempi kuin Star Wars. Mitäs siihen sanotte? No okei, ehkä Imperiumin vastaisko on vähän parempi vielä. Rauli suuttuu, kun tässä ei varauksetta kehuttu kaikkia asioita kyseistä. Niin, se on kyllähän totta. All right, se on Howard the Duck ja I love it. Sitten meillä on yksi elokuva enää ja se on tietysti kyllä se on tietysti. Varmastikin yksi kaikkien aikojen paras jatko-osa, Aliens, vuodelta 1986. Ja itse asiassa lokakuun, oliko se 28. päivä, sai Suomessa ensi iltassa, eli juurikin Halloweenin aikaan sitten, mutta USAssa tämä saapui sitten 18. heinäkuuta 1986 Valkokankaille ja James Cameron lähti urheasti ohjaamaan Terminaattorin jälkeen sitten 3. elokuvaansa. Ja se oli tosiaan tämä Aliens, joka oli siis vaikea nakki, koska olihan Ridley Scotti tehnyt yhden maailman parhaista elokuvista Alieniin sitten, niin oli erittäin isot saappaat, mihin James Cameron kohtalaisen keltanokka asettui sitten kyllä. Mutta ei sitä mihinkään pääse. Muistan vielä kuin eilisen päivän se, kun Aliens paluu haettiin videovuokraamosta. Äitini Jaana Vileen oli siellä mukana ja mä olin varmaan 8-9 vuotta. Koska tää on tullut, mä aloittaisin, että tää on tullut 88 tullut VHS:lle. Mä muistan, että oli uusi video silloin. Ja sitten mentiin Hervannan tonne kauppakeskukseen, siihen Tapsantori ja sitten mikä toinen kauppa oli siinä, niin niiden välissä oli se R-kioski, niin siellä se oli. Ja mä niin kuin menin ensin sinne ja mä osoitin siitä, tiedätkö, että meidän äiti tietää, että mikä vuokrataan. Ja sitten meidän äiti, mä kävelen myymälästä pois ja sitten meidän äiti tulee perässä ja sanoo, kato kun
sit se menee vuokraan sen, koska niin kun ajateltiin, että tiedätkö, että ne ei vuokraa sitten, että jos se tulee lapsen katseltavaksi. Ja siis mä olin oikeasti alle 10-vuotias tässä. Oi jumalauta, vittu mikä filmi. Siis elävästi muistan vielä, kun filmi alkaa. Mä otan, ei vittu, voi olla näin hyvä elokuva edes tehty. Niin se, että se ensimmäinen oli vitu hyvä, niin nyt se sitten niin kuin laajennetaan toimintaelokuvaa. Ja siis jumalauta, tää oli pelottava. Kaikki niin hyvää, mitä voi olla. Mä olettaisin, että kaikki on nähnyt tämän saatana Sigourney Weaver ja kaikki vitu hiksit, saakeli, Michael Beanit, perkele, siinä ammutaan, aliet räjähtää, helvetisti, perkele. Niin sitten vielä kaikki, kun tää kaikki on räjähtänyt, kaikki tukikohta räjähtää, paskaksi satan ydinpommi räjähtää, mitä 50 megatonnin ydinpommi, kaiken tämän lisäksi. Sen jälkeen vielä, Jumalan kautta, se tulee Alien Queeni tulee sieltä saakelin kuningaata, repii Bishopin kappale. Joskin tässä versiossa sitä ei nähdä, mutta siis mä vannan vielä tänäkin päivänä, että kun mä oon nähnyt sen tästä VHS:ltä, mä oon nähnyt sen kohtauksen. Mä voin toki muistaa väärin, mä olin pieni poika, mutta mä vielä edettelen toivoa, että on olemassa semmoinen K18-versio. Siis tää on K16, tai tässä lukee K18, mutta se lukee videoversio 2 tuntia 8 minuuttia. Eli tästä on 4 minuuttia leikattu, ja siis tää on ihan mummujen leikkaama versio. Mutta teoriassa on ollut mahdollista siihen aikaan videolle tuoda vielä K18-filmejä. Tämä on 86, tämä on varmaan tullut 87 sitten, mutta sen takia, että tässä ei ole painettuna se K16-tarraa, koska videolaki oli vasta keksitty ja se on vasta tulossa voima, niin periaatteessa ne olisi ollut mahdollisuus kyllä pistää se K18-versio. Mutta voi olla, että se on vaan mun joku, tiedätkö, toive, haave, kuvittelu. Mä en tiedä ketään, kellä olisi leikkaamaton Aliens Showtime-kasetti. Tai ketään, joka olisi edes nähnyt sitä. Mutta katselin sen nyt uudestaan. Mulla ei mitään ongelmaa katsoa Aliensia aina uudestaan ja uudestaan. Nythän sitten me on julkaistu se Director's Cut, tai no sehän tuli jo 90 vuonna. Ja mun mielestä, tästä voidaan taas väitellä ja ottaa matsi tuosta näytön läpi, mutta niin kuin mun mielestä Theatrical Cut on parempi kuin Director's Cut. Mitä te olette mieltä? Mun mielestä Director's Cut, vaikka siinä on hyviä kohtauksia, don't get me wrong, ne kaikki on hyviä kohtauksia, mutta niin kuin mun mielestä Theatrical Cut, se ei tarvi niitä kohtauksia. Siis se pitää jännityksen juuri oikealla tavalla. Varsinkin se Hadley's Hope, se missä näytetään, kun Aliens tulee sinne asemalle. Ei se tarvi sitä kohtausta. Ainoa asia, mun täytyy sanoa, ainoat 2 kohtausta, mitä mä pitäisin tästä Director's Cutista, liittäisin Theatrical Cutiin, olisi se Sentrygun kohtaus ja sitten se, missä kerrotaan, että Ripleyllä on se lapsi. Ne on mun mielestä tarinan kannalta, se Sentrygun kohtaus tarinan kannalta niin oleellinen, mutta se Ripley-lapsi on oleellinen kehitys, sen hahmon kehitykseen liittyvä oleellinen juoni kuvio, kyllä. Joo. Mutta siis oikeasti mä luulisin, että niin tämä on yksi parhaista 80-luvun filmeistä kyllä, ja kiistatta yksi parhaista jatko-osasta, mitä on koskaan tehty. Mutta mä väittäisin sitä, että ei tämä ole, mun mielestä Alien 1 on parempi, koska se luo tämän koko maailman ja siis se on timmimpi. Se on paljon much more briskier. Tää vähän ehkä sortuu, mä oon nähnyt tän ehkä liian monta kertaa, mutta vähän ehkä sortuu semmoiseen niinku, en mä tiedä, tyypillisyyteen. Jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Että tää ei ole läheskään niin semmoinen mysteerinen elokuva kuin toi ensimmäinen Alien. Mutta siis en mä todellakaan vaihtaisi tätä mihinkään, tiedätkö? En todellakaan, että tää on niinku siis 5/5 elokuva, 5/5 jatko-osa, mutta siitä huolimatta niin nyt puhutaan niin kovista elokuvista, ensimmäinen Alien ja tästä, niin, että on vaikea niin sanotusti valikoida niistä se oikea oma suosikki.
Mutta kyllä mä koska tahansa katselen aina Aliensin uudesta ja uudesta. Ja se täytyy sanoa kyllä, että nyt kun katselin justiin tämän Aliensin, tämä AI Enhanced-versio, niin kyllä se kuule näyttää, siis se on tosi kirkas ja terävä kuva ja siis hyvännäköinen kuva, mutta kun tämä ei näytä siltä semmoiselta elokuvalta, mikä on kuvattu 80-luvulta. Ihan oikeasti. Nyt toisen kerran, kun nyt katoin tämän, niin vaikka mä kehuin silloin siinä 4K-arvostelussa, niin mun täytyy sanoa, että jotain tässä menetetään kyllä niin kuin tässä näin vahvasti prosessoidussa kuvassa kyllä, että niin kuin, en mä tiedä. Niin kuin palauttakaa se alkuperäinen kuvanlaatu tähän. Niin kuin. Ei tää vittu paskalla näytä, mutta niin kuin, tää ei näytä siltä, että se olisi kuvattu 86 vuonna. I'm very sorry, mutta niin kuin joo. Ja se täytyy kyllä sanoa, niin kuin sieltä Superpeten pelit sanoi, niin kuin, mä en niin kuin tajua, mikä vitun kiima on tuolla Weyland Yutanin yrityksellä. Mikä niille kiima on niin kuin saada alieni sinne niin kuin heidän bioasevarastoon, koska niin kuin, siis alienit on maailman paskimpia aseita, saatana. Mä oon sanonut tämän aikaisemminkin, mä sanon tämän aina uudestaan, että siihen on vitun syy, minkä takia vaikka niin kuin US Marine Corps, ne ei käytä niin kuin vaikka nyt Iranissa, ne ei käytä tiikereitä taistelukentällä, koska A, ne on vitun hankalasti hallittavia ja sitten B, ei ne tee mitä sä sanot, niin kuin, että sama jos sä heittäisit jonkun alieneitä johonkin planeetalla, niin sä voit olla varma, että ne ei tottele mitään käskyjä kyllä. Ja sitä paitsi tässä elokuvassa niin siellä oli ihan kokematon Marine-porukka niin kuin paikalla. Ja mä en ole kyllä laskenut, mutta mun mielestä ne ampuu varmasti 50 aliensia tässä niin kuin koko elokuvassa. Joten ne tappoi puolet siitä niin kuin, koko kolonnasta. Niin kuin, ihan helppo. Siis niin kuin, olematta yhtään valmistautunut, niin voisin kuvitella, että, tiedätkö, että kokenut aliens-porukka niin kuin, lähtee metsästään alienseen, niin ne vois helposti tuhota koko pesän. Niin kuin, tiedätkö. Niillä on nämä satanan pulssikiväärit ja kaikki pikku ydinpommit tässä, ja jos kaikki muu epäonnistuu, niin pommitetaan se vaan kiertoradalta vittu. Mitä edes mennä sinne niin kuin ihmettelemään? Sen kun tiedetään, missä on alien-pesä, niin pommia vaan sinne. Niin kuin, mitä vitun hyötyä on aliensista, jos sulla on kiertoradalta ydinpommi lähetettävissä sinne kohteeseen ja kaikkia näitä pulssikivääreitä, niin I don't know. Minä vuonna Ville katsoi Aliensin. No siis, mä en voi olla varma tästä, mutta kirjoitinkohan mä muuten tuonne Videospaceen sen ylös, koska se on jossain videoesitteessä on se, että koska Aliens julkaistiin, melkein varmasti kirjoitin release date. Okei, koska 30.10.1987, eli Halloweenin aikaan on julkaistu videolla tämä. Ja mä muistan silloin, kun me vuokrattiin tämä, tai meidän äiti vuokrasi sen tämän meikäläiselle, ja oli Alpo tulossa kanssa yökylään, niin se on ollut ihan uusi silloin. Sen mä oon ihan varma siitä. Että olisiko siinä give or take, tiedätkö niin kuin muutamia viikkoja, kuukausia ehkä. Niin kuin. Eli 87 olen nähnyt sen sitten ihan. Ja mä oon ollut silloin, no jos se on ollut ennen joulukuuta, niin mä oon ollut silloin 8 vanha. En voi. Mä tulee muuten jäsenvideo siitä, kun käytiin mun veljenpojan kanssa sitten käytiin tuolla Game On -näyttelyssä Tampere-talossa, niin se on 8-vuotias. En mä vois kuvitellakaan, miten mä näyttäisin sille niin kuin Aliensin, niin kuin, tiedätkö, varsinkaan tietämättä yhtään mitään siitä elokuvasta, tiedätkö, että jumalauta, varmaan poliisit tulisi kolkuttelemaan mun ovella, että jaa, sä oot näyttänyt täällä jotain tämmöisiä K-18-filmejä lapsille, niin kuin, että. Mutta siis, okei, jos multa kysytään, niin kyllä mun mielestä lapsille pitää näyttääkin pelottavia elokuvia, koska, tiedätkö, nuoret aivot tarvitsee, tiedätkö, virikkeitä, tiedätkö, siis ne tarvii kauhua selvitäkseen ja kehittyäkseen kunnolla, tiedätkö, niin kuin vastaamaan sitä niin kuin raadollista maailmaa, mistä me elämme. Mä en tiedä, koska eka TV-esitys on. Superpetin peli, kato, Elonetissa lukee, elonet.fi, siellä lukee yleensä tosi
tosi tarkkaan noita TV-esityksiä. No mä väittäisin, että maailma on nykyään paljon pahempi kuin nykyään sitten. Mutta Robocopin näin Filminetiltä näin, siis varmaan samoihin aikoihin sitten, kun mummun kanssa oltiin siellä kylpylälomalla sitten. Niin mummo, meissä nukkumaan, katsoin elokuvia. Niin täällä tulee Roadhouse ja sitten toi Robocoppi tulee. Niin ai, kun on hyviä filmejä, niin ai saatana. Ensin maailman paras filmi tulee Roadhouse, sitten tulee vielä parempi. Miten voi samana iltana peräkkäin katsoa kaksi maailman parasta elokuvaa? Mä en tiedä. Mun ei edes ikinä pitänyt nähdä lapsena. Katsoin salaa YouTube. Ja Aliens vai? Kyllä mä pelkään. Oi vitsi, mulla ei loppuu juomat. Pörkölö. Olikohan mulla mitään alkoholijuomia enää? Mutta hei, okei. Aliens. Tappakaa ne kaikki. Voiko olla enää kovempaa kuin kuuma kapakka ja Robocop peräkkäin hotelli? Niin, ja mieti, mä oon vielä niinku 8- tai 9-vuotias. Mä en ole kumpaakaan nähnyt, enkä tiedä mitään näistä elokuvista. Mä olen katsonut, ai, on kyllä hyvä filmi, ai, että on kyllä hyvä filmi. Ai, näkyy tissiä ja kaikkea, hakataan ihan sikana äijää. Sitten Robocop tulee. Malauta, äijä räjähtää palasiksi, äijä menee niinku ihan mössä. Ed 201 ampuu äijän ihan palasiksi. Jes, kun tää on niin hyvä filmi, kyllä perkele. Joo. Ensi esitys telkkarissa 6.3.90. Miettikää kuinka kauan kesti elokuvilla siirtyä niin kuin teatteriruudusta. Jos mietitään sitä, että niin kuin, mun mielestä se oli 28.10.86 Suomessa ensiltä Aliens, niin siinä melkein 4 vuotta kestää, että se tulee telkkarista. Mä veikkaan, että nykyään, siis olisiko se vuoden sisällä suurin piirtein, niin joku elokuva näytetään telkkarista. Se on muuten hyvä, se Return to Oz on kanssa ihan sika hyvä kyllä. Ihan oikeasti sika hyvä. Sen Return to Ozin ihan varmasti, jos tulee 4K joskus vaikka Vinegar Syndrome Archivilta, niin ihan taatusti kyllä ostan kyllä. Disclosure Day on pian tulossa vuokrattu. Joo, ja mä veikkaan se Disclosure Day viimeistään tammikuussa tulee TV-ensiltä kyllä. Joo. Mutta siinä oli Aliens ja kyllä se 5 tähteä on. Aliens ihan mahtava elokuva kyllä, että en mä tiedä, että mitä siitä oikein voisi enää sanoa, että mä tällekin kanavalle varmasti ainakin 2 videoa sitä aikaisemmin tehnyt. Ja sittenhän oli se Aliens-ilta, mikä löytyy kyllä löytyy kanavan ohjelmistosta. Eli kun pelattiin pelejä ja puhuttiin Aliens-elokuvista, niin täällä on vielä vähän sen kultaharkkoon. Pistetään sinne vähän kuttysarkkia, niin, että mielestäni olen puhunut aika paljon Aliensista. No sen varmaan vielä pitää tässä mainita, että tämähän on, mitä se 4 minuuttia leikattu tää VHS, mutta vittu, vielä tänäkin päivänä mä luulen, että löytyy kyllä joku semmonen versio, joka oli K18. Ehkä sitä vaan ei, kuten Bishop sanoo Aliensissa, että kun Ripley kysyy, että kuka munii nämä munat, niin Bishop vastaa sieltä, se on ehkä jotain semmoista, mitä emme ole vielä nähneet. Niin kenties siellä vielä Suomen VHS-ukkelit on vielä semmosia, tää on semmoinen versio, mitä emme ole vielä nähneet. Mutta joo, kyllä se melkein todennäköistä on, että ei ole kyllä mitään Aliensin semmoista leikkaamatonta versioa kyllä.
Ja mitä se väliä edes olisi, koska niinku, aina heti niinku DVDstä lähtien on ollut leikkaamaton versio. Niin. Who cares? Mutta joo, keräilijät cares. Mun uusimmalla videolla pätkä Return to Otsista, näin sen leffassa nassikkana, oli aivan panikas. Mä olisin toivonut, että mä olisin nähnyt Return to Otsen silloin, siis mistä tahansa, koska niin tää oli mulle ihan uusi tuttavuus. Mä katsoin sen viime vuonna, kun se on, eikö se ole 85 vuoden elokuva, niin sain sen lainaksi sitten Halloween Jackilta, niin kattelin sen DVDltä ja oli kyllä ihan sikahyvä kyllä. Siis niin Nightmare Fuel kuin olla voi, että niin ei paljon paremmasta väliä. Että se täytyy kyllä hommata itsekin omaa hyllyyn sitten jossain vaiheessa. Montako tähteä Villillä on Alien 3? No, kyllä mä sanon, että ei se Alien 3, ei se huono ole. Mutta vittu, kun siinä on vaan se, että se on vaan niin iso askel alaspäin kuin toi 1 ja 2. Että vittu, Alien 3, niin kyllä mä en edes viitti antaa 4 tähteä. Mä sanon 3,5 tähteä. Ihan kiinnostava visuaalisesti ja siis tosi niin vitun bleak elokuva voi olla, niin vitun masentava elokuva, mutta niin kuin, vittu, tässä on semmoinenkin asia, niin kuin, se mua vituttaa satana vitusti, kun Alien 3, niin siis se pilaa niin kuin, koko niin kuin, 2, niin kuin, tämän Legacyn, niin kuin, se niin kuin, riistää meidän sankareilta se, mikä saavutettiin siinä, että niin kuin, Hicks ja sitten Newt on kuollut vaan siinä niin kuin, saatanaan pakkolaskussa, niin kuin, Mieti jos Lord of the Rings, vittu Return of the King, niin se alkaisi siitä, että okei joo, kaikki näin Boromirin, nämä kaikki kuoli jo. Tässä, joo, kato kun ne tipahti vuorelta, niin että, no mitä sehän paskaa sattuu, että ei se mahda mitään. Tai niin kuin, tiedätkö, että niin, mikähän nyt toinen esimerkki voisi olla, että Lethal Weapon. Okei, missä meidän missä Martin Rickson? No joo, ei se, kato, se oli viran toimituksessa, jäi auton alle, että näin, se on vähän semmoista shit happens. Paskajuttuja sattuu. Joo, ja kyllä mä oon ihan samaa mieltä. Siis vaikka mä tykkään ehkä jopa vähän enemmän tosta Alien Resurrectionista ihan niin kuin eri asioihin vedoten kuin Alien 3, mutta niin kuin, mä oon ihan samaa mieltä. Mun mielestä Alien 3 olisi voinut ihan viimeinen siihen kyllä. Ihan hyvin olisi voinut. Et en mä olisi valittanut kyllä siitä. Mä just vastasin jaatesakari kyllä. Niin mun mielestä niin kuin Alien 3, siinä ei se enää pitänyt olla, ei olisi pitänyt enää olla edes niin kuin Ripleytä, eikä Hicksia, eikä Newtia. Ehkä niin kuin mainintana, mutta se olisi ollut ihan koko joku uusi porukka jossain niin kuin teko. Joo. Että niin kuin ei tollain vittu jatko-osa, niin kuin vittu, sä pilaat sen vittu edellisen osan, niin kuin vittu se vituttaa niin vitusti saatana. Mutta ei se nyt, tiedätkö, niin kuin vailla ansioita ole se elokuva, että se on hyvin tehty ja kaikista tuotantovaikeuksista huolimatta niin kuin yllättävän onnistunut. Mä muistan silloin joskus, kun Alien 3 oli tulossa ja mä oon varmaan tämänkin sanonut. Mä oon aina, tämmönen juoppo puhuu aina kaikki vanhat jutut aina uudestaan. Mutta tiedätkö, kun luin jotain pelilehteä siinä, niin saattaa, siitä mä niin opit, ei, on tulossa elokuvan Alien 3, herra jumala. Että niin kuin, mitä helvetiä, sitten mä niin kuin, mikälainen elokuva tässä niin kuin sanotaan, että tämä sijoittuu vankilaplaneetalle ja siellä on kaikki aseet kielletty, että vangit joutuvat käyttämään lihakirveitä ja puukkoja alienia vastaan, mutta okei, tämä kuulostaa kyllä kauhean hyvältä. No okei, odotetaan elokuvaa. Sitten kun elokuva tulee, niin mä muistan, kun MTVllä, jos muistat, että se oli se elokuvaohjelma Big Picture, niin siellä koko ajan pyöritettiin sitä niin kuin, Alien pätkää, missä niin, ne äijät juoksee siellä tunnelissa ja sitten joku pistää oven kiinni ja tällä. Ja mä otan,
Vittu, ei tää kyllä näytä kauhean hyvältä, etteikö? Vittu, tää ei yhtään semmonen elokuva, mitä mä niin oon ajatellut, että vittu. No, sitten kun näin sen elokuvan, niin oli se hirveä pettymys kyllä, mutta tavallaan se oikeastaan odotuksekaan ei ollut niin kauhean korkealla. No, nyttemmin mä tykkään sitä enemmän ja mä osaan arvostaa tiettyjä eri asioita siinä kyllä, mutta niin kuin, vittu, ei varmasti kukaan voi väittää, etteikö se olisi niin kuin askel alaspäin kyllä. Niin kuin, joo. Olisiko halunnut nähdä Rennyn versio Aliakorista? Joo, Rennyhän piti tehdä toi Alien 3 ja hän oli pitkään suunnitellut sitä, että että alienit saapuu maahan. Ja siitähän itse asiassa on se teaser-traileri on se, että in space nobody can hear you scream, but on Earth everybody can hear you scream. Psh, Alien 3. Mutta eihän se missään maapallolla ollutkaan. Ja sitten Rennyn piti tehdä se ja sehän piti olla ihan helvetin iso elokuva, että siis jotain näitä mekhejä ampuu, tiedätkö, semmoisia robotteja ampuu alieneja jossain maapallolla. Mutta mä oon lukenut, itse tässäkin olisi hyvä liven aihe, tiedätkö, lukee se alkuperäinen William Gibsonin Alien 3 käsikirjoitus. Mä oon lukenut se ja mä en näe, että missä se elokuva tässä on. Mä en pysty kuvittelemaan tätä elokuvaa, että niinku, ei se ole kauhean hyvä. Eikä sekään mun mielestä ollut On Earth. Ehkä just joku yksi kohtaus oli On Earth. Joo. Mutta pitäisikö meidän nyt aloittaa sitten toi illan viimeinen ohjelman numero, eli 86 vuoden elokuva Tietovisa. Mitä olette mieltä? Kello on jo 11 ja mulla on vielä hienosti 38% kameran akkua jäljellä, joten tämä uusi akkupack on kyllä success. Tää riittää kyllä ihan varmaan jokaisen striimiin kyllä. Joo, Jusu H vielä, niin asia mikä pilas. Joo, siis Alien, siis okei, mä en edes muistanut mainita tätä, mutta vittu Alien 3, se vitun CG, tai se ei ole CG Alien, mutta se on sellainen green screenattu Alien. Vittu se on paskan näkö, se näyttää niin vitu huonolta. Mua vituttaa aina kun mä aina, niinku, mikä vika oli vitun ensimmäisen Alienin ja Aliensin Alienissa, niinku, okei, ei, se tulee joku erikoista, josta ei katko, kai me voidaan tehdä se tällä nukella, tiedätkö, tämä näyttää vittu se näyttää paskalta, niinku, ihan oikeasti, I'm very sorry, se näyttää paskalta, se ei sovi yhtään siihen vitun kuvaan, niinku, vittu. No niin, 86 visa sitten, osa 2. Erittäin vaikea. Kukaan? None shall pass. None shall pass. Yes. Elikkä nyt tulee siis 8 erilaista kysymystä. Ja jos et ihan väärin muista, niin kaikissa oli kuvakysymys. Elikkä kuvakysymyksiä haetaan tällä kertaa. Joo. Yes. Oletteko valmiita? Aloitetaan tässä ihan tuota pitkään. Elikkä 10, 9 ja 8 ja 6 ja 5. Olkaa valmiita, olkaa valmiita. Be afraid, be very afraid. Aloitamme kisan juuri tuota pikaa. Juuri tuota pikaa. Ui. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ja muistakaa, A, B, C, D, E, F on ne vastausvaihtoehdot. Ja sieltä lähtee ensimmäinen kysymys. Ja ensimmäinen kysymys. Mistä 86 elokuvasta tämä kuva on? A. 9.5 Weeks. B. No Escape. C. Crocodile Dundee. D. Avenging Force. Etsimme siis elokuvaa. Mistä elokuvasta tämä kyseinen kuva on? Antaa palaa, ihmiset hyvät. Avenging Force, No Escape, 9.5 Weeks, Crocodile Dundee. Nyt mä poistan ton trackingin ja sit mä
käännän tän niin, että mun naama on tällä vähän ylempänä, niin mä en kroppaan tosta ruudusta. Ahtisaari on ainoa oikea vastaus. Ja 10 sekuntia aikaa enää sieltä sitten kohta aika loppuu. Voi, kohta loppuu aika. Ai, karamba. Ja oikea vastaus on No Escape, eli tämä elokuva, josta tänään puhuimme, Kim Basinger ja Richard Gere. Siellä on ollut monta ihmistä on ollut ajan tasalla sitten kyllä sitten. Siellä oli 17 oikeaa vastausta kyllä. Mutta seuraava kysymys on, mistä 86 vuoden kauhuelokuvassa tämä kuva on? A. Invaders from Mars. B. Cujo. C. Critters. B. Maximum Overdrive. E. Demons. B. Martti Ahtosaari. Merihädässä. Martti Ahtisaari Merihädässä. 6 vastausvaihtoehtoa. Se ei välttämättä kaikkia oikein vastanneita näytä siinä listalla. Älä huolehdi. Se näyttää mun mielestä 10 oikeaa vastausta. Ja oikea vastaus on tietysti Martti Ahtisaari Merihädässä, ei vaiskaan. Oikea vastaus on Critters, ja siellä oli 25 oikeaa vastausta sitten Crittersiin kyllä. Ja sitten seuraava kysymys. No niin, sitten seuraava kysymys. Mistä 86 vuoden elokuvasta tämä kuva on? A. Back to the Future. B. Labyrinth. Howling 2 oli C. Tai Howard the Duck. Howard the Duck. Tää voi olla vaikea tää tämmönen kuvavisa kyllä. Onneksi siellä on tietäviä ihmisiä kyllä. No niin, kuttysarkkia täytyy ostaa kyllä Sokka irti -lähetyksen. Eli Sokka irti -lähetys sitten viikon päästä. Loma alkaa. Mä oon kuukauden lomalla. Ja sitten on 2 sekuntia enää aikaa ja oikea vastaus on tietysti Howard the Duck ja 31 ihmistä tiesi Howard the Duck. Lea Thompson heittää kitaraa ja Lea Thompson heittää Howard the Duck songiin. Tiesittekö muuten sitten, että Lea Thompson itse laulaa sen kyllä ja soittaa kitaraa siinä? No en mä tiedä, soittiko se kitaraa, mutta ainakin itse laulaa sen kyllä. Jep. Se oli 3. kysymys. Ja sitten vasta tulee vaikeita kysymyksiä. Selvä. Sitten on 86 vuoden elokuvaa etsitään. Mistä elokuvasta on tämä kyseinen kuva? Onko se Wise Guys? B. Throw Mama Out of the Train. C. The Toilet Man. D. Romancing the Stone. 86 vuoden elokuvaa haetaan Danny DeVito, Wise Guys, Throw Mama Out of the Train, The Toilet Man, The Romancing of the Stone. Se on muuten tosi hyvä toi Danny DeVito-elokuva The Toilet Man. Joe Piscopo ja Danny DeVito, The Toilet Man. Mä haluaisin nähdä The Toilet Man. Vessamies. Ei vaan, oikea vastaus on Wise Guys. Siellä on moni hereillä tässäkin lähetyksessä. Useimmat tiesi sen, 31 vastasi Wise Guys. Heitä Mami junasta on vasta seuraavan vuoden elokuva sitten. 31 tiesi tämän oikein kyllä sitten. Ja tänään puhuttiin tosiaan Wise Guys -elokuvasta. Mulla ei ole Wise Guysia, koska
Katselin sen YouTubesta, se oli kyllä paskafilmi, ei siinä mitään. Mutta joo, The Toilet Man olisi semmoinen hyvä. Sitten, kuka seuraavista henkilöistä on tässä Aliens-kuvassa? Eli haetaan henkilö. A. Martti Ahtisaari. B. Benitez Urguides. C. Rachel Ticotin. D. William Hope. C. E. James Cameron. F. Stan Winston. Kuka seuraavista henkilöistä on tässä kuvassa? Martti Ahtisaari. A. Benitez Urguides. Rachel Ticotin. William Hope. James Cameron. Stan Winston. Tää on vaikea. 10 sekuntia aikaa. The Toilet Man on oikea vastaus. Kyllä, oikea vastaus on William Hope, ja 23 ihmistä tiesi, että William Hope näyttelee. Joo, ja se on Gorman. Ja tässähän siis kuvassa on vain elokuvan Aliens-näyttelijät, eli ei ole James Cameronia eikä sitten ole myöskään Stan Winstonia, joka teki erikoistehosteita siinä sitten. Että hyvin tiedetty jengi, hyvin tiedetty jälleen kerran kyllä. Sitten kysymys 6. Kuka ohjasi tämän elokuvan? A. David Bowie. B. Stan Winston. C. Irvin Kershner. D. Jim Henson. Eli tämän elokuvan, mikä kuvassa on. Kuka ohjasi tämän elokuvan? Oliko se A. David Bowie, B. Stan Winston, C. Irvin Kershner vai Jim Henson? Haetaan ohjaajaa, kuka ohjasi tämän elokuvan. George Lucasin tuottama elokuva, jossa näyttelee David Bowie, mutta oliko David Bowie ohjaaja vai oliko se Stan Winston vai Irvin Kershner? Tästäkin puhuttiin tänään iltana sitten kyllä. Oikea vastaus on siis kyllä, se oli Jim Henson ja siellä 32 ihmistä tiesi oikein. Siellä on ollut, mä oon niin ylpeä teistä, enkä mä sano, että ainoa tiedon lähde tämän lähetys, mutta niin kuin useimmat on varmaan katsonut koko striimin, niin tietää, että mä sanoin, että Jim Henson on ohjannut tämän. Jim Henson teki nämä kaikki niin kuin special effectsit. Kyllä. E-Speed. No niin. Näytteleekö tässä elokuvassa John Candy? A. Kyllä. B. Ei. C. Vitustako minä tiedä. D. Martti Ahtisaari. Tästä puhuttiin tänä iltana, mutta näytteleekö John Candy tässä elokuvassa? Martti Ahtisaari! Paskahanska! Näytteleekö tässä elokuvassa John Candy? John Candy on tehnyt useamman elokuvan ton Tom Hanksin kanssa, mutta oliko tämä yksi niistä? Tämä on toiseksi viimeinen kysymys. Mä kysyn teiltä sitten tämän kilpailun jälkeen, tykkäisitte näistä kuvavisoista enemmän vai onko se niinku kysymysvisa? Joo, useimmat tiesi, että 33 oikeita vastausta tiesi, että ei näyttele, ei todellakaan Rahareikä elokuvassa, ei näyttele John Candy, mutta esimerkiksi Apua meitä autetaan elokuvassa vuodelta 85, niin näytteli John Candy, kyllä. Mä rupesin miettimään, että oliko se, kyllä se oli viime vuonna sitten, joo. Sitten oli ilman kuvaa kysymys. Mikä oli vuoden 86 kallein elokuva? Tätä mä en sanonutkaan teille, katsotaan tiedäteistä. Oliko se A. Top Gun, B. Aliens vai C. Howard the Duck
D. Star Trek 4, E. Pirates vai F. Invaders from Mars? Mä en vielä puhunut tästä teille, katsotaan tiedättekö te. Top Gun, Aliens, Howard the Duck, Star Trek 4, Pirates, Invaders from Mars. Tää on very difficult, very difficult. Ja siis tää on heittämällä Kalle. Heittämällä Kalle. Oikea vastaus on Roman Polanskin Canon tuotanto Pirates, $40 miljoonaa. Howard the Duck on hyvä kakkonen, se oli $37 miljoonaa, jos oikein muistan. Ainoastaan 4 tiesi, tämä oli heti huomattavasti vaikeampi kysymys. Ja mä oon vittumainen mies, saatana. Teen vittumaisia kisoja, saatana. Mutta katsotaan nyt sitten, kuka voitti tämän kisan. Montako oikeaa voittajaa meillä on tässä kisassa sitten? Tämä oli viimeinen kysymys. Ja meillä on kaksi voittajaa. Meillä on 2, Someone Tre ja Koroday on henkilöt, jotka sai kaikki 8 oikein. Ei juman kautta mä oon ylpeä teistä, juman kautta Koroday ja Someone Tre. Ja nyt jännitetään, lähetäänkö mä sitten Korodaylle pakettia vai joudunko, tai vienkö sitten Someone Treille kirppikselle tohon Sorsapuistoon palkinnon, joten me siirrymme deathmatchin ja me siirrymme siihen todella nopeasti. Ainoastaan 2 miestä ja nyt viheltää heti kun mä painan tätä raatteentia nappia. Nyt sitten viheltää sätänä kilpailuvoittajat, nyt siellä raatteentia, ai. Okei, mun täytyy hioa tää kilpailuruutu tässä. Hei, ennen kuin mennään deathmatchiin, niin hei, mä haluan nähdä ton Piratesin, mä en ole ikinä nähnyt. Siis 40 miljoonaa, se on kuulemma ihan vitun paska. Mä lupaan, että seuraavassa lähetyksessä mä oon kattonut Piratesia sitten. Niin ja Howard the Duck oli 2, melkein, tai siis 37 miljoonaa. Ja Aliens, mun mielestä Aliens oli 4. Kalle, ja se oli vasta niin kuin 16 miljoonaa. Top Gun oli 15 miljoonaa. Joku siinä välissä oli vielä joku 1, mutta mieti 16 miljoonaa, 18 miljoonaa Aliens, niin ja mietitään Howard the Duckia, niin no, kyllä mä sanon, että kyllä Aliens näyttää isommalta kyllä, joo. Myöhempi Pirates on tutupi. Hei, niin mullekin. Todellakin. Joo. Mutta joo, mä katon sen Piratesin sitten. Mutta nyt sitten illan titaanit sieltä tulee Someone Tre ja sitten Koroday. Ja nyt alkaa viheltää sitten. Mä en oo tähän mitään hienoa pelikisaa vielä suunnitellut, mutta nyt kun mä painan tämän napin, sitten alkaa viheltää. Nyt se alkaa viheltää. Kuka se täällä? Someone Tre soi kevlarisuojassa, Someone Treta, sieltä lähtee sitten Ai Korodaytakin Kevlar-suojaa, perkelee! Kuka lähtee se? Someone Tre! Koroday tipahti, Someone Tre! Sieltä Kevlaria suojasi ensimmäisellä osumalla ja Korodayta kanssa. Tämä oli todella, okei, tää nyt ehkä mä oon eeppisempi, mä juonan tätä, mutta ihan oikeesti. Mä en oo mitään suunniteltu tähän mitään nappia, että mä voin valita kumpi voittaa. Someone Tre voittaisi, Kevlar suojasi sitten myös Korodayta suojasi Kevlar, molemmat on jäseniä. Mutta tällä kertaa Someone Tre vei kyllä niin kuin palkinnon sitten kyllä. Kilpailu Visaskapa tietokysymys kilpailussa on kuvakyserit parempi, koska niitä on hankalampi nopeasti kuin... Okei, siis mun mielestä niin kuin... mun on vaikea nähdä, että kukaan kerkiäisi googlaan niin kuin noin nopeasti, jotain. Kyllä se AI aika nopeasti vastaa, mutta joskus nämä kysymyksen asettelu on sellainen, että se ei sovellu niin kuin suoraan AIin niin kuin, vastattavaksi. Että kyllä se varmaan pystyy, mutta mä veikkaisin, että se ei ehkä ole kannattavaa. Ehkä.
Holy shitballs. Hei, onnea Someone Tre. Mä tuun eikö sä oo menossa kirpputorille? No voit sä tulla, tuu kaverin kanssa kylään, niin en mä tiedä. Joo, tuu käymään, niin saat valkata tuolta. Hyvää vilmiä taas. Pistä mailia, niin saat sieltä. Hei, oikeesti. Fucking ei, man. Noniin, hei, tässä oli 86 vuoden kakkosesitys, tai kakkososa. Ja kyllä mä ajattelin, siis, tää nyt ei välttämättä mun kanavan katsotuimpia ohjelmia, mutta siis mä itse tykkään tehdä näitä oikeasti tosi paljon. Mä tykkään katsella näitä vanhempia filmejä, saattaa olla jotain tämmöisiä, mitä mä en ole ikinä edes nähnyt. Esimerkiksi just tässä tää Vice Guy, vaikka se oli ihan paska, mutta siitä huolimatta mä tykkään katsella. Joten mä ajattelin, että mä teen tässä, jos ei nyt elokuun aikana, niin ainakin sitten syyskuun aikana niin tekisin yhden. Ja sitten Halloweenin aikaan tulisi toinen jakso. Ja sitten vielä ainakin yksi sitten loppuvuodesta. Siellä on paljon, koska siis mulla on lista 86 vuoden elokuvista. Siellä on tosi paljon semmoisia leffoja. Osa niistä on semmoisia, mitä mä en ikinä nähdä. Semmoisia, mitä mä haluan käydä läpi. Ja sitten on näitä suoraan videolle filmejä. Esimerkiksi Indonesia-sektori, Rambo ja kaikkea tämmönen. Niin ai maan kautasi on kyllä hyviä kyllä, joo. Yksi kehitys olisi, että laittaisi kisanaiksi chatin pois näkyvät, ettei pääse No siis, it is impossible. Mä siis millään apilla mä en pysty vaikuttamaan siihen, mitä siellä chatataan, että miten chatissa näkyy. Siis mä oon miettinyt kanssa, että siellä varmaan pystyy kopsaa hyvin, mutta toisaalta taas se ei ole myöskään hyvä strategia kopsata aina vastauksia. Se on vähän kuin kokeessa luntaisi, mutta mitä jos ne ensimmäiset, jotka vastas, niin ei tiennytkään oikein. Oliko hyvä filmi Richard Papen The Star is Born? Richard Papenillekin alkaa loma tossa viikon päästä, niin ehkä me kuvataan joku video Helsingissä sitten. Mitä jos mä tuun Freakazoidin tykö kylään ja sitten Richard Papenin tykö kylään ja otetaan parit pilsneerit sitten auringonlaskun aikaa sitten. Top-lista näytetään vielä tossa, kun sieltäkin tulee. Meidän top-lista näyttää tältä hetkeltä. Ei ole Howard the Top, ei ole Howard the Top. Howard the Duck on kakkosena, kyllä, katsojien äänestämänä siellä sitten kyllä, mutta kyllähän Aliens on ensimmäisenä, että onhan se kyllä. Kiitos, kun et saa PS-jutuissa aivohalvausta, näyttää monesti. Mikä PS-jutuissa? Ai paskasaavi. Vai perussuomalaiset? Kumpi? Chris Christopherson on hyvä. Joo, kyllä mä ajattelin, että kyllä mä jonkun komiat kokoelmat reissun tee kyllä, joo. Yeah. Ja sitten täytyy sopia leffakaupan, siis mun on pitänyt varmaan 2 vuotta mennä pieneen leffakauppaan kuvaan se viton divarikierros video. Se on siis mä oon 2 kertaa meinannut käydä, sitten on aina, tänään se on kiinni, teekö keskiviikkoisen, vai mitä, onko se keskiviikkoisinkin? Voi vittu. En mä kerkiä. Tai just joku, että on ollut joku juttu Helsingissä, niin en mä enää kerkiä sinne. Niin. Kuvatietovisä oli hyvä. Joo. Kyllä. Vuosikatsauksen historialivet ja vastaavat persoonalliset etukäteisvalmisteltuja vaativat ja tekijäkin kiinnostavat Infoplayers-livet on parasta.
Niin munkin mielestä. Se on ihan totta. Se on vaan se, että siis, no, en halua kuulostaa nihkeältä, mutta niin kuin se, vittu kun niiden tekemiseen siis se aika, mikä niiden tekemiseen kestää, niin se on tosi paljon. Ja kyllä mä niitä, siis se on semmoinen passion project, kun mä niitä teen, niin se on sitä. Niin. Ja hei, ensi jaksossa sitten, kun otetaan tässä ennen Halloweenia, niin siellä varmasti on Big Trouble in Little China ja sitten raakakeikka Avenging Force. Pekka Puupää poliisina. Uuno muuttaa maalle. Voi Jesus freaking Christ. No, Blue Velvet on varmasti siinä kanssa. Mä otan seuraava jakso, se on vähän action-painotteisempi sitten. No okei, mä tiedän kyllä, että Blue Velvet ei ole actionia, mutta niin kuin sanotaan näitä Avenging Force ja sitten esimerkiksi Night of the Creeps on siellä Halloween-osastossa sitten kyllä jo. Sinä vs. Setämiehet, leffavisa. Mikä on vs. Ketkä on setämiehet? Vieläkin 200 ihmistä katselee, 207 ihmistä katselee. Katsotaan muuten, onko tullut tilaajia lisää tässä. Nyt mä refreshaan sen tästä. Oi juman kautta. 8 tilaajaa lähetyksen aikana. Hei, oikeasti. Fucking ei. Tervetuloa kanavalle heille, jotka tulivat. Ja kiitos, että sinä katselit täällä. Ja kiitos kaikille superchattajille. Ja hei muuten kiitos. Kiitos uusille supersäkkijäsenille. Täällä on oikeasti supersäkkijäseniäkin. Ennen kuin poistutaan tästä ruudun äärestä, niin otetaan lista auki saakeli. Joo, niin. Niin supersäkkijäsen verisäkeli. Tossahan se. Niin, tänään katsoin listan, niin Petri Lahtinen on tullut. Tervetuloa Petri Lahtinen. Nahka Herbert oli jo viime viikolla, kiitos siitä. Kraken 84 ja Harri Jokinen ja Retribution, Niko Räsänen, Nappi Ojala, Kaliforniani, Epis 33, Tavaina ja sitten Elisabeth Ronia sieltä ja sitten P. Jalonen, Juhani Mäki Ainoni. Ossin Los Angeles leffa-arkisto. Oh yeah. Ja sitten Someone Tre. Huomenna nähdä. Janni S. CB Finn. Niko 75. Vielä on paketti tulossa. Varne. Mitähän muuten mä olin kirjoittanut Rocky siihen edelliseen voittoon? Koska mä olin lähettänyt Rockin sulle jo. Mutta Chamday, Korodei oli supersäkien tiukka kisa. Mies Velaatasta, aina valmis. Te Sampola, Markus Käänsäkangas, Dream Evil. Mikko Heinonen, Konero, Jake Rautio sieltä ravintolasta. Savikko 24, Niko K, Juuso Paakko, Te Kaippaa. Kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketuleipä, Henk Maisters. Matthew Mäkönenkin suhinais. Baritonisti, Kokko, Frikasois, Danked, Yläpelte ja Oisku. Siinä on viimeisimpiä, tai no pitkäaikaisempia dudeja, jotka on yli 70 kuukautta. Miettikää sitä. Joo. Red Letter Media hengessä vähän leffavisaa. Apassi vastaan Vilho Action leffavis. Mikä on Red Letter? Mä en yhtäkkiä muista Red Letter Mediasta tietovisaa, mutta joo. Joko loppu. Siellä Kaliforniaan joudat joko tää loppuu nyt. Olisiko huomenna joku katselu Discordissa illalla? Mä en kerkeä huomenna kyllä ainakaan. Siis ainakaan mä, mutta siis vetäkää te ihmeessä. Joo. Huomenna sitä videotalkkia on uudet unboxaukset siinä ja mun itse asiassa tulee Eraser Schwarzenegger-video tulee sitten torstaina, kun Arnold Schwarzenegger täyttää 80 vuotta. Ja mä oon upannut sen jo tonne YouTubeen. Ja sitten just tuli Hold Press, mun piti tänään julkaista se jäsenen video, mutta sitten tuli toi uutinen, että Chuck Russell on kuollut.
mä haluan kuvata siihen insertin, joten sit mä vedän sen videon pois siitä, niin mä kuvaan siihen se insertti, että Chuck Russell in memoriam. Joo. Niin tulee sitten se Chuck Russell ja sitten muuten Deathstalker on tulossa sitten toi, kun ensiltä Deathstalker remake tulee tossa, niin ensi perjantaina tulee ensiltaan, niin menin katsomaan Apassi ei pääse, mutta Catchmatchin kanssa mennään katsomaan toi pressiin toi Deathstalker, niin siitä tulee video sitten. En tiedä vielä koska. Ei. Mutta joo, hei, nyt mulla on vielä lasi viskiä tässä, joten nyt hei, kusipää Ferris vaihtaa vapaalle, niin nyt puhutaan tässä niinku paskaa saatana. Voisin ottaa jäsenvideo vielä, mutta niinku, mä haluan nyt puhua paskaa vaan ihan yleisesti kyllä. Tsekkaa YouTubesta sitä. No, en mä nyt tsekkaa. Ehkä myöhemmin. Deathstalker oli hyvä. Uskon, että tykkäämään Apassi. Joo, siis Apassi valituisesti ei pääse, kun Apassi on, siis se on, itse asiassa ei ole töissä, vaan se on siellä Virossa sitten. Sitten muuten tulee se slasher-elokuva, se Lesbo Friday the 13th filmi tulee tossa. Niin siitä on kans tulossa, kyllä mä oon varmaan menen katsomaan. Se on mun ensimmäinen lomapäivä, niin kai mä sitten menen sinne pressiin katsomaan. Joo, Rip Chuck Russell. Charlie Russell ja joo, se pääsi, sehän aloitti uransa tekemällä oliko se trailereita teki New Line Cinemalle? Ei kun hetkinen, mä sekoitan sen tohon, ei se ollut, se oli toi Kingin juttuja kirjoittamassa sen ton Frank Darabont'n kanssa. Sitten pääsi tekemään elokuvaa Nightmare on Elm Street 3, ja se oli se eka elokuva. Ja sitten siitä lähti tekemään Blob-elokuvaa, ja sitten siitä, no mikä sitten, oliko se sitten vasta Maski sitten seuraava. Ja sitten tuli toi Schwarzenegger Eraser tuli siinä sitten 96. Sinne meni. Joo, kyllä Chuck Russell on kuollut, joo. Ja siis se mun mielestä kuoli 74-vuotiaana ja mun mielestä niin kuin ei ainakaan vielä tiedetä kuolinsyytä, että oliko se niitä, oli vaan niin kuin pelastushenkilökunta tullut paikalle ja löydetty niin kuin tajuton mies ja sitten kun se oli viety sairaalaan, niin todettu, että kyllähän tämä on selvää kauraa, että tämä mies, he died. Että todennäköisesti varmaan sydänkohtaus kyllä. Mutta miten sä 74-vuotias, se ei ollut mitenkään huonon kuntoisen näköinen ihminen, että nee. No. Niin, se varmaan kaikille joskus koittaa, mutta ei meikäläiselle. Mä oon Highlander. Ylämaalainen. I want to drink the whiskey. I want to drink the whiskey. Ai. Holy shitballs, man. Holy fuck nuggets, man. Joo, mulla tulee se Eraser-arvostelu tulee tossa 4K-arvostelu. Joo, ei se. Näin niinku sneak peekin, ei se kauhean hyvä filmi ole kyllä. Se olisi ihan hauska kyllä, jos mä vastaan Rauli leffavissa, että kun Raulihan on tehnyt kans niitä niinku leffavisoja, niin jos on suunnitellaan sellainen kysymykset sillä että se kyselisi multa ja mä kyselen siltä, niin joo, siinä olisi muuten hyvä idea. Täytyy Rauli kysyä. Mehän siis siis se on vaan aikataulukysymys ja kaupunki ja paikka, tila ja paikkakysymys se, että niinku, että
jos me asuttaisiin molemmat Helsingissä, tai Rauli asuisi täällä Tampereella, niin mä veikkaan, että siis, se olisi aika usein, me oltaisiin varmaan striimissä tässä ryyppäämässä, saatana. Sitten mennään baariin siitä. Mutta joo, pari viikon päästä tässä lauantaina sitten, niin onko se 8. päivä elokuuta, niin ei ole silloin lauantai-striimiä, kun me mennään silloin, minä ja Apassi ja Mätsi ainakin, niin mä en tiedä tuleeko muita trash-videoäjiä, niin mennään Raulin musavideoon sitten esiintyy. Mä teen siitä jonkun jäsenvideo ainakin sitten. Nobody sanonta Eraser oli eka Arskan toimintaleffa, mikä ei ollut komedia, minkä pääsi leffateatterissa katsomaan. Olisikohan mullakin ollut? Nyt kun ei, kyllä mä näin Last Action Heroon. Mutta voiko se sanoa, että onko se niinku puhdas toimintaelokuva? Siis niinku Last Action Hero on toimintakomedia, mutta kyllä mä sanon, että Eraser on puhdas toimintaelokuva. On siinä hassuja, no okei, ei kyllä kauheasti, mutta niinku se, että niinku, vittu mua niin vitutti, siis se vitutti niin vitu, ette voi kuvitellakaan sitä, kuinka paljon se vitutti, kun Terminator 2 tulee vuonna 1991. No, on se pakko nähdä, voi vittu, Frank Pappa Show ja kaikki trailerit, MTV tulee musiikkivideo, jumalauta, kaikissa tuutetaan Terminator 2, maailman kallein elokuva, iso elokuva, mitä on ikinä kuvattu. Okei, sitten me oltiin Mätsin kanssa, no niin, mennään se kattoo filmiä. Mätsin äijä tuli niinku meidän kanssa siihen, että mentiin Biopioon. Me tiedettiin, että siellä ollaan vähän löysiä ikärojen kanssa ja sitten me mentiin siihen ja sitten se äijä sanoi, että joo, ei. Nämä pojat on varmaan vähän liian nuoria, että ei tällä kertaa. Voi vittu se vitutti niin vitusti. Teki mieli alkaa itkeä ja varmaan itkinkin. Saatana, voi perkele. Ja okei, tää on niinku tää on taas sitten tää kolikon toinen puoli, mikä mun mielestä on hieno tarina se. Niin, kun, Indy 3 tulee. Ja vuosi on mitä 89. Meikäpoika on silloin, joku voi katsoa Elonetista, mikä se Suomen ensi-iltapäivä on, mutta mä veikkaan, että mä oon silloin 8-vuotias taas, koska mä oon syntynyt 79, niin tai 9-vuotias. Niin mä en ole vielä täyttänyt varmaan 10. Mutta pointti on se, että se on 14 ikärajalla varustettu elokuva. Sitten mennään Hällä 1. Mä muistan vielä elävästi mentiin. Vittu mä jännittää. Ei jumalauta, vittu jos mä pääsen kattoon tätä. Mä vittu tapan varmaan itteni saatan. Noniin, isäni kanssa. Edesmenneen isäni kanssa mennään kattoon. Sitten mennään siihen tällä ja sitten meidän äijä menee siihen tiskille, 2 lippua Indiana Jones. Näin. Vaistiko se vaan yhden? Se osti vaan yhden, koska mä 1 lippu Indiana Jones. Ja sitten, se lipun myyjä myy tällä, ja sitten se tulee se joku portsari tulee, tai siis tää tämmönen lipun tarkastaja tulee, hei, onkohan tää sun poika vähän liian nuori? Ja sitten meidän äijä vaan sanoo, että hei, kato, hei, Ville on nähnyt muukki, joten se pääsee tämänkin kattoon, Ja se äijä oli, tai no poika, se oli varmaan joku ehkä 20 äijä, 20 jätkä siinä. Ja meidän äijä sanoi, että Ville on nähnyt muukki, ja se tulee kattoon tämänkin. Että, joo. Ja se, ei mitään, tervetuloa. Ja meidän äijä ei tullut katsoa sitä elokuvaa. Sanotaan, hei nähdään, tuu 2 tunnin päästä kun loppuu, niin tuu tuohon Hällään kellariin, mä oon tuolla Kaljalla sitten, tuu sinne. Ja siis, mä en tiedä kuinka muuta kaljaa meidän äijä joi, mutta mä oon rupennut miettimään, että hetkinen, että niin kun se istuskeli siinä, niin kyllä se mun mielestä aina kaljaa joi, niin montakohan kaljaa joi, niin kun, siis se oli autolla kuitenkin, ei me ikinä missään bussilla liikuttu, että se varmaan joi niin vitusti kaljaa siinä, ajo varmaan kännissä, mutta no joo, se oli sen verran varmasti niin kova toleranssi siinä jo, että niin kun ei paljon haitannut. Niin. Mutta joo, arvostin tosi paljon. Ja siis tää on niinku kultaisia muistoja se, että niinku, vähän niinku semmonen,
These are not the droids you're looking for. Kato, kun Ville on nähnyt ne muukin, niin se tulee kattoon tämänkin. Okei. Tervetuloa. Superpetin pelit ei päässyt kattoon T2. Luettiin sarjakuva. Joo. Mutta sitten me kyllä nähtiin toi piraattiversio, mikä joku Mätsi oli saanut sen. Ja se oli semmoinen versio, mikä oli kuvattu videokameralla elokuvateatterissa. Ja se oli, että kuului nauroja. Ja sitten joku kävelee sitä edestä ja sitten joku räplää sitä linssiä tällä. Okei, tää ei nyt ole hardly mikä THX Experience. Jopa silloinkin mä tiedän. Tää on ihan paskaa, saatana. Siis voi jo ihan hyvin olla, että harmi kun tämä mies ei ole enää elossa. Mä olisin kysyä, että joiko sä ykköskaljaa? Niin kun, että mä ollut, siis se oli varmaan niin kuin kaljan ystävä. Mä muistin, että poltteli tupakkia siinä lukilehteen. Niin kuin siis ei mitenkään sellainen juovuksissa olevan olosena, vaan se niin kuin tosi asialla. Se poltteli tupakkia siinä, siis aina ihan vitusti röökiä veti röökiä ja sitten lukilehteä siinä. Joi olutta, voi olla, että se oli ykkösolutta. Voi ihan hyvin olla. Yes. Hyvä on. Kyllä se nyt niin on, että meitsi poitsi juo tämän viskin loppuun tässä teidän iloksenne ja höpöttelee vielä vähän. Ja sen jälkeen kun tämä viski loppuu, niin sitten mä täällä lähteä tuohon Olympiakorttelin tuohon Gardeniin. Se on ihan sikahyvä baari. Niin sinne menen ottaan ehkä yhden kokiksen. Ja sitten ehkä jotain muuta. Mistä oluista tykkäät eniten? No, mä sanon, että Sooli on hyvä. Sooli on hyvä. Se on ainakin hyvä kesäolut kyllä. Mä taisin vastata siihen sun kommenttiin tuo viesteissäkin. Tai tuolla YouTuben kommenteissa kyllä. Yes. Hei, pistetäänkö muuten, katsotaan vielä näitä mainoksia. Mulla oli vielä yksi mainoskatko tässä. Joo, ootas nyt. Joo, se oli tuossa toi, tän te näitte jo. Ei se mitään, katsotaan se uudestaan. Katsotaan tää uudestaan ja sitten... Nämä on kyllä niin hyviä, nämä on filmille kuvattuja, siis niinku, nämä on hyvännäköisiä mainoksia. Elokuvamaisia mainoksia. Kyllä mä aina vastaan ihan taatusti Mien mittainen KOF 1. Mulla oli samanlainen lehti kuin tällä pitkällä tässä mainoksessa. Hei äiti, mitä sä oikein teet? Paitsi, että mulla oli toi T-kauppaa talven mulla oli varalle. vielä takatukka. No nyt on T-kaupassa kesän herkut parhaimmillaan. Säilytään kesäkellari. Ei mennä kellariin. Miksei? Siellä on mörköjä. Etelän mies, älä huipota. Siis ei siellä mitään mörköjä ole. Totahan tämä, niin mennään katsomaan. Ahaa, vai tämmönen mörkö täältä löytyykin. Herkkuhamsteri Hillon kimpussa. Semmoinen myös yksityiskohta, mikä... No, lähdetään T-kauppaan täydentämään varastoa. Saat hyvän mielen kesäsi. Tää on varmaan minuutin spotti. Että... Vähän Hei! Helsinki-Turkutien varressa on Lahnajärven upea vesi. Koko perheen riemukas matkakohde. Lahnajärven iloinen vesipuisto. Siellä tavaraa. Tule! Vesipuisto Lahnajärvi. Ootteko ikinä käynyt? Tänä iltana jatkamme lähetystämme hautaus kello toimi 22 täällä Mikäs se nyt oli? kakkosverkossa, Ja joku siellä jolla katsoi saamme sitä kuulla jo ja sen, nähdä päivän mikä on tärkeimmät ja hautaus uusimmat toimituspäivässä. ajankohtaisuudet Se oli 10 uutisissa. Fear, joku juttu. Ja filmiohjelmat 86. Mutta nyt sitten vielä toinen mainoskatko, mikä mulla oli in store for you. Ja mä oon nää kaikki ladannut YouTubesta, että en mä nyt ole mitään niinku, tiedätkö, kamalaa niinku tutkimustyötä tehnyt näiden eteen, että
Mä en oo niin cool äijä. Joo, tässä. Jotkut grillaavat itseään auringossa. Mikä baby. Ai saatana kasa. Toiset saunassa. Toiset tykkää grillata. Eräät grillaavat alaisiaan työpaikalla. Mutta minä, poika, grillaan teelupihvejä, grillikylkeä, makkaraa, tomaattia, sipulia. Oi. Terve, terve. Jaha. Jollain Suomessa vuorolla. No joko ne on valmiita kohta? Ihan kohta. Kaikilla meillä on omat grillaajansa. Tee kauppasi. Saat hyvän mielen kesäsi. Pienet suffelit, Ai, ai. pienet Tämä suffelit, musta niin suffelit. herkkuja ne on. On vohveli, on toffeeta, on paljon suklaata. Sala suffeli. On toffeeta, on suklaata, ne Fatserilta on. Lapsellisen hyvää. Suffeli. En mä halua suffeli, mä haluan suffelitytön. Nyt R-kioski tarjoaa maailmankuulun charmantin Jean-Pierre Kuselan taiteelliset helmet yhdellä kasetilla. Suuremmoinen Jean-Pierre Kusela. Hae unelmiesi musiikkikasetti viipymättä R-kioskista. Se pitää tulla suoraan sydämestä tähän malliin. Ai. Toyota kesä 2020. Koeajat Toyota. Saat kasetin huippumusaa. Kesäpäivät Toyota-linkkeissä. Koeaja. Ja mukana kasetti. Valiojogurtissa on alkuvoimaa. Ja paljon marjoja, paljon hedelmiä. Nautin niistä. Ota ja nauti Oi, mahtava mars. Ui. Ota myös osaa mahtavaan kilpailuun. Jaossa nyt 4 upeaa Pelikaan polkuvenettä. Työtä lepoa liikuntaa, Mars-päiväsi parantaa. Se on siinä. Noniin, hei, nyt minä kiitän teitä kaikkia katsojia ja kiitoksia seurastanne. Oli taas jälleen kerran todella hauska puhua teidän kanssa kaikista maan ja taivaan väliltä ja erityisesti 1986 elokuvista. Nyt meikäläinen lähtee baariin etsimään oma suffelityttöä sitten ja palataan sitten viikon päästä Sokka irti -lähetyksessä, kesäloman alkajaislähetyksessä, niin paremmin asiaan sitten siinä. Ja todellakin, hei, hyvää viikonlopun jatkoa ja kaikkea hyvää